Valta presidentinlinnassa vaihtuu. Alexander Stubbista tulee tänään Suomen 13. tasavallan presidentti. Samalla päättyy Sauli Niinistön 12 vuotta vallassa. Tervetuloa seuraamaan kanssamme tätä historiallista päivää. Tämän päivän tapahtumat näytetään teille suorana ja totta kai selostuksen kera. Selostuksesta vastaa Ylen politiikan erikoistoimittaja Arja Hakahuhta. Vieraanaan Turun yliopistosta tutkimuskeskuksen erikoistutkija Kimmo Elo. Ja täällä studiossa on luvassa myös keskustelua, analyysiä vaihtuvien vieraiden kanssa ja koko lähetyksen mukana myös Helsingin yliopistosta politiikan tutkija Johanna Vuorelma. Hei. Niin, Johanna, Ari, Kimmo, historiallinen päivä. Miten näette tämän päivän merkityksen? Kyllä virkaanastujaiset on aina demokratian juhlapäivä ja se on sellainen päivä, joka me kuitenkin Suomessa saadaan kokea aika harvoin. Se on vain 6 vuoden välein ja vielä sellainen tilanne, jossa tulee uusi presidentti, niin tyypillisesti vielä harvemmin. Eli viimeksi 12 vuotta sitten ja moni kansalaisista on kokenut aika harvan presidentin kauden verrattuna pääministereihin. Eli se on hyvin erityinen instituutio Suomessa ja todella tänään voidaan juhlia demokratiaa. Millaisia odotuksia päivään on? Niin, tänään nähdään, kun valta konkreettisesti siirtyy presidentiltä toiselle. Ja odotukset ovat se, että presidentit sanovat jotakin, joka jää painumattomasti mieleemme kansakunnalle tiedoksi ikään kuin, miten Alexander Stubb tähän uuteen tehtävään lähtee ja millä mielin Sauli Niinistö sitten jättää tehtävänsä. Eli nyt nähdään ja tämä vallanvaihdos ja esimerkiksi tämä kunniakomppanian tarkastus eduskunnan ulkopuolella, niin se on sellainen mieleenpainuva tapahtuma. Ihmiset muistavat sen todella pitkään. Joo, ja tosiaan odotan mielenkiinnolla näitä puheenvuoroja, mitä he tulevat pitämään sitten tässä virkaanastuisten aikana. Että sehän kertoo osaltaan siitä, minkälaisen perinnön väistyvä Niinistö haluaa kansalle jättää, mutta sitten toki myös se, miten uusi virkaanastuva presidentti Alexander Stubb sitten linjaa omansa. Ja vaikka henkilöt on tässä keskiössä, niin kuitenkin tutkijan alleviivaisin myöskin, että kysehän on instituutiosta. Eli vaikka meillä on juhlava tilaisuus, jossa valta vaihtuu, henkilö muuttuu, niin se instituutiohan tässä pysyy. Ja tällä symbolisoidaan sitä, että tämä instituutio luo meidän järjestelmään tiettyä pysyvyyttä, joka jatkuu sitten yli sukupolvien ja hyvin pitkän aikaa. Ja se on ehkä tässä mun mielestä se olennainen myöskin muistaa, että instituutio on tärkeä osa. Ja teillä, hyvät katsojat, on myös tänään mahdollisuus osallistua Ylen nettisivuilla keskusteluun. Siellä on chatti avoinna. Siellä voi esittää kysymyksiä presidenttiyteen, näihin virkaanastujaisiin liittyen. Nyt, jos näytätte tuossa ruudussa näkyvää QR-koodia, näytätte sitä kameralle, niin sitä kautta pääsee vielä suoraan tuonne keskusteluun mukaan. Mutta yle.fi osoitteessa. QR-koodi saadaan varmasti myöhemmin myös ruutuun. Katsotaan tässä välissä, mitä nyt jo on tämän aamun aikana tapahtunut. Siellä on nimittäin jo valmistelut käynnissä. Kyllä vain, eli presidentithän ovat saapuneet linnaan ja ensin lähdetään presidentin linnasta liikkeelle päivän juhlallisuuksiin ja tässä tasavallan presidentti Sauli Niinistö saapuu linnaan. Huomasitte, tuossa autossa oli pelkästään vaakuna rekisterikilpenä. Se symboloi myöskin presidentti-instituutiota. Punainen matto odottaa presidenttiä ja tohtori Jenni Haukiota. He ovat tulleet tuossa hetki sitten tuonne presidentin linnaan. Ja sitten tuleva tasavallan presidentti Alexander Stubb on myöskin saapunut presidentin linnaan jo. Tässä näin. Ja Susanne Ines Stubb, hänen puolisonsa. Ja tuolta presidentin linnasta presidentit sitten lähtevät liikkeelle kohti eduskuntaa, missä valta vaihtuu. Ja valtahan vaihtuu sillä hetkellä, kun Alexander Stubb on antanut tämän juhlallisen vakuutuksen eduskunnalle. Se on se hetki. Se voidaan tiettyyn sekuntiin katsoa, että tässä kohtaa se tapahtuu. Sitten jos katsotaan vähän tarkemmin tätä päivän kulkua, niin mitä kaikkea on oikein luvassa? Kimmo Elo. No tietysti tämä kunniakomppanian tarkistus on semmoinen juhlallinen, symbolinen hetki,
Mutta sitten nämä puheet siellä eduskunnassa korostavat sitten myöskin tätä meidän parlamentaarisen järjestelmän osuutta tässä presidentin tehtävässä. Eli tämä on hyvin tärkeä myöskin hetki sitten, että kunnioitetaan myöskin meidän parlamentaarista demokratiaa ja sen jälkeen sitten poistutaan taas linnasta muihin juhlallisuuksiin. Myöskin ministerit ovat jo saapuneet. Kyllä, eli ministerithän ovat läsnä eduskunnassa ja sitten ministerit ovat läsnä myös presidentin linnassa siinä vaiheessa, kun myöhemmin alkuiltapäivästä vanha presidentti hyvästelee valtioneuvoston ja korkeimman virkakunnan, kenraalikunnan ja sitten hieman myöhemmin uusi presidentti tervehtii. Ja siinä tapahtuu myöskin ikään kuin, kun tuleva presidentti antaa eduskunnalle tämän juhlallisen vakuutuksen, niin sitten kun hän tapaa virkamiehiä, niin virkamiehet ikään kuin antavat vakuutuksen lojaalisuudestaan presidentille tässä tilanteessa. Jos sitä haluaa symbolisesti näin tulkita, Kimmo Elo, voidaanko se tulkita näin suoraan? No kyllä se voidaan sillä tavalla, että väistyvä presidentti kiittää sitä työstä, minkä hänen alaisuudessaan toimineet henkilöt ovat tehneet. Ja sitten taas tämä jatkuvuus tässä, eli luvataan uudelle tai vannotaan uudelle presidentille uskollisuutta tässä suhteessa, että toteutetaan ja tehdään työt yhtä hyvin kuin ne on tehty tähänkin asti. Tämä päivä on toki aikataulutettu tarkasti. Mitkä ovat, Johanna Vuorenmaa, sinun mielestäsi ne huippukohdat, joihin erityisesti nyt kiinnitetään huomiota? No varmasti yksi niitä keskeisiä kohtia ovat nämä puheet. Eli siinä kuitenkin on mahdollisuus sanottaa ehkä tiettyjä teemoja ja nostaa esiin valtavasta määrästä eri teemoja sitten ne tietyt asiat. Et se on yksi sitten tietenkin kunniakomppanian tarkastus, se on yksi sellainen rituaali, jota varsinkin kansalaiset odottavat. Se kuuluu siihen demokraattiseen rituaaliperinteeseen. Jos me mietitään historiallisesti, niin se tuottaa nimenomaan sitä jatkuvuutta ja instituution pysyvyyttä. Ja kansalaisilla perinteisesti on nimenomaan halua siihen, että he näkevät ne samat rituaalit aina virkanastujaisesta toiseen. Ja ne tapahtumapaikathan tänään ovat presidentinlinna. Kyllä, presidentinlinna on tosiaan, sieltä aloitetaan sitten eduskuntatalo ja ne ovat niitä keskeisiä demokratian vallan, poliittisen vallan areenoita, joissa tänään liikutaan ja niihin liittyy tietenkin valtavasti sitä sellaista poliittisen vallan ja näiden instituutioiden symboliikkaa, jatkuvuutta, historiallista pysyvyyttä. Tänne studioon on saatu jo seuraavaa keskustelua silmällä pitäen vieras Risto Uimonen, tietokirjailija. Tervetuloa. Kiitoksia. Otetaan ihan lyhyt summaus siitä, että millainen jälki presidentti Sauli Niinistön kausista jää historian tutkijoille kirjoitettavaksi. Joo, mä sanoisin näin, että sitä ei vielä pysty edes kunnolla sanomaan, vaan se vuosien mittaan käy ilmi, mutta jos lyhyesti sanotaan, mitä tässä on niin tapahtunut. Ensinnäkin mittaushistoria suosituin presidentti, niin suosittu, että jotkut ovat jopa syyttäneet Niinistöä siitä, että hän on niin suosittu. Sitten toinen, mikä on tietysti tämä ulkopoliittinen linjanmuutos. Ja kannattaa muistaa, kuinka isosta asiasta on kysymys, että Paasikivi pääministerinä 1944 amerikkalaiselle uutistoimistolle sanoi, että Suomen ulkopolitiikka ei saa olla Venäjän vastaista eikä vihamielistä Venäjälle, mutta se on nyt kääntynyt Niinistön aikana siihen. Tässä näemmekin kuvissa, kuinka presidentti Tarja Halonen, professori Pentti Arajärvi saapuu tuonne paikan päälle. Siirretään mekin lähetystä nyt tapahtumapaikalle. Ministereitä saapui Petteri Orpo ja sitten kokoomuksesta pääministeri ja valtiovarainministeri Riikka Purra ja Antti Häkkänen puolustusministeri menivät tuossa sisään. Ja tässä Ville Rydman, elinkeinoministeri. Olemme siis eduskunnassa niin sanotulla puhemiehen aukiolla. Mari Rantanen, sisäministeri. He menevät tuonne eduskuntaan takaovesta kohti eduskuntasalia. Eduskunnan puhemies Jussi Halla-aho. Ja Sari Essayah, maa- ja metsätalousministeri, kristillisdemokraattien puheenjohtaja.
Kimmo Elo, otetaan vielä kiinni vähän siitä päivästä ja näistä rituaaleista. Mihin demokratiassa tarvitaan rituaaleja, jotka muistuttavat kuitenkin enemmän monarkian toimintatapoja? No ne tietysti luo sellaista yhteyttä tämän päivän ja sitten tämän meidän pitkän historian välillä. Eli tässä suhteessa alleviivata juuri niin kuin tuossa alussakin keskustelussa puhuimme sitä, että kyse on instituutiosta, joka on kuitenkin meillä ollut nyt reilut 100 vuotta käytössä ja halutaan luoda tällainen jatkuvuuden kaari nimenomaan tämän symboliikan kautta. Vallanvaihto tapahtuu aina samojen rituaalien kautta. Kansalaisten on helppo samaistua siihen. Sitä tietoa on helppo sitä sukupolvelta toiselle, jolloin kansalaiset yhdistyy ja samaistuu nimenomaan tähän presidentin instituution ja sen tiettyyn valta-asemaan meidän yhteiskunnassamme. Kyllä, ja nyt olemme presidentin linnan ulkopuolella Helsingin Kauppatorin laidalla. Täältä alkavat uuden presidentin Kai-Göran Alexander Stubbin virkaan astujaiset. Ja päävartioston sotilaat seisovat ja kunnioittavat niin presidentti-instituutiota, mutta myös sitten luovat sitä instituutiota. Eli kun presidentti on linnassa, myös vartiomiehet ovat tuossa paikoillaan. Presidentin linnassa presidentti työskentelee ja vastaanottaa vieraita, mutta hän ei enää asu siellä. Mauno Koivisto oli presidentistä viimeisin, joka asui linnassa vuoteen 1993 asti. Tässä punainen matto odottaa valmiina. Se tulee aivan tuohon kadulle asti tuolta linnan pihalta. Maaliskuisessa säässä odotamme vallanvaihtopäivää, virkanastujaisia alkavaksi. Ja tästä näemme myöskin, onko yleisöä jo kertynyt tuonne, kyllä vain, eli yleisö on tuossa Kauppatorin toisella laidalla tai päädyssä, miten tuota nyt haluaa kuvailla, ja autot odottavat presidenttejä valmiina lähtemään. Kun nyt tuossa nähtiin tuo punainen matto, niin Kimmo Elo, mitä tuo punainen matto symboloi? No punainen matto on perinteisesti tämmöinen vallan symboli ollut pidempään. Siis maton historia ulottuu ainakin antiikin Kreikkaan saakka ainakin, mutta sen käyttö on vakiintunut siihen, että punainen väri, joka on ollut vaikea valmistaa, on ollut symboli sille, että punaisen maton omistajalla tai käyttäjällä on ollut varallisuutta. Ja tätä kautta siitä on muodostunut sitten vähitellen vuosisatojen aikana symboli vaikutusvallalle ja varakkuudelle, jota nyt sitten tässäkin käytetään. Kyllä. Ja tarinan mukaan Porvoon valtiopäivillä taisi olla 1809, kun Aleksanteri ensimmäinen oli keisarina, oli tulossa valtiopäiville, niin hänen majapaikastaan johti puinen jalkakäytävä valtiopäivä, tai niitä taidettiin maapäiviksi sanoa vielä silloin, että hän ei likastaisi kenkiään, kun hän kulkee sinne, ja kukaan kuolevainen ei saanut kävellä sitä samaa jalkakäytävää, mitä keisari käveli. Kyllä, ja tässä on niin kuin sama ajatus siitä, että arvokkaimmalle henkilölle turvataan sitten mahdollisimman sujuva ja arvokas kulku. Kyllä. Eli täällä presidentin linnassa Mauno Koivisto oli viimeinen presidentti, joka siellä asui, ja hänkin muutti sitten loppukaudellaan Mäntyniemeen, joka on presidentin virka-asunto nykyisin. Koivisto ehti siis asua Mäntyniemessä hetken ennen Martti Ahtisaarta. Tämä presidentin linna valmistui vuonna 1820 alun perin kauppiaan ja laivanvarustajan asuintaloksi ja liiketiloiksi. Ja sitten Venäjän vallan aikana linna myytiin jossain vaiheessa keisarin Helsingin asunnoksi. Linna oli myös ensimmäisen maailmansodan aikana sotasairaala ja se kunnostettiin presidentin linnaksi vuonna 1921. Odotamme siis nyt presidenttien lähtevän kohti eduskuntataloa ja nyt tosiaan näemme presidentit, he matkustavat samalla autolla ja heidän puolisonsa ovat jo lähteneet kohti eduskuntaa, missä tämä vallanvaihto tapahtuu. Ja näin tasavallan presidentin ja tulevan presidentin puolisot juuri eduskuntaan menossa sisälle puhemiehen aukiolle. Heitä oli vastassa Tarja Filatov, toinen varapuhemies, hänet ainakin siinä huomasin. Ja nyt odotamme presidenttien lähtöä.
Kas näin. Matka taittuu kohti eduskuntaa ripeästi, sillä muu liikenne on tällä hetkellä tältä reitiltä hetkeksi estetty. Nyt tässä vaiheessa, kun meillä on edelleen Sauli Niinistö tasavallan presidenttinä, vaalit on pidetty ja näin poispäin, mutta onko vielä jotakin, mikä olisi tässä vaiheessa hyvä muistaa presidentin vaaleista ennen kuin vaalit voittanut Alexander Stubb ottaa tasavallan presidentin tehtävää vastaan? No ehkä sellainen asia, että silloin kun tämä vaalitulos julkaistiin, niin vähän tuotiin voimakkaasti esille, että onko kansa nyt jakautunut, kun oli kuitenkin puolet ja puolet suurin piirtein. Niin jos kuitenkin ajatellaan näitä ehdokkaita, jotka olivat toisella kierroksella, niin he olivat monessa suhteessa kuitenkin aika samankaltaisia arvopohjaltaan, poliittisista näkemyksiltään. Toki erojakin jonkin verran oli, mutta tässä suhteessa niin ajatus siitä, että nyt jotenkin puolet kansasta olisi Alexander Stubbin takana ja puolet ei olisi, niin tämä on ehkä sellainen ajatus, jonka haluaisin tässä kohdin niin kuin, nostaa esille siitä, että se ei kyllä pidä paikkaa. Meillä on hyvin arvokeskustaa edustava presidentti, joka varmasti tavoittaa hyvin laajasti meidän kansan eri kerrokset. Ja nyt olemme Eduskuntatalon edustalla. Kaartin jääkärirykmentin kunniakomppania, noin 100 sotilasta, odottaa presidenttejä saapuvaksi tuonne Kansallismuseon päätyyn ja sitten kunniakomppanian tarkastus. Ja täällä on paikalla myöskin Kaartin jääkärirykmentin soittokunta. Ja täällä presidenttejä odottavat myös sitten puolustusvoimain komentaja Timo Kivinen ja Helsingin varuskunnan päällikkö eversti Matti Honko. Ja puolustusvoiman komentajahan vaihtuu myöskin kuukauden kuluttua. Janne Jaakkola aloittaa uutena komentajana. Sauli Niinistö hänet ehti vielä nimittää virkaansa. Valtiolippu liehuu eduskunnan salossa. Se on merkkinä siitä, että on poikkeuksellinen juhlapäivä. Kimmo Elo, valtiolippu poikkeaa Suomen siniristilpusta siinä, että siinä on leijona vaakuna keskellä ja se on ainoastaan valtion instituutioiden käytössä. Kyllä, ja sillä nimenomaan halutaan tuoda esille tämä institutionaalinen asema, joka tällä presidentti-instituutiolla valtion ylimmällä johdolla on, ja sillä tavalla erottaa ikään kuin heidät jonkin verran sitten tästä yleisestä siniristilipustamme. Toki sehän on sama symboliikka, samat värit, mutta siitä on vain juhlistettu. Hyvin tyypillinen tapa muissakin maissa, että esimerkiksi valtion vaakuna on lipussa mukana. Ja sitten presidentin lippu on vielä kielekkeinen valtiolippu. Kyllä, eli tällä vielä juhlistetaan ja erotetaan. Eli pystytään jo lipun perusteella päättelemään, että mikä valtiollisesta johtoelimestä on. Ja tässä olemme Mannerheimin tiellä vanhan postitalon kulmassa. Presidentit saapuvat kohti Eduskuntataloa. Tämähän on myös aluetta, missä on aiempien presidenttien patsaita. Tuossa Juho Kusti Paasikiven patsas näkyy tuolla vasemmalla ja tässä oikealla tietenkin Mannerheimin ratsastajapatsas, joka on kaikille Helsingissä tuolla alueella käyneille varsin tuttu. Mutta alueella on myöskin muiden presidenttien muistomerkkejä. Tuoreimpana eduskunnan lisärakennuksen niin kutsutun pikkuparlamentin edessä on Mauno Koiviston muistomerkki. Mannerheimin tie on remontissa tältä alueelta, missä nyt presidentit liikkuvat. Ja Musiikkitalon kohdalta käännytään vasemmalle kohti eduskunnan pihaa. Ja tässä eduskunnan edustallahan on K.J. Ståhlbergin ja Per-Evin Svinhufvudin patsaat myöskin, eli Suomen tasavallan varhaiskauden presidenttien patsaat.
Molemmilla presidenteillä on silinterihatut, jotka ovat juhlava osa pukuja. Tässä puolustusvoimaan komentaja kenraali Timo Kivinen ja Helsingin varuskunnan päällikkö eversti Matti Honko tervehtivät. Kivinen tässä saattaa presidenttejä. Herra tasavallan presidentti, kaartin jääkäryrykmentin kunniakomppania ja kaartin soittokunta asetettu ylipäällikön tarkastusta varten. Hyvää päivää, kaartin kunniakomppania. Näin kunniakomppanian tarkastus nykyisen tasavallan presidentin toimesta on suoritettu. Kunniakomppanian päällikkö kapteeni Jukka Saarela ilmoitti kaartin jääkäryrykmentin kunniakomppania ja soittokunnan presidentille. Kaartin soittokuntaa johtaa soittokunnan päällikkö musiikkimajuri Jaakko Nurila. Ja presidentit tervehtivät sitten myös kaartin jääkäryrykmentin lippua tuon kunniakomppanian tarkastuksen alkuvaiheessa. Ja nyt yhtä jalkaa eduskuntaan, Suomen kansanvallan pyhättöön. Alexander Stubb antaa siellä juhlallisen vakuutuksen Suomen kansalle, jota Suomen kansan puolesta kansanedustajat, eduskunta ottaa vastaan. Varapuhemies Paula Risikko ja toinen varapuhemies Tarja Filatov ovat presidenttejä vastassa ja Mika Koskinen, ulkoministeriön protokollapäällikkö. Hän johtaa juhlamenoja täällä eduskunnassa. Tino Savolainen, presidentin ensimmäinen adjutantti siinä myöskin ja tässä puolustusvoimaan komentaja Timo Kivinen. Hän on komentaja vielä tämän kuukauden ajan. Eduskunnan marmoriportaikko. Ylivirastomestari Tommi Halme saattelee seurueen kohti istuntosalia. Presidentin 3 adjutanttia kaikki siirtyvät tasavallan presidentin Sauli Niinistöltä Alexander Stubbille, eli he edustavat sitä instituution jatkuvuutta. Niin, maailma oli hyvin erilainen 12 vuotta sitten, kun Sauli Niinistö presidenttinä aloitti. Nyt jos katsotaan jälkeenpäin, niin mitkä ovat olleet hänen suurimmat saavutukset tänä aikana? No itse pitäisin kyllä tätä Suomen ulkopolitiikan suurta linjanmuutosta. Mulla jäi vähän äsken kesken juttu, jos mä saan lyhyesti sanoa sen loppuun, että Paasikivi pääministerinä 1944 määritteli, että Suomen ulkopolitiikka ei saa olla Venäjän vastaista eikä vihamielistä Venäjälle. 78 vuotta sitä noudatettiin ja 10 vuotta Niinistön presidenttikaudella ja sitten tapahtui muutos. Ja mä haluaisin vielä korostaa sitä, että milloin se muutos tapahtui, kun yleensä sanotaan, että kun liityttiin NATOon.
tosiasiassa Venäjä rupesi tulkitsemaan Suomen ulkopolitiikkaa vihamieliseksi itselleen sen jälkeen, kun TP-UTVA oli tehnyt päätöksen siitä, että Suomi ryhtyy aseistamaan Ukrainaa. Ja tämä tapahtui 3 päivää sen jälkeen, kun Venäjä oli hyökännyt Ukrainaa. Ja silloin Suomen ulkopolitiikka ensimmäistä kertaa sodan jälkeen kääntyi toiseen suuntaan. Mutta sitten sen tasapainottamisenahan on tämä NATO-jäsenyys ja aivan erityisesti sitten se, miten Niinistö on solminut suhteet Yhdysvaltoihin, ja kenelläkään muulla presidentillä ei samanlaisia suhteita ole ollut sinne kuin Niinistöllä. Ja meillä oli pitkään semmoinen vaihe, jolloin Tarja Halonen ei edes presidenttinä päässyt Valkoiseen taloon. Kyllä varmasti tästä Niinistön kaudelta päällimmäisenä jää perintönä Suomen NATO-jäsenyys ja täyskäännös ulkopoliittisesti, jonka Niinistö kuitenkin ulkopolitiikan johtajana yhteistyössä hallituksen kanssa vei hyvin tehokkaasti, hyvin määrätietoisesti eteenpäin, huolimatta siitä, että Niinistön kanta NATOon oli erilainen julkisesti vielä muutama kuukausi ennen NATO-jäsenyyden jättämistä. Millaisen perinnön Sauli Niinistö jättää nyt seuraajalleen Alexander Stubbille? Se tilanne on nyt sitten sillä tavalla täysin erilainen, että jos katsotaan tätä Stubbia, niin esimerkiksi tässä hänen kabinetissaan hän ei ole yhtään Venäjä-spesialistia. Eli siellä on aivan muun alan spesialisteja, muun muassa rauhanturvaamisen spesialisti on tässä näin. Niin toisin sanoen Stubb ryhtyy tätä uutta linjaa toteuttamaan, koska nyt sodan aikana tässä on jouduttu toimimaan tietyllä tavalla, eli tukemaan Ukrainaa osana Euroopan unionia. Mutta sitten nyt pitää pitemmällä tähtäimellä katsoa sitten tätä näin, että Stubbhan tukeutuu tietysti tähän läntiseen linjaan hyvin voimakkaasti, niin kuin kaikki tiedetään, että hän on ollut NATO-mies pitkään. Mutta mitä sitten tapahtuu Suomen ja Venäjän välisissä suhteissa, se on se mielenkiintoinen pointti. Ja Stubb on ollut erittäin kriittinen Venäjää kohtaan tässä tämän vaalikampanjan aikana ja jo sitä ennen. Eli onko hän kykeneväinen sitten niin kuin avaamaan suhteita Venäjään, jos semmoinen tilanne tulee, että pitää ruveta neuvottelemaan Venäjän kanssa. Ja tässä vielä on varauduttava siihen, että Vladimir Putin koettelee vielä erikseen Alexander Stubbia uutena presidenttinä. Eli tässä eletään ymmärtääkseni vähän tällaista epävarmaa aikaa, ja tämä on se perintö, tämä uusi ulkopoliittinen ympäristö on se perintö, jonka Niinistö sitten siirtää tuossa Stubbille. Kiitos. Siirrymme eduskunnan saliin. Tässä presidenttien puolisot, tohtori Jenni Haukio ja Susan Ines Stubb, odottivat juhlatilaisuuden alkua. Hallitus on tuolla ministerin aitiossa jo paikallaan, kuten myös puhemies korokkeellaan ja eduskunnan pääsihteeri. Jussi Halla-aho tässä eduskunnan istunnossa kertoo eduskunnalle, että uusi presidentti on saatu. Ja tässä sitten Tarja Halonen, presidentti, joka päätti toimikautensa 12 vuotta sitten, jolloin Sauli Niinistön toimikausi alkoi, ja Pentti Arajärvi, professori emeritus, hänen puolisonsa. He ovat kunnioittamassa tätä juhlatilaisuutta myöskin. Kunniavieraat eduskunnan ensimmäisellä lehterillä ja diplomaattikunta sitten tässä osassa eduskunnan lehteriä. Nythän diplomaattikunnassa on myöskin sellaisia suurlähettiläitä, joilla ei ole asemapaikkana Helsinki, vaan he ovat tulleet esimerkiksi Tukholmasta, Lontoosta, Moskovasta tätä tilaisuutta varten, eli sellaisia maita, joilla ei ole vakituisesti täällä suurlähettilästä tässä asemapaikassa. Tässä oikealla ministeri Aitio, Arto Satonen työministerinä tässä etualalla. Pääministeri Petteri Orpo, hän puhuu tänään myöskin näissä juhlatilaisuuksissa presidentin linnassa, kun vanha ja uusi presidentti kohtaavat hallituksen ja virkakunnan. Riikka Purra, Anna-Maja Henriksson, RKP:n puheenjohtaja, Sari Essayah kristillisdemokraateista, eli tässä on tuo nelikko, joka johtaa hallitusta. Sanni Grahn-Laasonen, Antti Häkkänen puolustusministeri, Leena Meri oikeusministeri, Ville Tavio ulkomaankauppaministeri ja Lulu Ranne liikenneministeri näkyy siellä toisessa rivissä. Edustajat ovat ottaneet paikkansa tässä salissa ja nyt Mika Koskisen protokollapäällikön ja varapuhemiesten johdolla presidentit tulevat saliin.
edustajat kunnioittavat tapahtumaa, sisääntuloa seisaltaan. Ja tässä näette, Alexander Stubbilla on jo presidentin kaikki arvomerkit tuossa frakissaan. Puhemies Jussi Halla-aho perussuomalaisista ja pääsihteeri Antti Pelttari. Suomen perustuslain 56. pykälän mukaan ryhtyessään toimeensa tasavallan presidentin tulee tänään eduskunnan edessä antaa perustuslaissa säädetty juhlallinen vakuutus. Sitä varten olen kutsunut eduskunnan tähän täysistuntoon. Ennen kuin pyydän arvoisaa virkaan astuvaa tasavallan presidenttiä täyttämään tämän perustuslain määräyksen, annan puheenvuoron tasavallan presidentille. När republikens president tillträder sitt ämbete ska jag enligt 56 paragrafen i Finlands grundlag idag inför riksdagen avge sin i paragrafen föreskrivna högtidliga försäkran. I detta syfte har jag sammankallat riksdagen till detta plenum. Innan jag ber ärade republikens tillträdande president efterkomma denna bestämmelse i grundlagen ger jag ordet till republikens president. Arvoisa puhemies, arvoisat Suomen kansan edustajat, ärade talman, ärade representanter för Finlands folk. Kaikki on muuttunut, eikä mikään ole muuttunut. Elämme uudenlaista ajanjaksoa. Ihmisten mielissä sota, rauha ja turvallisuus ovat nyt painokkaasti läsnä. Kaikkien olemista varjostavat ilmastonmuutoksen vaikutukset. Kuva tulevaisuudesta ei enää olekaan totutuin tavoin yksinomaan odotusta paremmasta, vaan yhä useammin toivomusta pahemman välttämisestä. Kaikki on muuttunut. Teknologian kehitys on ollut huimaa ja tahti näyttää vain kiihtyvän. Automaation ja robottien jälkeen elämme tekoälyn läpimurron aattoa. Kuinka pitkälle se vie tai korvaa ihmisen on vielä arvailujen varassa. Tavoitteena on ollut helpottaa ihmisen elämää. Fyysinen rasitus lieneekin vähentynyt, henkinen paine taas kasvanut. Valitettavasti myös tuhoamisen teknologia on kehittynyt. Droonit ja miehittämättömät aseet, nuo salakavalat toimijat, tekevät tuloaan. Ympäristöteknologia sen sijaan nostattaa toiveita. Ehkä kyetään korjaamaan teollisen teknologian jälkiä. Mikään ei ole muuttunut. Tällä tarkoitan ihmismielen sisintä, tunteita ja tuntemuksia. Ne kaikki ovat tuttuja vuosituhansien takaa. Rakkaus, viha, kateus, myötätunto, vallanhimo, alistuminen, sotaisuus, rauhantahto. Ovat kaikki kuvattu vaikkapa jo hellenistisessä kirjallisuudessa. Ihmiskunta ei ole ihmiselle uutta sisäistä asennetta luonut, eikä vanhasta luopunut. Vanhat tunteet ja tuntemukset, se muuttumaton, hallitsee yhä kehittyneempää välineistöä, sitä muuttunutta. Allt har förändrats, inget har förändrats. De gamla känslorna och förnimmelserna, det som inte har förändrats, styr över allt mer avancerade system och utrustning. Det som har förändrats. Arvoisat kuulijat, seuraamme päivittäin tarkoin, mitä presidentti Biden, presidentti Putin tai presidentti Xi ovat sanoneet, tai miten ex-presidentti Trump valtaan pyrkii. Seuraamme, kuinka heidän ulostuloillaan on suuri vaikutus
ajatuksiimme ja olemiseemme. Meidän kaikkien 8 miljardin ihmisen. Jos on käynyt perusteellisia ja luottamuksellisiakin keskusteluja noiden johtajien kanssa, tulee toteamaan, että heillä, kuten kaikilla, on taustalla omat sisimmät tuntemuksensa ja että ne myös vaikuttavat ratkaisuihin. Tässä suhteessa diplomatia on myös yksilölaji. Suomi on ollut joukkuetoimija. Pienten maiden tavoin korostamme monenkeskeisyyttä ja YK:n asemaa. Euroopan unioniakin voisi kuvata useiden keskeiseksi järjestelmäksi, ja siihen olemme luottamusta asettaneet. Erityisesti YK:n turvallisuusneuvoston kyvyttömyys tai haluttomuus löytää ratkaisuja on syönyt koko järjestön arvovaltaa. EU-piirissä taas turvallisuusyhteistyö on polkenut paikoillaan. Ulko- ja turvallisuuspolitiikassamme päädyttiinkin viime vuosikymmenellä turvallisuutta täydentämään muilla sopimusjärjestelyillä. NATO-kumppanuutemme edistyi maksimiinsa. Syntyi kahdenvälisiä sopimuksia kymmenkunnan maan kanssa ja samanmielisten maiden ryhmittymiä, kuten tiivistyvä yhteys Pohjoismaiden kesken sekä Nordic Baltic ja CEF-yhteistyö. Tämän vuosikymmenen alussa Venäjän julma hyökkäys Ukrainaan muutti ratkaisevasti turvallisuustilannetta koko Euroopassa. Suomessa vastaus haettiin hakeutumalla NATOon ja neuvottelemalla sen jatkoksi DCA-sopimus Yhdysvaltojen kanssa. Vaikka tuo sopimus on kahdenvälinen, sillä on selvä vuorovaikutus muihin vastaaviin sopimuksiin. Kaikki tämä on tehty liki yksimielisesti. Olen pitänyt itseisarvona, että eteneminen tapahtuu harkitusti ja välttäen ristiriitoja. Niihin ei pienellä maalla ole oikein varaa. Ehkä tehtäväkseni on aina silloin tällöin jäänyt yhteisymmärryksen etsiminen, joskus jopa hallitusten sisältä, usein eduskunnan oppositiotakin kuullen. Monien mielestä meidän olisi pitänyt hakeutua NATOon jo ajat sitten. Se oli arvokasta ajattelua. Siihen ei tosin olisi ollut yksituumaisuutta, tuskin edes enemmistöä ennen kevättä 2022. Jälkikäteen voisi todeta, että haettiin, kun se osoittautui välttämättömäksi. Samaten vaikuttaa, ettei mitään korvaamatonta kuitenkaan sitä ennen menetetty. Arvokkainta on ollut se, että vuosikymmenet säilytimme ja kehitimme puolustustamme niin, että uudet NATO-kumppanimme näyttävät pitämään meitä nyt suorastaan mallina. Suomen turvallisuuden perusrakenteet ovat nyt mahdollisimman vakaassa asennossa. Toimintamallit ja tavat niiden sisällä ovat huolellisen harkinnan alla. Niistä huolehtiminen on seuraava tehtävä. Nyt tunnetaan huolta Yhdysvaltain vaaleihin liittyen NATOn tulevaisuudesta. Kommentti "They must pay their bills" on varmaankin muotoiltu kotimaiseen käyttöön, mutta eurooppalaisilla jäsenillä on monia syitä se kuulla. On korkea aika havahtua rauhantilan varmistamiseen ja siis voimistua. Varmaa on, että kaikki jatkaa muuttumistaan ja ehkä entistä nopeampaan tahtiin. Se vaatii joustavaa ja nopeaa mukautumiskykyä. Sitä Suomella on ollut esimerkiksi NATOon hakeuduttaessa. Varmaa on myös, että paljon pysyy, se ihmismieli. Diplomatia on edelleen myös yksilölaji, joka vaatii hienovaraisuutta. Siten pienikin tulee kuulluksi. Det som är säkert är att allt kommer att fortsätta att förändras och kanske i allt snabbare takt. Det kommer att krävas flexibilitet och förmåga att anpassa sig snabbt. Det har Finland gett prov på, till exempel när vi sökte om medlemskap i NATO.
Det är också säkert att mycket kommer att förbli oförändrat, såsom människosinnet. Diplomati är fortfarande en individuell gren som kräver subtilitet. Tack vare den kan även det minsta göra sig hörda. Viimeaikainen esimerkki tästäkin. Baltic-konnektorin rikkoutuminen oli dramaattinen ja suuria tunnekuohuja nostattanut tapahtuma. Asian selvittelyssä on edetty muidenkin yllätykseksi. Ei ääntä nostamalla, vaan kaikkien toimijoiden hienovaraisella, mutta päättäväisellä työllä. Arvoisat Suomen kansan edustajat, moni meistäkin on jäänyt kummastelemaan, miten Suomi on ollut pitkään kärkijoukossa, mitataanpa maailmalla mitä tahansa hyvää. Jotain kummaa siinä on, kun on oltu vähän vaatimattomia ja sellaisia, että jalat maassa vain. Vai siitäkö se menestyksen syy onkin tässä perisuomalaisuudessa? Kyllä tämä maa on arvoilla rakennettu, luottamuksella itseensä ja toisiinsa, ottaen vastuun itsestään ja muista kukin mittansa mukaan ja tuntemalla, mikä on oikein tai väärin. Sellainen on maailman onnellisin kansa. Arvoisa seuraajani, kansan kosketus, sen tekin olette kohdanneet vaalikentillä. Kampanjatiimelyksessä se ilahduttaa ja kannustaa, hiveleekin. Mutta syntyy arvo, joka jättää pysyvän jälkensä, alati syvenevän tunteen. He luottivat minuun, minä olen siinä kiinni. Tämän tulette kokemaan. Kansan kosketus on unohtumaton. Kansalle haluan esittää kauniin kiitoksen. Kohdalleni osui saada kosketuksenne. Teille, uusi presidenttimme, olemme mukananne. Jag vill framföra mitt uppriktiga tack till Finlands folk för att jag fick uppleva kontakten med er. Till er, vår nye president, jag vill säga, vi står vid er sida. Toivotan teille voimia ja viisautta näinä vaikeina ja arvaamattomina aikoina. Uskon teidän saavuttavan kiitokset luottamuksen luomisesta oikeuden tuntoisesti ja vastuullisesti. Näin tasavallan presidentin puhe eduskunnalle ja puhemies Jussi Halla-aho vastaa presidentin puheeseen. Arvoisa tasavallan presidentti, ärade republikens president. Esitän teille Suomen eduskunnan puolesta arvostuksen ja kiitollisuuden osoituksen. Olette palvellut isänmaatamme muuttuvina ja haastavina aikoina vastuuntuntoisesti ja Suomelle arvostusta tuoden. Astuitte virkaanne tasan 12 vuotta sitten tässä samassa paikassa. Viran otitte vastaan keskellä eurokriisiä. Myöhemmin maailma oli pandemian kourissa ja nyt Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa on jatkunut yli 2 vuotta. Tällä on kauaskantoiset seuraukset turvallisuuteemme ja tapaan, jolla ajattelemme ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Ajattelutavan muutos niin kansassa kuin päättäjissäkin vei meidät Pohjois-Atlantin liiton Naton jäseneksi huhtikuussa 2023. Kun Venäjä aloitti hyökkäyksensä Ukrainaan helmikuussa 2022, sanoitte tässäkin salissa lukuisia kertoja toistetut sanat. Nyt naamiot on riisuttu, vain sodan kylmät kasvot näkyvät. Tyynet, mutta samalla lujat sananne jäivät koko kansakunnan muistiin dramaattisuudessaan.
Kun media kyseli NATO-jäsenyyttä harkittaessa Venäjän mahdollisista reaktioista, totesitte, että Suomen hakeutuminen NATOon on seuraus Venäjän omasta toiminnasta ja kehotitte venäläisiä katsomaan peiliin. Dessa genomtänkta uttalanden avspeglar er starka personlighet. Folket kan utan svårighet identifiera sig med era ord också i svåra tider. Maktbefogenheterna har förskjutits genom ändringar av grundlagen, men presidenten är fortfarande en stor auktoritet. Kautenne päättyessä ajat ovat hyvin erilaiset kuin aloittaessanne 12 vuotta sitten. Se päättyy aikaan, jolloin Suomi on sotilaallisesti liittoutunut. Olimme toki puolemme valinneet viimeistään Neuvostoliiton kaaduttua, mutta nyt asia on saanut muodollisen sinetin. Liittolaisuus edellyttää uutta lainsäädäntöä. Vakuutan, että eduskunta tekee töitä ripeästi tarpeellisten lakien säätämiseksi ja sopimusten toimeenpanemiseksi. Esimerkkinä mainittakoon DCA-sopimus Yhdysvaltain kanssa. Arvoisa tasavallan presidentti, seuraajanne Alexander Stubb on kirjoittanut, että jokainen poliitikko on oman aikansa vanki. Usein tapahtumat muovaavat poliitikon, ei päinvastoin, Stubb jatkoi. Edellä mainitsemani tapahtumat ovat varmasti muovanneet myös teitä. On viisautta ja rohkeutta sopeutua ympäröivään aikaan ja käyttää kertynyttä kokemusta oppina. Te olette ollut ehkä sellaisten tapahtumien vanki, joihin emme ole voineet vaikuttaa, mutta ette ole alistunut vangin rooliin. Olette kautenne aikana rakentanut myös uusia ja hyviä tapoja, luomalla omia sanojanne lainaten lakiin perustumatonta parlamentaarista katetta. Tästä esimerkkinä mainittakoon pari kertaa kaudessa koolle kutsumanne eduskuntaryhmien puheenjohtajien keskustelutilaisuus, jossa pohditaan ajankohtaisia aiheita ja vaihdetaan ajatuksia. Vaikka tapa on ollut tätä niin sanottua lakiin perustumatonta katetta, se on varmasti hyödyttänyt teitä, presidenttiinstituutiota sekä eduskuntaa ja lisännyt kummankin arvovaltaa. Esitänkin pian virkaansa astuvalle seuraajallenne Alexander Stubbille toiveen, että tämä hieno tapa saisi jatkoa. Eduskunnan ja presidentin välitön yhteistyö korostuu nopeasti muuttuvassa ajassa. Ärade republikens president, ni har sagt att ni respekterar den finländare som gör sin plikt utan att göra väsen av sig. Likaväl respekterar ni den finländare som inte är som alla andra och som går sin egen väg. Vi behöver summan av alla dessa olika sätt att vara finländare. Vi behöver fördomsfria framåtsträvare med nya idéer och vi behöver också helt vanligt träget folk som kan omsätta idéerna i praktiken. Teidät voinee laskea kumpaankin kuvaamaanne joukkoon. On aika ideoille sekä työlle ideoiden toimeenpanemiseksi. Olette myös ottanut puheissanne kantaa tilanteisiin, joissa eduskunta tai valtioneuvosto ovat olleet jumissa. Joskus on hyvä vihjaista, että nyt on tekemisen aika. Kansa on nähnyt tällaisen oikeassa paikassa ja oikeaan aikaan tehdyn viestinannon hyvänä johtajuutena, ja teihin onkin luotettu ennätysmäisin kannatusluvuin. Viime elokuussa julkaistun kyselyn mukaan kansa nimeää teidät kaikkien aikojen parhaaksi Suomen tasavallan presidentiksi, ja Suomen historiassa on melko kovia kilpailijoita. Lausun kiitoksen sanat myös teille, tohtori Jenni Haukio. Olette esimerkillisesti toiminut tiiviisti Suomen kirjallisuuskulttuurin parissa kauden aikana
samalla tukien tyynellä ja vakaalla luonteellanne presidentin työtä. Presidenttiperhe sai myös perheen lisäystä kauden aikana ja onnittelen siitä lämpimästi. Toivotan kaikkia hyvää perhe-elämään. Arvoisa tasavallan presidentti, olette jatkossakin merkittävä valtiollinen vaikuttaja ja henkilö, johon luotetaan. Toivon, että annatte arvokkaan kokemuksenne ja osaamisenne myös tulevaisuudessa kansakunnan käyttöön. Pyydän saada kiittää Suomen kansan ja sen edustajien puolesta suuriarvoisesta työstänne maamme ja sen kansan hyväksi. Toivotan teille voimia ja terveyttä jatkoon. Kiitos. Näin puhemiehen puhe ja sitten tullaan tähän huippuhetkeen, eli tasavallan presidenttiys vaihtuu Sauli Väinämö Niinistöltä Kai-Göran Alexander Stubbille. On juhlallisen vakuutuksen aika. Pyydän nyt teitä, arvoisa virkaan astuva tasavallan presidentti, antamaan perustuslaissa säädetyn juhlallisen vakuutuksen. Jag ber nu er, ärade republikens tillträdande president, att avge den i grundlagen föreskrivna högtidliga försäkran. Minä, Kai-Göran Alexander Stubb, jonka Suomen kansa on valinnut Suomen tasavallan presidentiksi, vakuutan, että minä presidentin toimessani vilpittömästi ja uskollisesti noudatan tasavallan valtiosääntöä ja lakeja sekä kaikin voimin edistän Suomen kansan menestystä. Jag, Kai-Göran Alexander Stubb, som av Finlands folk har valts till president för republiken Finland, försäkrar att jag i utövningen av presidentämbetet redligt och troget ska följa republikens konstitution och lagar samt efter all min förmåga främja det finska folkets välfärd. Valta Suomessa on vaihtunut. Uusi tasavallan presidentti Alexander Stubb. Arvoisa puhemies, hyvät Suomen kansan edustajat, ärade talman, bästa representanter för Finlands folk. Tultuani valituksi Suomen tasavallan 13. presidentiksi ja annettuani edessänne juhlallisen vakuutuksen, ryhdyn hoitamaan tätä tehtävää nöyränä ja kiitollisena. Nöyränä sen edessä, että olen saanut valtakirjan ja vastuun tähän vaativaan tehtävään suoraan Suomen kansalta. Kiitollisena siitä, että saan palvella rakasta isänmaatamme näinä vaikeina aikoina. Vaalien suurin voittaja oli suomalainen demokratia. Me näytimme maailmalle, että demokratiaa voidaan toteuttaa rakentavassa ja toista kunnioittavassa hengessä. Olkaamme siitä ylpeitä. Kiitos kuuluu kanssaehdokkailleni, teille arvon kansanedustajat ja koko Suomen kansalle, meille kaikille. Kiitän teitä, presidentti Niinistö, arvokkaasta työstänne Suomen kansan parhaaksi. Haluan myös osoittaa kiitokseni teille, tohtori Jenni Haukio, pyyteettömästä palvelustanne maamme eteen. I sitt installationstal 2006 betonade president Tarja Halonen att världen genomgår en ständig förändring. Ni, president Niinistö, levde mitt i denna förändring i 12 år. Finlands och finländarnas säkerhet var alltid det viktigaste för er. Johditte maatamme myrskyisenä aikana. Teitte väsymättä töitä meidän kaikkien hyväksi. Samalla osoititte,
että kansakuntana me pärjäämme, kun pysymme yhtenäisinä. Ja mehän pysymme. Edessämme on nyt uusi aikakausi. Sotilaallisen liittoutumisen ja NATO-jäsenyyden myötä olemme ottaneet lopullisen askeleen siihen läntiseen arvoyhteisöön, jonne tasavaltamme on henkisesti kuulunut koko itsenäisyytensä ajan. Kylmän sodan jälkeinen aikakausi on ohi. Sen lopetti Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan. Ne asiat, joiden piti tuoda meidät yhteen, vapaa liikkuminen, kauppa, teknologia, energia, informaatio ja valuutta, repivät meitä nyt irralleen. Yhteistyön välineet on aseellistettu. Samalla yhteistyö Euroopassa on tiivistynyt entisestään, ja hyvä niin. Me elämme sukupolvemme 1918, 1945 ja 1989 hetkeä. Ajanjaksoa, jolloin ymmärrämme, että maailma on murroksessa, mutta emme vielä tarkkaan tiedä, mihin se johtaa. Menossa on vallan uudelleenjako, josta käydään kamppailua niin globaalissa lännessä, idässä kuin etelässäkin. Ehdimme tottua ajatukseen historian lopusta, siis siitä, että suurin osa maailman kansallisvaltioista siirtyisi kohti liberaalia demokratiaa, markkinataloutta ja globalisaatiota. Näin ei käynyt. Nyt haastetaan niitä kansainvälisiä instituutioita ja sääntöjä, joihin olemme tottuneet. Elämme rauhattomuuden ja epäjärjestyksen maailmassa. Uuden maailmanjärjestyksen rakentamiseen menee aikaa. Tulemme näkemään niin vallan alueellistumista kuin epäpyhiä liittolaisuuksia. Siis eräänlaisen à la carte maailman, jossa kumppaneita poimitaan kuin rusinoita pullasta. Meidän on oltava valppaita. Finlands roll som global aktör är större än landets storlek. Med vårt exempel och vår handlingssätt kan vi påverka utvecklingen av den nya världsordningen. Vi är en pålitlig partner åt alla håll, men vi prioriterar alltid våra egna värderingar och intressen. Och det gör vi bäst genom att ha en aktiv och konstruktiv roll på de internationella arenorna. Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikka perustuu arvopohjaiseen realismiin. Se lähtee vahvasta liittolaisuussuhteesta Euroopan unionissa ja Natossa. Ja samalla uskoon siitä, että YK:n uudistaminen ja vahvistaminen on edelleen kansainvälisen järjestelmän ja rauhan perusta. Meidän ulkopolitiikkamme peruskivet on siis muurattu länsimaisiin arvoihin, kuten demokratiaan, oikeusvaltioon ja ihmisoikeuksiin. Me uskomme yhteistyöhön ja kansainväliseen sääntöpohjaiseen järjestykseen. Samalla turvallisuuspolitiikkamme tukeutuu realismiin. Siksi ylläpidämme vahvaa puolustusta nyt osana liittokuntaa. Realismia on myös ymmärtää, että maailman suuria haasteita ei voida ratkaista vain sellaisten maiden kanssa, jotka ovat kanssamme samaa mieltä. Vaikka maailma tuntuu tällä hetkellä sekasortoiselta, epätoivoon ei kannata vaipua. Pelko on huonoin mahdollinen ohjenuora ulkopolitiikkaan. Kyllä, tulemme näkemään strategista kilpailua. Kyllä, tulemme näkemään paikallisia, jopa alueellisia konflikteja. Mutta ei se yhteistyön tarve mihinkään katoa. Se tulee vain muuttamaan muotoaan. Kaikki ymmärtävät, että ilman globaalia yhteistyötä me emme voi hillitä ilmastonmuutosta, ratkaista konflikteja, kasvattaa taloutta, parantaa hyvinvointia tai hallinnoida maahanmuuttoa. Nämäkin on tehtävä yhdessä. Vi kommer att ställas inför sådant som vi inte är vana med. Osäkerhet som ibland också kan kännas skrämmande. Vi behöver ändå inte reagera på allt vi hör. I utrikes- och säkerhetspolitik är tålamod en dygd. Maltti on valttia.
Men vi gör klokt i att vara beredda på att vi ibland tvingas reagera snabbt på förändringar i förhållandena, precis som vi gjorde beträffande vårt NATO-medlemskap. Viime aikoina julkinen keskustelumme on ollut kovin sotaisaa. Puhumme paljon aseista, ammuksista ja armeijoista. Tämä johtuu tietenkin siitä, että elämme maailmassa, jossa soditaan niin Euroopassa, Lähi-idässä kuin Afrikassakin. Sotaisan retoriikan ei pidä kuitenkaan hämärtää sitä, että me suomalaiset olemme rauhaa rakastava kansa, eikä sitä, että tasavallan presidentin päätehtävä on pitää kaikissa olosuhteissa huoli siitä, että Suomessa rauha säilyy. Sen lupaan tehdä, mutta tiukan paikan tullen olen myös valmis tekemään vaikeita päätöksiä, joilla taataan maamme turvallisuus. Meidän on edistettävä rauhaa myös maailmalla. Presidentti Martti Ahtisaari oli yksi maailmanhistorian merkittävimmistä rauhanvälittäjistä. Hänen perintöään meidän on vaalittava ja jatkettava. Aina kun meille annetaan mahdollisuus välittää rauhaa, me olemme siihen valmiita. Diplomatian ohella puolustusvoimiemme valmius ja toimintakyky on kriittinen osa kykyämme ylläpitää rauhaa. Yhteiskuntamme tärkeimmät kulmakivet ovat luottamus, oikeudenmukaisuus ja yhteisöllisyys. Jos joku ei pärjää, silloin me yhdessä autamme. Avoin yhteiskuntamme perustuu sananvapauteen, toimivaan kansalaisyhteiskuntaan ja oikeusvaltioon. Pitäkäämme niistä kiinni. Vaalikaamme siis niitä perinteitä, joilla Suomea on rakennettu koko meidän itsenäisyytemme ajan. Olemme sitkeä, sisukas ja sivistynyt kansa. Emme anna periksi, olemme valmiita taistelemaan arvojemme puolesta. Meidän on vältettävä kahtia jakautumista. On aina helpompi esittää mielipide kuin kuunnella, mitä toisella on sanottavaa. Keskittykäämme siis niihin asioihin, jotka meitä suomalaisia yhdistävät. Panostakaamme turvallisuuden lisäksi henkiseen ja fyysiseen hyvinvointiin, siis kulttuuriin, sivistykseen ja liikuntaan. Ne yhdistävät meitä. Elämme keskellä nopeasti etenevää teknologian vallankumousta. Se muuttaa talouden ja tavan, jolla teemme töitä. Se muuttaa politiikan ja tavan, jolla me kommunikoimme. Ja se muuttaa tieteen ja jopa tavan, jolla me määrittelemme ihmisyyden. Vi lever i en värld där artificiell intelligens och robotisering kan utföra en stor del och en stor mängd av uppgifter som vi människor utförde tidigare. Det finns dock något som människan fortfarande är bättre på, nämligen att visa empati och omtanke. Empatia ja välittäminen. Sain ystävältäni pari viikkoa sitten viestin. Hän kirjoitti seuraavasti. Sinä tiedät minun ajattelevan aina niin, että loppujen lopuksi on enemmän asioita, jotka yhdistävät kuin erottavat. Politiikassa harvoin väri ratkaisee. Enemmän siellä vaikuttaa kyky avata mielensä toiselle ja toisenlaisille ajatuksille. Tulla puoliväliin vastaan, haastaa, väitellä tiukastikin, mutta silti rakentaa siltoja ja hakea kompromissia. Jos on tahtoa, aina löytyy tie eteenpäin. Mutta ennen kaikkea tärkeintä on kuitenkin nähdä ihminen ja antaa tilaisuus. Tässä taitaa olla viesti meille kaikille, aivan jokaiselle. Ja lopuksi, tasavallan presidenttinä johdan ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Pidän suuressa arvossa hyvää yhteistyötä eduskunnan kanssa. Aion omalta osaltani pitää huolen siitä, että yhteistyömme on saumatonta. Ulkopolitiikka on johdettunakin joukkuepeliä. Suomi on monella mittarilla mitattuna maailman paras maa.
Pitäkäämme yhdessä huoli siitä, että se on sitä vastaisuudessakin. Tulen Suomen tasavallan 13. presidenttinä antamaan kaikkeni isänmaan eteen joka ikinen päivä. Tehtävä on ihmistä suurempi. Presidentti seisoo aina edeltäjiensä hartioilla, sydämessään Suomen kansalta saatu luottamus. Ryhdyn nyt kaikin voimin ja päättäväisenä edistämään kansamme menestystä. Lupaan tehdä töitä avoimen, turvallisen ja kansainvälisen Suomen puolesta. Lupaan joka käänteessä puolustaa demokratiaa, sananvapautta ja oikeusvaltiota. Lupaan kuunnella, keskustella ja välittää. Lupaan taistella sen puolesta, että Suomi on jatkossakin hyvä maa. Maailman paras maa meille suomalaisille. Kiitos, tack. Näin olemme kuulleet tasavallan presidentin uuden sellaisen ensimmäisen linjapuheen. Ja tuossa puheen aikana oli TV:ssä myös kuvaa presidentin linnasta. Pahoittelut tästä teknisestä häiriöstä. Nyt puhemiehen puhe. Ärade republikens president. Olette antanut hallitusmuodossamme säädetyn tasavallan presidentin juhlallisen vakuutuksen. Esitän teille eduskunnan puolesta kunnioittavan tervehdyksen ja kunnioituksen vakuutuksen. Eduskunnan ja omasta puolestani toivotan parhainta onnea ja menestystä vaativaan tehtäväänne. Suomalaisia presidenttejä on yhdistänyt historian taju, menneisyyden ymmärrys. Jos ymmärtää menneisyyttä, voi paremmin enteillä myös tulevaa. Suomalaisten juuret kasvavat kaukaisuudesta, entisten sukupolvien tavoitteista ja työstä. Historia opettaa suhteellisuuden tajua, muiden kunnioitusta ja ymmärrystä ihmisten luovuudesta, periksiantamattomuudesta sekä rohkeudesta. Meillä suomalaisilla on kaikkea tätä. Te olette ahkera lukija. En tiedä, pystyttekö edelleen tai tästä lähtien lukemaan kirjan viikossa, mikä joskus oli uuden vuoden lupauksenne. Olette muun muassa kertonut lukeneenne Niccolò Machiavellia, tuota 1400-luvulla syntynyttä firenzeläistä valtiomiestä, ja oppineenne häneltä paljon vallankäytöstä ja siitä, miksi valtaa ei pidä keskittää yhdelle henkilölle. Tämä on hyvä esimerkki historian tajusta, joka liittää teidät osaksi tasavallan presidenttien pitkää traditiota. Machiavellin ruhtinas oli niin Juho Kusti Paasikiven kuin Urho Kekkosenkin yöpöydällä jatkuvasti avoimena. Miksi Machiavelli on ollut niin tärkeä Suomen presidenteille? Kooltaan pieni valtio on usein suurempien puristuksessa. Machiavelli on opettanut politiikan todellisuudesta siitä, että, sitaatti, elämä on niin etäällä ihanteista, että se, joka pyrkii todellisuuden ohittaen pelkästään ihanteisiin, päätyy pikemmin perikatoon kuin päämääräänsä. Machiavellin mukaan kaikkien valtioiden tärkeimmät perustukset ovat hyvät lait ja hyvä armeija. Ja näinä aikoina tätä on vaikea kyseenalaistaa. Arvoisa tasavallan presidentti, olette johtava Suomen ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Olette todennut, että jokaisen valtion ulkopolitiikka tähtää kansallisten etujen ajamiseen. Tämä on erittäin tärkeä periaate ja sille on löytynyt laaja yhteisymmärrys viimeisten haastavien vuosien aikana sekä kansan parissa että eduskunnassa. Olen varma, että tasavallan presidentin ja eduskunnan välinen yhteistyö jatkuu yhtä hyvänä kuin edeltäjänne presidentti Niinistön aikana. Vaikka eduskunta on aiempaa aktiivisempi ulkopolitiikan toimija, työstämme suurin osa on suomalaisen yhteiskunnan kehittämistä lainsäädännön keinoin ja myös periaatteita ja prioriteetteja luoden. Periaatteiden asettaminen kuuluu perinteisesti vahvasti myös presidentin rooliin.
Ni har någon gång sagt att ni aldrig har attraherats av att söka efter den minsta gemensamma nämnaren. Kompromisser behövs, men det är ingen idé att följa minsta motståndets lag. I det rådande utrikes- och säkerhetspolitiska läget är det sunt med en så ambitiös beslutsprincip. I inrikespolitiken måste man normalt följa principen om minsta gemensamma nämnare. Men den senaste tiden har vi lärt oss att i en oförutsägbar situation måste de gemensamma nämnarna vara större än vad vi vant oss vid. Den nationella integriteten och säkerheten kräver det. Eheys vaatii myös johtajuutta, eikä presidentin tule arkailla evästysten ja ideoiden antamista eduskunnalle tai valtioneuvostolle. Edeltäjänne, presidentti Niinistö, on käyttänyt tätä mahdollisuutta taitavasti. Esimerkiksi Suomen vaikea taloustilanne saattaa vaatia tällaista ajatusten vaihtoa siitä riippumatta, ketkä kulloinkin istuvat hallituksessa. Taloudesta olette sanonut, että politiikka ja talous elävät symbioosissa. Ilman poliittista vakautta ei ole talouskasvua, ilman talouskasvua ei ole poliittista vakautta. Arvoisa tasavallan presidentti, ärade republikens president, kävitte loppumetreille asti reilun ja asiapitoisen vaalikampanjan, joka ymmärrettävästi keskittyi ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Totesitte, että vaikka vaalikamppailussa on puhuttu paljon sodasta, konflikteista, Natosta ja puolustuksesta, on presidentin päätehtävä ylläpitää rauhaa. Tämä on hyvä muistutus ja tosiasia. Vi lever i en tid av snabba förändringar som är svåra att förutse. Sauli Niinistö har som president åtnjutit historiens högsta folkstöd och hans jour är inte lätta att fylla. Ni har sagt att ni kommer att fortsätta med hans traditioner och linjer samtidigt som ni inser att vi lever i en ny tid. Även om förändringen började redan under den avgående presidentens tid. Vi lever inte längre i eran efter kalla kriget, utan i en tid då Ryssland har fört tillbaka storkriget till Europa och Finland har blivit medlem i NATO. Merkittävän uranne aikana, jota en lähde ajan rajallisuuden vuoksi kertaamaan, olette kerryttänyt suuren määrän diplomaattista osaamista. Positiivinen luonteenne sekä laaja kielitaitonne ovat suureksi hyödyksi jatkossakin arvokkaassa työssänne. Arvoisa tasavallan presidentti, aikoinaan kirjoititte itsellenne niin sanottuja käskyjä matkalla Brysselistä kotiin. Nämä käskyt kuuluivat muun muassa näin: uskalla unelmoida, rakasta lapsia, ole kiltti, käytä tervettä järkeä, ole oma itsesi. Uskon, että tältä pohjalta on hyvä jatkaa. Eduskunta tukee teitä työssänne. Toivotan teille vielä kerran eduskunnan ja Suomen kansan puolesta menestystä tehtävässänne isänmaamme ja kansalaistemme parhaaksi. Kiitos. Näin puhemies Jussi Halla-aho, joka saattoi uuden tasavallan presidentin 6 vuoden taipaleelle. Presidentit poistuvat ja sen jälkeen eduskunnan istunto on päättynyt. Ja nyt Alexander Stubb kävelee ensimmäisenä. Historiallinen hetki on nähty jälleen kerran 6 vuoden välein eduskunnan salissa.
Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 5. päivä maaliskuuta 2024 kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt. Nyt siis virallisesti vaihtunut Kai-Göran Alexander Stubb on juhlallisen vakuutuksen annettuaan Suomen 13. tasavallan presidentti. Siinä kuultiin puheet väistyvältä presidentiltä Sauli Niinistöltä, eduskunnan puhemieheltä Jussi Halla-aholta ja totta kai uudelta tasavallan presidentti Alexander Stubbilta. Jos noista ajatellaan kokonaisuutena, niin millainen sävy puheessa yleisesti oli? Tervetuloa mukaan myös Matti Pesu, johtava tutkija ulkopoliittisesta instituutista. Kiitos. Joo, katsottiin menneeseen ja tulevaan kaikki oikeastaan, sekä tasavallan presidentti Stubb, väistyvä Niinistö ja puhemies Halla-aho. Tämä oli ehkä se, mitä itse hahmotin, ja totta kai tilaisuus on arvokas, eli siinä yhtäältä erityisesti Halla-aho ja toki myös Stubb osoitti suurta kunnioitusta väistyvälle presidentti Sauli Niinistölle ja samalla toivo kaikkea hyvää sitten Alexander Stubbille uuteen vastuulliseen roolinsa. Mutta siinä oli, voisi sanoa, että sellainen kantava teema oli tällainen muutoksen ja pysyvyyden välinen tasapaino tai ehkä jännite. Siinähän presidentti Niinistö, hän aloitti puheensa sillä, että kaikki on muutoksessa ja mikään ei ole muutoksessa. Ja hän viittasi sillä siihen, että meillä politiikassa tapahtuu tällä hetkellä paljon. Hän viittasi teknologian murrokseen. Itse asiassa myös Stubb puhui teknologian vallankumouksesta. Siellä tapahtuu valtavasti muutosta. Ulko- ja turvallisuuspolitiikassa on valtavasti muutosta. Ilmasto- ja ympäristökriisi tuo paljon muutoksia meille, mutta samanaikaisesti on jotain pysyvää ja se on ihmisen sisin ja ihmisen tuntemukset ja ihmisen tapa olla tässä maailmassa. Stubb myös viittasi tämän tyyppiseen asetelmaan. Hän sanoi, että kuvasi paljon tätä muutosta ja varsinkin Suomen ulkopolitiikassa viittasi paljon tähän länsiyhteisöön. Siellä oli paljon tätä länteen viittausta, mutta sitten hän sanoi, että ihminen on tämän kaiken muutoksen keskellä parempi jossain kuin laitteet ja koneet, ja se on empatia ja se on siis ihmisen inhimillinen puoli. Ja myös se muutoksen ja jatkuvuuden teema näkyy myös, kun puhuttiin Suomen ulkopolitiikasta, että yhtäältä on paljon murrosta ja muutoskehitystä tässä, mutta samanaikaisesti jotain pysyy. Eli siellä viitattiin Suomen kansalaisiin tiettyihin tällaisiin ominaisuuksiin, mitä Stubbkin siellä listasi, että suomalaiset on sisukkaita ja sivistyneitä ja niin edespäin. Eli jotain on sielläkin pysyvää kaiken sen kansallisen muutoksen keskellä. Mitä Risto Uimonen sanot tästä yleisestä sävystä puheissa? Joo, nehän oli hyvin samansisältöisiä kaikki nämä sävyt, ja mä haluaisin nostaa yhden kuriositeetin esiin, että mä olen kuunnellut vuosikymmeniä näitä eduskunnassa tämmöisissä yhteyksissä pidettyjä puheita, niin puhemies Halla-aho piti hyvin persoonallisen puheenvuoron, jossa hän jopa kiitti tasavallan presidentin puolisoa Jenni Haukiota. Mä en ole kuullut, korjakkaa jos on väärässä, että koskaan olisi tätä tapahtunut. Mutta tämä on semmoinen kuriositeetti, jonka mä nostin esiin, että hän näköjään, kun hän on siis toinen protokollassa presidentin jälkeen, niin hän käyttää tätä tilaisuutta hyväksi ja sitten niin kuin myös tuo näitä omia ajatuksia esiin. Mutta tuohon, mitä Johanna sanoi tuosta Niinistön puheesta, jossa hän puhuu tästä ihmismielestä, niin minusta se oli aika niin kuin sinänsä yllättävää se, että kuinka voimakkaasti hän nosti tämän esiin. Mutta siihen sisältyi tähän ihmismieleen se, että ihmisellä on nämä hirveät sotakoneet ja teknologia käytössä, mutta hän sitten niitä käyttää niin kuin hyväksi väärällä tavalla, mutta siihen sisältyi se toivon sanoma, eli tämä henkilökohtainen diplomatia, jota Niinistö on tässä harrastanut koko uransa aikana. Hänellähän on siis kerta kaikkiaan niin kuin poikkeuksellisen läheiset suhteet niin kuin maailman keskeisiin johtajiin ja Euroopan keskeisiin johtajiin. Niin, hän kertoi, että diplomatia on yksilön laji, mutta Suomi on joukkuetoimija. Ja tätähän myös niin kuin on aina korostettu tätä, että Suomen pitää niin kuin huolehtia omista asioista, mutta tässä tapauksessa hän kyllä toi tämän sillä mun mielestä jännällä ja poikkeuksellisella tavalla ja velvoittavalla tavalla esiin, mutta jos mennään Stubbiin, niin hänellähän on jo valmiiksi henkilökohtaiset suhteet erinomaiset moniin tahoihin, että siitä on hyvä jatkaa. Niin, oliko täältä Niinistön puheesta haisteltavissa jotain neuvoja mahdollisesti seuraajalleen?
Joo, itse oli havaitsemani niin ainakin yhden evästyksen sen diplomaattiseen tyyliin liittyen. Että Suomi on ulkopoliittiselta profiililtaan ollut maa, joka ei ehkä ole kaikkein äänekkäin, toimii maltillisesti, ehkä hiukan kulissien takana. Ja tähän Niinistö hän viittasi. Hän puhui itse asiassa siitä eilen tiedotustilaisuudessaan. Ja tässä varmaan oli pieni evästys Stubbin suuntaan, johon Stubb kyllä myös vastasi. Että hän taisi sanoa siinä ruotsiksi, että kärsivällisyys on hyvä ja maltti on valttia. Ja tässä hän asemoituu sitten tähän traditioon, vaikka toki tiedetään, että tyylillisesti väistynyt presidentti Niinistö on erilainen kuin nyt tasavallan Stubb, että heillä on eroja, mutta voi olla, että se presidenttiys ja se instituutio hiukan tasapäistää ja voi olla, että Stubbkin on ehkä tyyliltään sitten aiempaa hiukan harkitsevampi tai hiukan muodollisempi, ehkä vähemmän moderni, mitä hän aiemmissa toimissa on ollut. Niinistö tosiaan viittasi tähän, mihin aikaisemminkin, siis eilisessä tiedotustilaisuudessa, kun hän sanoi, että on olemassa kahdenlaisia johtajia. On niitä johtajia, jotka puhuvat paljon ja ovat äänekkäitä ja tuovat esiin näkemyksiään. Ja sitten on niitä johtajia, jotka toimivat ehkä enemmän siellä kulisseissa, vähän vähäeleisemmin. Ja hän sanoi, että hän kuuluu näihin jälkimmäisiin johtajiin. Ja tässä tosiaan viitattiin uudelleen tähän, että ehkä hän ajattelee, että se johtaja ruumiillistaa myös sitä koko valtiota, että Suomen pitäisi tuolla kansainvälisellä kentillä nimenomaan toimia ehkä vähän eleisemmin, ehkä vähemmän saarnaavalla tavalla. Hän on tähänkin viitannut aikaisemmissa puheissaan. Ja kyllähän Stubb selkeästi, hän myös on omaksunut tämän tavan ajatella Suomen roolia. Ja hän viittasi vaikkapa tähän rauhanvälitykseen siinä omassa puheessaan. Kiitos, jatketaan ihan hetken kuluttua. Näin presidentit poistuvat eduskunnasta. Varapuhemiehet Paula Risikko ja Tarja Filatov heitä johtavat portaikkoa alas. He tulevat tuohon eduskunnan pääaulaan marmoriportaikosta ja sen jälkeen astuvat eduskunnan ulkoportaat alas. Ja tällä kertaa tasavallan presidentti Alexander Stubb tarkastaa kunniakomppanian. Otetaan Kimmo lyhyesti kiinni tuohon Stubbin puheeseen tässäkin ja sitten ollaan tarkkana kunniakomppanian tarkastuksen osalta. Stubb toi esiin tämän arvopohjaisen realisminsa, mutta mitä se oikein on sitten ulkopolitiikassa? No varmasti se jää osittain nähtäväksi siis hänen kaudellaan, mutta näkisin siinä tämmöisen historiallisen ajatuksen ja jatkumon siitä, että pyritään edistämään niitä Suomelle tärkeitä asioita pikemminkin sitten vaikuttamalla ja sitoutumalla tiettyihin arvoihin. Ja sitten toisaalta tämä länsisuhde, mikä tässä nousi esille. Eli se, että me olemme sitoutuneet hyvin vahvasti ja pitkällä kaarella tähän läntiseen arvoyhteisöön. Ja tämän yhteisön niin kuin edeksi toimiminen on se, joka hänenkin kauttaan ainakin tämän puheen perusteella tulisi ohjaamaan. Historiallisia kuvia. Uusi tasavallan presidentti astelee eduskunnan portaita alas. Rinnallaan presidentti, joka johti viimeiset 12 vuotta Suomea. Kunniakomppanian tarkastus. Herra tasavallan presidentti, Kaartin jääkäryhmäntin kunniakomppania ja Kaartin soittokunta asetettu ylipäällikön tarkastusta varten.
Hyvää päivää, kunniakomppania. Hyvää päivää, herra tasavallan presidentti! Näin presidentit poistuvat ja vilkutus yleisölle. Ensimmäinen adjutantti nyt tasavallan presidentti Alexander Stubbin palveluksessa avaa oven uudelle tasavallan presidentille ja matka presidentin linnaa kohti alkaa. Ja sanottakoon yksi huomio vielä tuosta kunniakomppanian tarkastuksesta, kun Niinistön tarkastuksen kohdalla totesin, että presidentti tervehtii kaartin jääkärirykmentin lippua, niin Kimmo Elo hyvin tuosta vierestä sanoi, että tässä myös lippu tervehti presidenttiä, eli sotilaiden uskollisuus presidentille tuli tässä symbolisesti esiin. Kyllä, juuri näin, että tämähän luovutetaan ja sinetöidään tämä ylipäällikkyyden vaihtuminen myöskin. Kyllä. Näin juhlallisuudet eduskunnassa ovat ohi ja nyt siirrytään kohti linnaa. Kimmo Elo, otetaan hieman kiinni noista puheista. Samalla näemme ihmisiä, jotka ovat olleet tätä juhlavaa tilaisuutta todistamassa tuolla Helsingin keskustassa. Stubb sanoi, että hän tasavallan presidenttinä johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa ilman taukoa, jota presidentti Sauli Niinistö on siinä pitänyt. Mitä tämä tarkoittaa? No kyllä mä näkisin, että tässä nimenomaan jollakin tavoin halutaan nyt korostaa sitä, että Suomi on kuitenkin ensisijaisesti parlamentaarinen demokratia ja tässä suhteessa nimenomaan tämä presidentin yhteistoiminta valtioneuvoston kanssa korostuu meillä. Ja hän ei halunnut tässä ilmeisesti miettää minkälaista epäselvyyttä siitä, että hän tulee toimimaan parlamentarismin vahvistamiseksi Suomessa. Hän toi tämän esille muutenkin puheessaan sitoutumisen demokratian, oikeusvaltion, parlamentarismiin. Kyllä. Ja nyt kunniakomppania poistuu eduskunnan edustalta ja tässä kohtaa, kun odotamme linnan juhlallisuuksia alkavaksi, niin kuunnellaan analysointia Sanna Savikon sohvilta. Niin, jatketaan Stubbin puheesta vielä. Johanna Vuorenmaa, Risto Uimonen ja Matti Pesu. Maailman ajasta johtuen totta kai myös oli paljon puhetta vallan uudelleenjaosta, uudesta maailmanjärjestyksestä. Nämä olivat muun muassa sellaisia asioita, mitkä nousivat Stubbilla puheessa esille. Hän myös muistutti tästä arvopohjaisesta realismista. Mitä tästä puheesta voi vetää yhteen? Millainen meidän uusi tasavallan presidentti on ulkopolitiikan johtajana yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa? Joo, tässähän ei tullut näissä puheissa mitään yllätyksiä esiin, että tämä arvopohjainen realismi, joka mainitsit, niin se on sieltä suoraan sieltä Stubbin kampanjapuheesta. Ja hän sitoutui yhteistyöhön eduskunnan kanssa samalla tavalla kuin Niinistö on sitä harjoittanut, eikä tuonut uusia avauksia. Sen sijaan hänen puheessaan mä kyllä kiinnitin huomiota siihen, että hän puhuu voimakkaasti tästä sotaretoriikasta, joka hallitsee tätä meidän aikaamme. Ja siinä yhteydessä hän otti sitten minusta kovan kannan, kun hän sanoi, että ensin, että presidentin päätehtävä on turvata rauha, eli Suomelle rauha, suomalaisille rauha. Mutta sitten hän sanoi, että tiukan paikan tullen minä olen valmis tekemään myös kovia päätöksiä. Ja tämä oli minun mielestä aika merkittävä tai erittäin merkittävä kannanotto siihen nähden, että hän aikoo olla luja presidentti, niin kuin Niinistökin on ollut. Että mä olen jossakin kirjoituksissani kuvannut tätä Niinistön lujuutta suhteessa Venäjään sanomalla, että tämä on Niinistön lujuusoppia. Tässä tulee nyt näköjään sitten Stubbin oma lujuusoppi. Tartun tuohon, mitä Risto Uimonen sanoi, että Stubbin nimenomaan tämä kommentti muistutti hänen tehtävänsä ja toisaalta turvallisuuspolitiikan panoksista viime kädessä valtiollinen selviytyminen. Se, että mihin itse kiinnitin huomiota, niin Stubbhan on lännen mies. Sitä ei voi kiistää, mutta ei tässä nyt aikaan tätä NATO-jäsenyyttä Suomen uutta tai mukautunutta asemaa mitenkään erityisen paljon hehkutettu, ei hehkutettu oikeastaan lainkaan. Että hän keskittyi aika paljon
just niin kuin tässä edellä todettiin, niin näihin teemoihin, joita hän jo kampanjassa toi esille, ja yllättävän paljon liikuttiin sillä globaalilla tasolla. Ja tässäkin niin hän viittasi Suomen ulkopolitiikan käytännönläheiseen perinteeseen, että keskustellaan myös niiden toimijoiden kanssa, jotka ei Suomen kanssa ole samaa mieltä. Ja tässä tapauksessa niin Stubb on aika, voisi sanoa, taustastaan huolimatta niin perinteinen presidentti, ainakin jos näistä niin puheesta päätellen. Kiinnittäisin huomioon myös siihen, että silloin kampanja-aikanahan me kuulimme, kun Stubb kertoi, että hänen ulkopoliittinen linjansa on tämä arvopohjainen realismi. Ja nyt tässä puheessa sanottiin, että Suomen ulkopoliittinen linja on arvopohjainen realismi. Eli tässä hyvin huomaa sen, että miten sieltä ehdokasajan puheilta siirrytään sit siihen presidenttiajan puheisiin. Eli nyt voidaan ajatella, että se Niinistön aktiivinen vakauspolitiikka, joka määritti sitä hänen kauttaan aina sinne voisi sanoa Venäjän hyökkäyssotaan saakka ja millä tavalla hän pyrki sanottamaan Suomen ulkopolitiikkaa, niin nyt siirrytään sitten Stubbin aikaan ja tähän arvopohjaiseen realismiin, joka edelleen varmaan kansalaisille on aika epäselvä käsite. Ja sitten vielä nostaisin esiin tämän, millä tavalla Stubb viittasi siihen useisiin edeltäjiinsä, eli ei pelkästään Niinistöön, vaan hän mainitsi Halosen siellä ja hän mainitsi myös Ahtisaaren, eli hän halusi selkeästi tuoda tätä jatkuvuutta, osoittaa arvostuksensa ja osoittaa sen, että hän ammentaa oppeja sieltä aikaisemmilta presidenteiltä. Katsotaan nyt tapahtumia tuolta. Näin olemme presidentinlinnan edustalla. Presidentit ja heidän puolisonsa ovat saapuneet presidentin linnaan. Uuden presidentin tervehdys yleisölle ja puoliso Susan Ines Stubb saapuu hänen rinnalleen ja näin muodostelma muuttuu presidenttien johdolla punaista mattoa pitkin sisään. Linnassa on nyt uusi isäntä. Ja juhlallisuudet jatkuvat presidentin linnassa ja seuraamme niitä tässä lähetyksessä vielä useamman tunnin ajan. Punaiset matot tuolta kadulta aina linnaan asti. Kimmo Elo, vielä tässä kohtaa, ennen kuin kuulemme uusia puheita, niin otetaan kiinni näistä eduskunnassa kuuluista puheista. Tuossa puhuttiin tästä arvopohjaisesta realismista ja sitten siitä yhteistoiminnasta jo, mutta mitä muuta nostaisit esiin uuden presidentin puheesta? No jos mä aloitan kuitenkin siellä Niinistön puheella, jos mä näin tavallaan semmoisia tiettyjä ehkä nostoja, mitä hän toivoisi seuraajansa painottavan ja nousi tämä ainakin omin korvin tämä eurooppalaisen turvallisuusjärjestyksen muutos ja sitten se, että nyt tarvitaan jonkinlainen uusi turvallisuusjärjestys ja näkisin, että tässä niin kuin oli yksi tällainen selkeä viesti ja ehkä tuossa noihin aiempiin kommentteihin Stubbin osalta, niin kyllä mua kiinnitti huomioon se, että kyllä tässä niin kuin aika vahvasti nostettiin kuitenkin esille tämä NATO-jäsenyyden merkitys tämmöisenä jonkinlaisena sinettinä ikään kuin suomalaisen arvoyhteisön muutokselle tässä ulkopolitiikassa. Ja tämä pitää varmasti paikkansa siinä suhteessa, että jos me katsotaan tätä turvallisuuspolitiikkaa ja puolustuspolitiikkaa, ja tässä me sitoudumme myöskin osaltamme sitten olemaan mukana, mutta EU-jäsenyys oli kuitenkin se ensimmäinen merkittävä muutos. Kyllä. Ja nyt odotamme presidenttipareja tuonne linnan parvekkeelle. Näitte kuinka kauppatorille tai sen tuohon päätyyn oli kertynyt yleisöä seuraamaan tätä tapahtumaa. Tässä on nyt sellainen ripaus monarkiaa tasavallassa. Tavallaan kyllä, että siinä tavallaan alamaisia tervehditään, näinhän tämä perinteisesti on. Toki myöskin se, että osoitetaan arvostusta kansalle, eli tullaan kansan nähtäväksi ja tervehditään kansaa, jolloin myöskin hallitsijat viestittävät. Tämähän on myöskin valtiovierailulla monesti tapana, että järjestetään jonkinlainen tervehdys paikalle tulleille ihmisille. Kas näin.
Kiitos Sauli, kiitos Jenni, huudot ainakin kuuluivat. Yleisöä Kauppatorilla ja tässä vaadittiin tulitaukoa nyt ja viitataan todennäköisesti Gazan, Palestiinan ja Israelin tilanteeseen. En ole kellottanut sekuntikellolla, mutta sanoisin, että Stubb ja Niinistö viihtyvät tuolla parvekkeella nyt pidempään kuin 12 vuotta sitten Niinistö ja Halonen. No kyllä tältä vaikuttaa. Ja selvästi vaikuttaa myös, että paikalle tulleet ihmiset selvästi haluavat myös kiittää ja onnitella. Kyllä. Näin, ja tuossa näemme presidentin arvomerkit, eli hän on Suomen kaikkien 3 virallisen ritarikunnan suurmestari ja kantaa näiden ritarikuntien suurristejä. Ja sitten siinä oli tämä keltainen nauha muun muassa Vapauden ristin suurristin osalta. Ja sitten myös presidenttien puolisoilla on arvomerkkejä Suomen valkoisen ruusun suurristit sinisessä nauhassa. Ja tämä on uusi tapa, vasta Tellervo Koivisto sai tämän sinisen nauhan ja suurristin toisella kaudella 88. Mauno Koivisto aloitti uuden perinteen ja myönsi Tellervo Koivistolle ensimmäistä kertaa Suomen valkoisen ruusun suurristin. Presidenttien puolisoista heidän asemansa on jollakin tavalla kimailu harmaalla alueella. Ei palkkaa, ei korvausta, mutta hyvä olisi edustaa Suomea. Kyllä tässä tämä instituutio korostuu, että instituutiolla ei niin sanotusti ole puolisoa, vaan ajatellaan, että se kuka sitä hoitaa, niin hän on kokonaisuutena se. Ja silloin puoliso on tässä tehtävässä tavallaan niin kuin mukana ilman, että hän erikseen korostuu. Hyvä. Yleisöä presidentinlinnan läheisyydessä. Näissä tunnelmissa vallanvaihdos on edennyt. Siinä nähtiin äsken odotettu hetki, kun presidentit puolisoineen tervehtivät kansaa presidentinlinnan parvekkeelta. Millainen tunnelma tuolla paikan päällä on? Presidentinlinnan edustalla on toimittajamme Otso Karhu. Täällä presidentinlinnalla Kauppatorilla aika paljon yleisöä on jo saapunut paikalle ja nyt osa poistuu. 500 ihmistä Helsingin poliisi arvioi aikaisemmin, että ainakin paikalla on, ellei enemmän. Kysytään hieman tunnelmia. Minkä takia te saavuitte tänne tänään? Tämä on yksi hienoimpia kansakunnan päiviä, niin kuin tästä isosta yleisömäärästä johtuen niin kuin näyttää, että me kaikki olimme täällä todistamassa tätä 13 presidentin virkaan astujaista. Sama juttu. Teimme töitä tuolla Ison Omenan Stubbilassa tämä porukka tässä ja olemme erittäin iloisia, että Suomi on saanut ajalleen taas oikean presidentin. Mikä tästä tapahtumasta jää teille erityisesti mieleen? Erityisesti jää mieleen 12 vuotta on, kun Sauli valittiin ja Saulista on vaan hyviä kokemuksia, muistoja ja nyt oletamme niin, että saimme taas hienon uuden presidentin. Sama juttu joo, kyllä. Uskomme, että Alex kansainvälisenä kielitaitoisena hoitaa hyvin Saulin saappaat. Hieman tarkemmin siitä, minkälaisen presidentin Suomi nyt saa. Suomi saa varmasti hyvän presidentin ulkopolitiikkaa johtamaan. Ja se on meille nyt todella tärkeää, koska elämme tässä tilanteessa, missä nyt olemme. Ja toisaalta myös sitten, että me kansana voimme luottaa häneen ja tähän presidenttiinstituutioon jatkossakin.
Joo, Alex on erittäin kokenut kansainvälinen presidentti meillä on nyt tällä hetkellä ja hänen taustaa ajatellen, niin Suomi saa todella kaverin, joka osaa hoitaa nämä hommat myöskin eteenpäin. Hienoa, ja otetaan hieman lippujen heilutusta tähän väliin ja siirrytään toiseen suuntaan. Oliko teille itsestään selvää, että saavutte tänään tähän tapahtumaan vai tulitteko hetken mielijohteesta? No, tämä tuli semmoinen, kun Taija ystävä tuli Turusta ja mä ajattelin, että tämä on ehdottomasti niin kuin tämän päivän päätapahtuma meillä. Ja sitten kutsuin Eevan tuolta Järvenpäästä mukaan ja sitten mä ajattelin, että no nyt tullaan tähän ja sitten katsotaan mitä tämän jälkeen. Niin tämä oli semmoinen ainutlaatuinen juttu. Mä tulin lyhyellä varoituksella, mutta kiinnosti kovasti nähdä uusi presidentti ja myös Sauli ja toisaalta kun meillä ei ole näitä kuninkaallisia, niin mun mielestä tässä oli sellaista kuninkaallista tunnelmaa, kun he heilutti tuolla, vilkuttivat. Joo, kyllä, ja lippujakin on täällä heilutettu. Kuvakaa yleisesti, minkälainen tämä tunnelma on teidän mielestänne ollut näiden useiden satojen ihmisten kanssa? No tietysti suomalaisittain semmoinen rauhallinen ja kunnioittava ja semmoinen vaatimaton, mutta semmoinen meidän luonteen mukainen. Ja selvästikin Saulia kiitettiin kovasti ja Aleksia toivotettiin tervetulleeksi. Eli ihan mukava tilaisuus. Presidentin tehtävät, nehän painottuvat ulkopolitiikkaan, mutta hän on samalla myös arvojohtaja. Mikä on teidän mielestänne tärkeä viesti, mikä Stubbin pitää lähettää Suomen kansalaisille? No tietysti ottaa kantaa, kun on tämmöisiä koko kansaa kuohuttavia asioita ja herättää keskustelua, että se on semmoinen, että siitä jatkaa. Mun mielestä presidentin pitää olla yhdistävä tekijä ja saada suomalaiset yhteen ja niin kuin, meillä on yhteinen tulevaisuus ja näin. No minkä neuvon lähettäisitte presidentti Stubbille, että hän osaa toimia tehtävässään oikein? Mikä on se vinkki? Mun mielestä ehkä se, mitä Saulilla on ollut se, että hän kuuntelee. Hän niin kuin keskustelee niin kuin ennen kuin hän tulee julkiasioiden kanssa, niin se on semmoinen, se kuuntelu on tärkeää ennen kuin sitten laukoo omia mielipiteitä. Ja Aleksilla tietysti on vahva tämä ulkomaan kokemus ja tällainen, niin keep on going, Alex. Presidentti Niinistö, hän on ollut erittäin pidetty Suomessa. Mitä Stubbin pitää nyt erityisesti ottaa neuvosta vaaria Niinistöltä? Mitä Stubbin pitää oppia Niinistöltä? Tietysti toisen saappaisiin on vaikea astua ja hänen tietysti lähtee sitä omaa linjaa vetämään, mutta mä luulen, että Saulilla on ollut se vahvuus, että hän on niin kuin rauhallisesti ja miettien asioita, niin vie nyt sitten niitä asioita myös eteenpäin. Että hän on miettinyt paljon ennen. Aleksin pitää ottaa huomioon myös koko Suomi, ei pelkästään täällä pääkaupunkiseudussa, vaan että kaikki tuntee, että hän on koko maan presidentti. Tämmöiset tunnelmat siis presidentin linnalla. Kiitos sinne. Ja tervetuloa keskusteluun mukaan myös historioitsija, tutkijatohtori Kati Katajista. Niin tuossa tosiaan yksi varmasti mieleenpainuva hetki nähtiin. Kansa pääsi siis nyt katsomaan, kun presidentit vilkuttavat parvekkeelta. Kyllä, tässähän oli Niinistö tässä puheessa viittasi tähän kansan kosketukseen. Hän on ehkä tällaisen runollisen tavan löytänyt, mihin hän viittasi myös eilen tiedotustilaisuudessa. Se on liikuttanut, se on tuonut hänelle voimaa, vastuuta. Ja tässä nähdään hyvin konkreettisella tavalla se, että kun parvekkeelta tullaan esiin ja tullaan ikään kuin kosketuksiin kansan kanssa, niin se sillä tavalla tuo siihen Niinistön viestiin sen sellaisen konkreettisen muodon. Ja hän Stubbille antoi evästyksenä, että se tulee olemaan sellainen, joka hän sanoi, että se on unohtumaton. Ja tässä Stubb pääsi nyt ikään kuin presidenttinä ensimmäistä kertaa tähän kansan kosketuksen äärelle. Ja kerrottakoon, tuossa äsken kuvassakin näkyy, tasavallan presidentti Alexander Stubbin onnittelukirja on avattu. Se on perjantaina päävartiostossa, lauantaina presidentin linnassa. Sinne kansalaiset voivat jättää terveisensä ja ensimmäiset ovat sinne jo päässeet kirjoittamaan onnittelunsa. Mikä merkitys tällaisella traditiolla on? Kyllä se osoittaa sitä, että kansa pääsee osaksi mukaan tätä
juhlallista virkaan astujaistilaisuutta. Niin kuin tämä parvekkeella vilkuttaminenkin, niin tämä allekirjoittaminen tähän kirjaan niin osoittaa, että Suomi on tasavalta, demokratia, kansa saa olla mukana, jos tahtoo näissä tilaisuuksissa. Symbolisesti hyvin arvokastakin, kun pääsee presidentin linnan sisälle ja muuta, niin osoittaa sitä, että kansaa kunnioitetaan. Tässä päivän aikana mukana ovat myös presidenttien puolisot, tohtori Jenni Hauki ja rouva Susanne Instup. Mitä tiedetään esimerkiksi tohtori Jenni Haukion tulevaisuudesta ja mikä hänen merkityksensä on ollut tämän 12 vuoden ajalta? No Jenni Hauki ei ainakaan mun tiedon mukaan vielä ilmoittautunut, että mitä hän aikoo jatkossa tehdä, mutta kyllä häntä on kiitetty tästä presidentin puolison epävirallisen tehtävän hoitamisesta. Hän on edustanut Suomea ja on nostanut suomalaista kulttuuria esiin, kirjallisuutta. Että kyllä se on merkittävä tekijä Suomen imakon kannalta, diplomatian kannalta. Ja nyt sitten rouva Susanne Instup on ensimmäinen tasavallan presidentin puoliso, jolla on kansainvälinen tausta. Hän on syntyjään Iso-Britanniasta. Millaisen lisän tämä voi tuoda? Jos ajatellaan Jenni Haukiota, niin hän omalla tavallaan toimia, tuki aika lailla täydensi Sauli Niinistön presidenttiyttä. Ehkä näin nyt käy sitten Alexander Stubbin kohdalla. Stubbhan on tausta hyvin kansainvälinen ja nyt sitten on ei suomalainen puoliso, tai on jo Suomen kansalainen, mutta on alun perin muualta. Ja siinä tällä tavalla ehkä tukee tätä Stubbin kansainvälistä profiilia myös. Mutta nähtäväksi jää, tässä on hyvin, hyvin paljon liikkumatilaa puolisolle, että hän voi valita omia prioriteettejaan, joita sitten tuoda esille. Niin, mitä tiedetään Susanne Instupin mahdollisuuksista nyt presidentin puolisona? Kyllähän hänellä on todella paljon mahdollisuutta muokata sitä omaa roolia, minkä hän aikoo siinä ottaa. Ja hän on jo ilmoittanutkin jo kiinnostuksen kohteitaan, kuinka hän haluaisi musiikin ja urheilun avulla yhdistää kansaa. Ja hyvin tällainen perinteinen rooli siinä mielessä, että haluaa antaa tukensa presidentille ja haluaa edistää sitä Suomi-kuvaa. Susanne Instup on korostanut sitä, että kuinka hän haluaa korostaa, miten hyvä maa Suomi on. Hän haluaa kertoa sitä viestiä ulkomaille ja hän on kyllä varmasti erittäin hyvä viestinviejä ulkomaille tästä Suomi-kuvasta, koska on niin kansainvälinen ja loistava kielitaito ja kaikki edellytykset viedä sitä hyvää Suomi-kuvaa ulkomaille. Niin hän tarjoaa myös kansalaisille vähän erilaisen vinkkelin tai linssin, jonka läpi tarkastella Suomea ja suomalaisuutta, Suomi-kuvaa. Eli se, kun hän sanottaa sitä, että mitä Suomi hänelle merkitsee, niin se tarjoaa myös kansalaisille jonkunlaisen kuvan siitä, että miltä Suomi näyttäytyy ihmisen näkökulmasta, joka ei ole täällä syntynyt. Tähän voisi lisätä vielä sen, että maahanmuuttajana se tuo myös meidän yhteiskuntaan sellaista arvoa, että maahanmuuttopolitiikkahan on hyvin, voisi sanoa, herättää poliittisia intohimoja. Se on politisoitunut Suomessa ollut jo pidemmän aikaa. Ja tässä mielessä se, että meillä on näkyvillä paikoilla maahanmuuttajataustaisia ihmisiä, niin sillä voi olla ihan myönteinen vaikutus ihmisten mielipiteisiin, käsityksiin siitä, että mitä maahanmuutto merkitsee suomalaiselle yhteiskunnalle ja miten se voi tuoda meille sellaisia etuja, joita me tarvitaan Suomessa. No sitten jos vähän vertaillaan väistynyttä ja uutta tasavallan presidenttiä, niin mitä eroja te heistä nostaisitte esiin? Ainakin he ovat eri sukupolven edustajia. Se lienee ainakin ilmeinen. Kyllä, eri sukupolven edustajia ja heidän poliittinen taustansa on aika erilainen. Silloin kun Niinistö tuli presidentiksi, hänen poliittinen tausta oli vahvasti talouspolitiikan saralla. Et me tunnettiin hänet hyvin vahvasti valtiovarainministerin ajoilta ja puhemiehen ajoilta nimenomaan talouteen orientoituneena poliitikkona. Sitten taas Stubbilla hänellä on vahvasti nimenomaan tämä ulkopoliittinen tausta, mikä tietenkin presidentin tehtävän hoidon kannalta se tarjoaa siihen aika valmiit edellytykset. Eli hänen poliittinen profiilinsa on ollut ihan sen koko poliittisen uran aikana profiloitunut nimenomaan näissä kysymyksissä. Myös se, että millä tavalla he tulivat politiikkaan alun perin. Stubb tuli sieltä EU-kentiltä ja sieltä virkakunnan puolelta. Hänellä on vahva akateeminen tausta, hän on väitellyt tohtoriksi, kun taas sitten Niinistö tuli sieltä ehkä voisi sanoa perinteisempää politiikan polkua, eli hän oli ollut pidempään politiikassa. Sitten sellainen ero, mikä liittyy ihan tähän
tilanteeseen on tietenkin se, että Stubb oli kokoomuksen ehdokas, kun taas sitten tässä toisella kierroksella, tai toisella kerralla Niinistö oli valitsijayhdistyksen ehdokkaana. Sillä tuskin on vaikutusta siihen, että miten heitä tulkitaan tai millä tavalla he toimivat presidenttinä, mutta kuitenkin se puoluekoneisto oli vahvemmin tässä Stubbin tässä vaalikampanjassa mukana. Tässä maassa nähdään useita erilaisia eroja ulkopoliittisesti, niin Stubb ja Niinistö on kokoomuksen sisäisessä jaossa niin edustanut erityyppisiä tulkintoja. Et Niinistö on ankkuroitu sinne ehkä paasikiviläiseen, vähän varovaisempaan, realistiseen traditioon. Stubb on sitten taas länsimielisen, liberaalimman maailman kannattaja. Ja tässä voi nähdä jotain eroa. Heillä on myös poliittisella tyyliltään erilaisen. Niinistö on aika perinteinen edustaa perinteistä suomalaista valtiomiestyyppiä. Stubb on taas venyttänyt aikanaan näitä eri poliittisten toimien rajoja. Ja sitten ehkä kolmas on se ammatilliset erot, mihin Johanna tässä osittain viittasi. Niinistö on juristitaustainen ja se on hänen työssään ja kielenkäytössään ehkä maailmankuvassa näkynyt. Stubb on taas yhteiskuntatieteilijä ja taustaan yhteiskuntatieteessä se tapa hahmottaa maailmaa on sitten erilainen. Eli kyllä tämä väistämättä tulee näkymään ja oikeastaan näkyy joku seurasi näiden puheita, niin oli ne eri tavalla rakennettu ja kielenkäyttö oli erilaista ja näin. Kyllä, selkeästi eri sukupolveja poliitikkoina. Että Niinistö kuuluu niihin, jotka veivät Suomen aikanaan Euroopan unioniin ja Stubb on sitten oman uransa tehnyt nimenomaan sinä aikana, kun Suomi on ollut osa Eurooppaa ja Euroopan unionia. Ja tyyli myös on erilainen, että Niinistö on ollut tosiaan, kun tässä todettiin, niin juristin tarkka, huolellinen ja hillitympi tässä ilmaisussaan, osin vähän kryptinenkin. Ehkä hänen ilmaisumuotonsa on ollut, että Stubb on ollut tavallaan suorasanaisempi, helpommin ymmärrettävissä hänen viestinsä, että hän on niin kuin selkeämmin ilmaissut ja ehkä vähän rennompaan tyyliinkin nämä asiansa. Niin, nimenomaan tämä tyyli on usein sellainen, mikä nostetaan esille, kun vertaillaan Alexander Stubbia ja Sauli Niinistöä. Joo, tyyli on tietenkin keskeinen osa politiikkaa ja politiikan julkisuutta. Ja tässä me nähdään kaksi aika erityylistä presidenttiä. Et siellä on, voisi ajatella, että tässä murrosajassa, tässä on paljon nyt puhuttu siitä, miten valitaan uuden ajan presidentti. Stubb itsekin viittasi tässä puheessaan siihen, että nyt on uusi aikakausi käsillä, niin voisi ajatella, että presidentti uudenlaisella presidentillisellä tyylillään myös ruumiillistaa tätä ulkopolitiikan muutosta. Et ehkä tämä aika nimenomaan se tuotti meille sellaisen tilanteen, jossa haluttiin Stubbin kaltainen presidentti, joka on paitsi vahvasti länsiorientoitunut, pitkään NATO-jäsenyyttä kannattanut, vahvasti länteen verkostoitunut, niin myös tyylillisesti lähempänä sitä, mitä me nähdään vaikkapa Yhdysvalloissa politiikassa, eli vahvat puhetaidot, vahva tällainen, voisi sanoa, ekstrovertti tapa kommunikoida ja ikään kuin se elekieli, kun taas Suomen poliittiseen kulttuuriin liittyy usein sellainen vähäeleisempi, ehkä sellainen tähän kryptisyys, minkä mainitsit, niin se on ollut paitsi Niinistöllä, niin myös esimerkiksi Koivistolla hänet muistetaan, että hänellä oli sellaisia aika vaikeaselkoisia tapoja puhua ja hän itsekin harmistui siitä, että niitä aina jouduttiin tulkitsemaan hänen puheitaan. Tosiaan turvallisuustilanne ja maailmantilanne on aika lailla erilainen kuin 6 vuotta sitten, saati sitten 12 vuotta sitten, kun Niinistö ensimmäisen presidenttikautensa aloitti. Tällä kertaa sellaista etsikkoaikaa ei juurikaan Stubbilla ole. Millainen tehtävä on ottaa nyt tällaisessa tilanteessa haltuun? On se vastuullista, totta kai. Niinistöllä oli ehkä siinä se ensimmäiset 2 vuotta vähän haettiin sitä ulkopoliittista roolia ja sitten tuli Krim ja siitä se lähti raiteille ja oikeastaan niin kuin samalla raiteella tietyllä tavalla Stubb jatkaa, että siinä on niin kuin asiat Venäjän kanssa ja Euroopan turvallisuudessa mennyt huonoon suuntaan. Ja Stubb joutuu nyt presidenttinä niin yhtäältä reagoimaan nopeisiin
tapahtumiin, jotka kumpuaa tästä jännitteisestä turvallisuustilanteesta ja samalla pitkäjänteisesti miettiä, että miten Suomen asema tässä niin kuin tiukassa maailmanajassa turvataan, että joudutaan pelaamaan vähän niin kuin lyhyttä peliä ja pitkää peliä. Ja se alkaa varmaan, niin kuin, kun tämän päivän juhlaisuudet on ohi, niin varmaan niin kuin, vaikka huomenna viikonloppu onkin, niin varmaan pikkuhiljaa käydään töihin. Kyllä, siis todella voisi sanoa, että vaikeaseen poliittiseen tilanteeseen Stubb joutuu tässä maailman ajassa. Se ei liity pelkästään ulko- ja turvallisuuspolitiikan jännitteisiin. Meillä on valtavan konfliktiherkkä tilanne täällä Itämeren alueella, mutta se liittyy myös muihin kriiseihin, joita me nähdään tällä hetkellä. Ilmastokriisi, ympäristökriisi, ne on ollut vahvasti myös Niinistön agendalla hänen presidenttikautenaan. Sen lisäksi myös sisäisesti. Sehän ei ole tietenkään, se ei ole presidentin valtaoikeuksien piirissä, että mitä tapahtuu sisäpolitiikassa, mutta se tulee nimenomaan sieltä arvojohtajuuden tai tällaisen tietynlaisen valtakunnan keskeisen poliittisen vallankäyttäjän roolin kautta. Eli se, että meillä on tällä hetkellä aika jännitteinen tilanne, on lakkoja, on riitautunut sisäpoliittinen tilanne ja tässä tilanteessa kansalaiset haluaisivat, että presidentti ottaa jollain tavalla kantaa myös tähän kansalliseen yhtenäisyyteen. Ja kyllä voi olla, että Stubb joutuu niitäkin asioita tuomaan esiin puhetilaisuuksissaan. Kyllä, ja sehän näkyy tässä myös eduskunnassa Halla-ahon puheessa, että hän selvästi viittasi myös siihen, että odotetaan presidentiltä kannanottoa. Kiitos Kati Kataisto tähän kertaan ja vaihdetaan vierasta, siirretään näkökulmaa vielä vahvemmin sinne ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Tervetuloa Helsingin yliopiston poliittisen historian professori Juhana Aunesluoma keskusteluun. Ihan lyhykäisesti, mitkä ovat seuraavan 6 vuoden tärkeimmät tehtävät, haasteet? Tietysti tällä hetkellä on erityisen vaikea ennustaa tulevaa, mutta miten näet, Juhana Aunesluoma? No ihan ensimmäisenä on tämä integroituminen NATOon ja NATOn rakenteisiin, sen NATO-jäsenyyden erilaisten velvoitteiden ja mahdollisuuksien hyödyntäminen. Että tämä tulee olemaan tässä ihan lähiaikoina iso urakka, joka on alkanut, mutta joka kestää jonkin aikaa ennen kuin Suomi löytää sen paikkansa. Ja kun NATO itsessäkin on muutoksen tilassa, niin tämä on iso asia. Ja sitten on kysymys Venäjästä edelleen ihan samalla tavalla ajankohtainen kuin se on ollut tähän nyt viimeiset 2 vuotta. Ja se on tietysti asia, jota kun presidentti joutuu hoitamaan vähän toisella tavalla kuin tätä NATO-integraatiota yhteistyössä silloinkin valtioneuvoston kanssa, mutta Venäjä on keskeinen haaste nyt ihan varmasti. Voi olla, että useankin vuoden ajan. Niin, Venäjä-suhteet katkesivat 2022 Venäjän hyökättyä Ukrainaan. Aiemmin presidentin yksi tärkeä tehtävä oli hoitaa nimenomaan tätä Venäjä-suhdetta. Presidentti Niinistöäkin usein kuvailtiin tällaiseksi eräänlaiseksi Venäjä-kuiskaajaksi. Niin miten tämä nykytilanne muuttaa ylipäätään tätä presidentin tehtäväkenttää tuossa mielessä? Se muuttaa sitä tosi paljon. Että voidaan sanoa, että aiemmin Venäjä teki presidenteistä presidenttejä. Nyt se pitää hakea se presidenttiyden ydin jostain muualta. Kyllähän tehtäväkenttää löytyy. Stubb varmaan lähtee rakentamaan sitä tuolta niin kuin länsisuhteista, kahdenvälisistä suhteista muualta ja eiköhän sieltä synny. Toisaalta eihän Stubb Venäjää pakoon pääse eikä Suomi turvallisuuspolitiikassaan sitä meille olennaista ja Suomen asemaa ja turvallisuuspolitiikkaa jatkuvasti muovaavaa Venäjä-dilemmaa hoidetaan nyt vain toisin tavoin. Eli on pelotetta ja on puolustusta, poliittisia kontakteja ei ole. Ja tämä kyllä vaikuttaa sitten myös niin kuin Suomen suhteessa niin kuin länteen, että kyllähän se niin kuin Venäjä-suhteiden hoito on tuonut meidän presidenteille tietynlaista poliittista pääomaa, jota he on voinut sitten hyödyntää sinne niin kuin lännen suuntaan. Se näkyy ennen Venäjän hyökkäystä silloin joulukuussa 2021, kun Biden esimerkiksi oli tänne suuntaan yhteydessä ja varmaan viesti, että soita sinä nyt sinne vielä kerran, että saadaan puhuttua järkeä. Nyt tätä pääomaa ei ole. Jälleen kerran nyt, tai juuri nyt, niin Stubb joutuu vähän niin uudelleen keksimään, mikä tämän homman juju on. Niin, tietenkin kysymys Ukrainan tukemisesta on tällä hetkellä hyvin akuutti ja ajankohtainen. Niinistöhän viimeisinä tehtävinään hän oli Pariisissa, oli tapaamassa muita valtiojohtajia ja siellä Ukrainan tukeminen ja kysymys siitä, että voisiko sinne lähettää myös sitten joukkoja, niin
niin nostettiin esiin ja Stubb joutuu totta kai miettimään hyvin tarkkaan sitten yhteistyössä muun ulkopoliittisen johdon kanssa, että mikä on Suomen kanta Ukrainan tukemiseen. Ei ole tällä hetkellä näköpiirissä, että sota olisi ihan nyt lähiaikoina loppumassa ja siinä tarvitaan pitkäjänteisyyttä ja näkemyksellisyyttä. Sitten on myös kysymys Kiinan riippuvuudesta, erityisesti tämä strateginen riippuvuus, joka tällä hetkellä on Euroopassa hyvin keskeinen, voisi sanoa uhkakuva. Ja Suomella pitää olla siihen kanta ja siihen näkemys, että millä tavalla lähdetään mahdollisesti tätä riippuvuutta vähentämään. Se on mitä suurimmissa määrin ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymys. Me tiedetään hyvin se, että mitä Venäjän riippuvuus on tarkoittanut Euroopalle ja Suomelle tässä viime vuosien aikana ja miten siitä on pyritty sit hyvin nopealla aikataululla pääsemään eroon ja nyt ei haluta tehdä samoja virheitä sitten Kiinan riippuvuuden kanssa. Ja toki sitten myös tämä Euroopan turvallisuus ja sen kehittäminen erityisesti nyt kun Yhdysvalloissa on tulossa vaalit ja jos siellä Trump nousee uudelleen valtaan niin kuin on hyvin mahdollista, niin sillä on sitten heijastusvaikutuksia Euroopan turvallisuuteen ja NATOon ja Suomen pitää olla hyvin aktiivisesti miettimässä tätä Euroopan turvallisuusarkkitehtuuria niin kuin Niinistö on ollut koko kausiensa aikana. Niinistö on 12 vuoden aikana saanut hyvät kansainväliset verkostot, suhteet luotua. Mitä tästä tiedetään Alexander Stubbin lähtökohdista? Häneltäkin on kyllä puhuttu, että aikaisemman kokemuksensa puolesta hänellä on vahvat kansainväliset verkostot. Joo, kyllä se pitää paikkaansa, että Alexander Stubb on hyvin pitkään ollut mukana kansainvälisten suhteiden hoidossa eri rooleissa, asiantuntijana, poliitikkona, ministerinä, virkamiehenäkin ihan alkuvaiheessa Suomen EU-politiikan koneiston sisällä. Eli hänellä on kyllä varsin hyvät verkostot, monitasoiset verkostot ja uskon, että tämä on kyllä hyvä lähtökohta hänen presidenttikaudelleen. Ja sitten presidentillä syntyy paljon uutta, niin kuin nähtiin jo Sauli Niinistön presidenttikauden alussa, eli hänkin hyvin nopeasti sitten loi sitä omaa suhdeverkostoaan, mutta Stubbin lähtökohdat tässä ovat kyllä aika hyvät. Niin, mitä voidaan sanoa tässä vaiheessa Alexander Stubbista, millainen ulkosuhteiden hoitaja hän tasavallan presidenttinä tulee olemaan? Luulen, että hän sujahtaa aika luonnollisesti tuonne kansainvälisiin ympyröihin ja kuten Juhana Osloma sanoi, Niinistö onnistui kautensa aikana rakentamaan erittäin hyvän kontaktiverkoston. Stubbillahan on jo valmiiksi kattavat laajat kansainväliset yhteydet. Ja luulen, että hän on semmoinen päätöksentekijätyyppi ja persoona, että vaikka edustaa pientä maata, niin voi varmasti ottaa yhteyttä ja ottaakin yhteyttä kehen tahansa ja se on pienelle valtiolle hyvä. Ja voisin kuvitella, että kun Stubb lähtee rakentamaan omaa asemaansa myös suhteessa kansaan ja kansan suosioon, niin se toiminta kansainvälisellä kentällä, miten hän vaikka antaa haastatteluja isoille medioille toimii, niin voi olla tapa rakentaa suosioita tänne kotimaahankin päätetään. Ehkä nähtiin jo tuossa Münchenin turvallisuuskonferenssissa muutama viikko sitten, toki toissa viikonloppuna, kun Stubb aika luonnollisesti siellä niin puhui eri kielillä ja otti sitä kansainvälistä kenttää haltuun ja selvästi noteerattiin positiivisesti täällä kotopuolessa. Kyllä. Ehkä suhdeverkostosta voi vielä sen mainita, että Stubbilla on todella vahvat ja kiinteät verkostot täällä Euroopassa länsiliittolaisten kanssa. Mutta sitten jos tarkastellaan vaikka globaalia etelää, niin siellä Niinistöhän omalla kaudellaan pyrki vahvistamaan suhteita siihen suuntaan. Ja siellä varmasti on vielä sitä tiivistettävää sit niissä verkostoissa ja ehkä myös sen kirkastamista, että mikä on Suomen suhde näihin globaalin etelän kysymyksiin, jotka ovat koko ajan enemmän ja enemmän tulossa akuuteiksi myös Suomen ja Euroopan kannalta. Ja siinä se tarkoittaa sitä, että pitää hyvin aktiivisesti tietenkin miettiä sitä paitsi linjaa, niin myös sitä, että ovatko ne verkostot nimenomaan siellä valtiojohtajien tasolla vai halutaanko myös sit pyrkiä ehkä laajemmin ottamaan kansalaisyhteiskuntaa ja tämän tyyppisiä toimijoita sit myös mukaan siihen diplomaattiseen työhön. Ja tämä painotus tähän rauhan välitykseen, joka näkyy jo kampanjan aikana ja nyt tässä hänen kabinettinsa kokoonpanossa, niin saattaa viitata siihen, että myös muut toimijat kuin perinteiset valtiotoimijat saattaisi olla sitten fokuksessa, kun katsotaan Euroopan ja tämän transatlanttisen suhteen ulkopuolelle, että sitä voi pitää silmällä, että minkälaisia aloitteita tai liikkeitä sitten presidentti sillä puolella tekee.
jos tarkastellaan nimenomaan tätä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, niin mitä uskotte, että Alexander Stubb tulee siellä painottamaan tai nostamaan erityisesti? No, hän on hyvin voimakkaasti puhunut tästä vahvasta puolustuksesta ja NATO-Suomesta. Sehän kuuluu hänen retoriikkaansa. Että kyllä se on tällä hetkellä pinnalla on se Suomen alueen turvaaminen ja koko tämän NATO-järjestelmän toiminnan tehostaminen ja se uskottavuuden lisääminen. Ja siihen lisääntyy sitten kysymys Yhdysvalloista. Että miten nyt toimitaan Yhdysvaltojen kanssa, koska siihen sisältyy epävarmuutta. Yhdysvaltojen sitoutuminen NATOon on vahvaa, mutta siellä on kuitenkin Yhdysvaltojen sisälle syntynyt voimakas poliittinen isolationistinen mielipide, jota Trump edustaa, ja presidentti pääsee kyllä tähän yhtälöön mukaan, jossa sitten Yhdysvallatkin vähän kipuilee ja etsii omaa suuntaansa, ja tässä on kyllä haastetta kerrakseen. Kiitos, jatketaan myöhemmin. Näin siirrymme presidentin linnan peilisaliin, jossa diplomaatit odottavat väistyneen tasavallan presidentin Sauli Niinistön tapaamista. Tuossa protokollapäällikkö Mika Koskinen oven edustalla seisoo ja tekee järjestelyjä tuolla. Siellä näkyy myös tuossa vasemmalla Hiski Haukkala, Sauli Niinistön kabinetin kabinettipäällikkö ja presidentin kanslian entinen kansliapäällikkö, eli presidentin kabinetti on myös tuolla tilaisuudessa mukana. Tässä diplomaatteja, eli Suomessa on noin usein tällaisissa juhlatilaisuuksissa 100 diplomaattia paikalla linnan juhlissa ja presidentin virkaan astuaisissa. Ne ovat ne tyypillisimmät tapahtumat, missä näitä yleisö näkee juuri tällaisten TV-lähetysten kautta. Kimmo Elo on kumppaninani täällä selostamossa. Tämä on nyt se, kun presidentti hyvästelee diplomaattikunnan ja sitten uusi presidentti ikään kuin uudistaa kansainväliset yhteydet ja toteaa, että jatketaan samalta pohjalta. Kyllä, tässäkin on tämä symbolinen arvo erityisesti siinä, että halutaan jatkuvuus osoittaa, että nämä diplomaattiset suhteet eivät ole henkilökohtaisia, vaan ne ovat instituutioon sidottuja ja tuodaan viesti, että jatkamme näiden hyvien suhteiden ylläpitoa myöskin jatkossa samalla tavalla kuin väistyneen presidentin toimesta. Kyllä. Ja tässä diplomaattitilaisuudessa on läsnä myös Suomen ulkoministeri Elina Valtonen tuossa oikealla. Ja siinä näkyy myös diplomaattikunnan vanhin. Hän on Kroatian suurlähettiläs Josip Buljevic. Ja tuolla sitten vasemmalla puolella Hiski Haukkala kumartuneena. Tuossa hänen takanaan on Päivi Pietarinen, presidentti Niinistön oikeudellinen neuvonantaja. Ja Juhani Raappana, ulko- ja turvallisuuspoliittinen neuvonantaja, on keskustelussa Haukkalan kanssa. Ja siinä oli sitten hänen takana Riikka Hietajärvi, viestintäpäällikkö. Eli, ja Tuomas Telkkä, kotimaan asioiden neuvonantaja, näkyy tuolla taaempana myöskin, eli presidentti Niinistön kabinetti. Tässä ulkoministeri Valtonen ja sitten Josip Buljevic, Kroatian suurlähettiläs, ja sitten muita suurlähettiläitä. Heitä on tullut näistä Suomen lähetystöistä, mutta sitten myöskin Lontoosta, Tukholmasta, missä heillä on asemapaikka. Ruotsin suurlähettiläs muuten näkyy tuossa keskellä, näkyy. Eli Suomen lähimaiden suurlähettiläitä. Ruotsin suurlähettiläs on Nikola Klaase, mutta nyt presidentti Sauli Niinistö. Niinistö pitää siis diplomaateille jäähyväispuheen. Your Excellencies, distinguished representatives of the diplomatic corps. I want to thank you, Ambassador Buljevic, for your kind words as the Dean of the Diplomatic Corps. I would also like to thank you for all the bilateral encounters, visits and discussions that we have had over the years. It has always been a pleasure to work with you and your missions. Your capitals have truly sent their best to Helsinki.
A lot has changed during my 2 terms as the President of the Republic of Finland, and we have no reason to expect the pace of events to slow down. Many things are in motion. We are living a time of geopolitical upheavals. Emerging technologies are advancing at a breathtaking speed. The realities of climate change and biodiversity loss call, or at least should call, in question the very ways we live our lives. In the face of these changes, Finland has adapted its policies. The biggest change for us was catalyzed by Russia's actions. First, its attempt to limit NATO's enlargement. Then, cruel attack to Ukraine. Taken together, these resulted in our rapid NATO accession. Yet not everything has changed. The main direction of Finnish foreign and security policy has remained clear and predictable. We are a stable Nordic country, an active member of the European Union, and a staunch supporter of the multilateral system. We continue to invest in our own defense and security, and we continue to be a reliable interlocutor to all our international partners. Dear friends, in these times of change and uncertainty, your work is more important than ever. Mutually respectful bilateral relations based on a trust can help us work together at a multilateral level. When wars and conflicts are raging and the world is rapidly changing, we need more diplomacy, not less. I want to thank you all for your support and cooperation and wish you wisdom and success in your very important duties. Ja Niinistölle vastaa diplomaattikunnan vanhin Kroatian suurlähettiläs Josip Puljevich. Heads of missions, dear colleagues, ladies and gentlemen. On behalf of my esteemed colleagues, the heads of missions of the diplomatic corps in Helsinki, it is both honor and privilege to address you today. We gather here to bid farewell to a remarkable leader, President Sauli Niinistö, whose tenure has left an indelible mark on the Republic of Finland. President Niinistö, your unwavering commitment to diplomacy, peace and international cooperation has been nothing short of exemplary. As the outgoing president, you have navigated complex global challenges with grace, wisdom and steadfast dedication to the well-being of your nation and its people. During your presidency, Finland has stood as a beacon of stability, a bridge builder between nations and a champion of multilateralism. Your tireless effort in promoting dialogue, fostering economic ties and advancing sustainable development have strengthened Finland's position on the world stage. We recall the pivotal moments when you represented Finland in international forums advocating for human rights, climate actions and conflict resolution. Your leadership during the Arctic Council and your commitment to environmental conservation have inspired us all. As Dean of Diplomatic Corps, I extend our warmest gratitude for your openness, accessibility and genuine interest in engaging with diplomats from diverse backgrounds. Your willingness to listen, learn, collaborate has fostered an atmosphere of mutual respect and understanding. President Niinistö, as you step down from this esteemed office, we recognize the legacy you left behind, a legacy of diplomacy, integrity, and unwavering commitment to the ideals that bind us as a global community. May your future endeavors be equally impactful, and may your wisdom continue to guide Finland toward prosperity and harmony. We wish you and your family every happiness and success in the chapters that lie ahead.
Thank you, Mr. President, for your service, your friendship, and your unwavering dedication to diplomacy. May your legacy endure, and may the bonds for friendship between our nations remain unbreakable. Kiitos ja onnea, President Niinistö. Voi kiitos. Näin diplomaattikunta on tervehdytty ja on erittäin todennäköistä, että pohjoismaisen käytännön mukaan Ukrainan sodan ja ihmisoikeusloukkausten vuoksi Venäjän, Valko-Venäjän ja Iranin lähettiläitä ei ole kutsuttu tähän juhlatilaisuuteen. Presidentin kanslia ei yleensä kerro, että keitä on kutsuttu, mutta erittäin todennäköistä on, että tämä käytäntö edelleen jatkuu. Ja tässä esimerkiksi Saksan suurlähettiläs Konrad Artz von Straußenburg on seuraavana kättelyvuorossa ja häntä ennen Sergio Pagano, Italian suurlähettiläs. Tässä Saksan von Straußenburg. Intian suurlähettiläs Ravesh Kumar ja Irlannin suurlähettiläs Ruth Paakin ja Israelin Hagit Ben Yaakov. Siinä oli myös Egyptin Haitham Salah Kamel Ibrahim ja Sven Sakko Virosta, eli naapurimaan suurlähettiläs ja hänen vieressään Ruotsin suurlähettiläs Nikola Klaase. Ranskan suurlähettiläs Anje Kukieman ja siinä Indonesian suurlähettiläs Ratu Silvi Giatri. Ja Ukrainan suurlähettiläs Olga Dibrova. Hänet olemme usein nähneet Suomessa julkisuudessa tämän Ukrainan sodan vuoksi. Näin diplomaattikunnan kättely jatkuu. Maailma on muuttunut Sauli Niinistön 12 vuoden toimikausien aikana, siis 2 presidenttikauden aikana. Nimittäin 12 vuotta sitten tässä vastaavassa tilanteessa, kun Niinistö ensimmäistä kertaa astui presidentin tehtävään, diplomaattikunnan vanhimman puheenvuoron piti Venäjän suurlähettiläs. Näinkin maailma muuttuu. Näin se on muuttunut ja se näkyy kaikilla tasoilla meidän arjessa ja yhteiskunnassa tällä hetkellä. Näin maailmanpoliittinen tilanne näkyy myös tässä tilaisuudessa, niin kuin kuultiin. Vielä jos palataan Niinistön kansainvälisiin verkostoihin, suhteiden hoitoon, niin millaisella tyylillä hän on tätä hoitanut? Niinistö on, voisi sanoa, jatkanut sitä tyyliä, jolla Suomessa presidentit ovat hoitaneet diplomaattisia suhteita. Tässä aikaisemmin mainittiin se, että hänen poliittinen tyylinsä on edustanut Suomessa, suomalaisessa poliittisessa kulttuurissa kuitenkin sellaista, mikä on pikemminkin jatkuvuutta kuin murrosta. Mutta se, mikä pitää huomata Niinistön kaudesta ja hänen verkostoistaan, on ollut se, että tämä maailmanpoliittinen tilanne ja siihen liittyvä murros on jossain määrin muuttanut niitä verkostoja ja niiden painotuksia. Tällä hetkellähän meidän ulkopolitiikassa ne länsimaiset verkostot ovat aina olleet vahvoja, mutta se vielä korostuu erityisesti tässä tilanteessa. Ja sitten se, että millä tavalla Pohjoismaiden kanssa voidaan entisestään vielä tiivistää yhteistyötä. Niinistöhän on ollut hyvin tiiviisti tässä pohjoismaisessa yhteistyössä mukana. Itse nyt arvioisin, että Stubb vielä pyrkii enemmän tiivistämään sitä. Nythän me tässä nähdään Ruotsin NATO-jäsenyys, joka sitten tuo turvallisuuspolitiikan sinne ympäristöön sitten vielä paremman mahdollisuuden tiiviiseen yhteistyöhön. Niin, tämä NATO-jäsenyys on varmasti yksi päällimmäisistä asioista, mitä Niinistön kausista jää historian kirjoihin. Mikä merkitys presidentti Sauli Niinistöllä oli tässä NATO-jäsenyyden saamisessa? Kaikesta päätellen on ollut varsin ratkaiseva rooli siinä prosessissa, sen prosessin niin kuin liikuttamisessa eteenpäin. Ei tietenkään ainoa toimija, kyllä valtioneuvoston silloinen pääministeri Sanna Marinilla on ollut myös merkittävä rooli siinä prosessissa, mutta kyllä Niinistö on selvästi ollut siinä toiminut ulkopolitiikan johtajana, niin kuin hän on oikeastaan toiminut koko presidenttikautensa. Että hänen aikanaanhan presidentin rooli alkoi vahvistua.
ja oikeastaan on saavuttanut se aika vahvan aseman, joka presidentillä instituutiona nyt Suomessa on. Ja tämä tietysti johtuu hyvin pitkälle siitä, mitä maailmassa on tapahtunut sen aikana, mutta mitä ilmeisemmin myös Niinistön omista pyrkimyksistä ja tyylistä siitä, että hän on korostanut presidentin asemaa Suomen poliittisessa järjestelmässä ehkä selvästi yli sen, mitä ehkä ajateltiin silloin ennen nykyisen perustuslain voimaantuloa siitä, miten presidentin asema vähitellen Suomessa heikkenisi. Niin, millainen merkitys tällä NATO-jäsenyydellä on sille, millaisen roolin Suomi NATOssa saa ja ottaa? Niin, se on nyt presidentti Stubbin keskeinen tehtäväkenttä. Työ on jo alkanut ja Suomi ihan varsin kivutta mukautuu NATOon ja ne Suomen NATO-erityispiirteet on kuitenkin ehkä semmoisia, jotka tulisi ilmi presidentistä riippumatta. Et maantiedettä Suomi ei NATOssakaan pääse pakoon ja siellä Suomi on etulinjan maa lähellä Venäjää, on Pohjoismaa, Stubb on itse kuvannut asian niin, että oliko pääarktisella ja varpaat Itämerellä, että näistä se nousee ja sitten presidentistä riippuu se, että vähän millä tyylillä asioita ajetaan ja sitten ehkä tämmöisissä pienimmissä tavoitteissa, mutta ne isot linjat on siellä ja presidentillä on ehkä niissä sitten lopulta aika pieni rooli. Stubbilla on nyt tehtävänä sellainen, voisi sanoa suomalaisen tai Suomen ulkopoliittisen identiteetin tietynlainen, voisi sanoa kirkastaminen tai vakiinnuttaminen, koska meillähän on sellainen tilanne tällä hetkellä, että Suomen turvallisuuspoliittiset intressit ovat hyvin samankaltaisia kuin muilla Venäjän naapurimailla. Eli Venäjä määrittää hyvin vahvasti meidän turvallisuusympäristöämme, mutta Suomen ulkopoliittinen identiteetti on vahvasti nimenomaan pohjoismainen. Ja Pohjoismailla, vaikka niilläkin on osittain vähän rajaa Venäjän kanssa, niin siellä on kuitenkin ne turvallisuuspoliittiset intressit vähän erityyppisiä. Ja tässä tulee olemaan sellaista pientä jännitettä, että ehkä osittain Suomea halutaan siirtää sinne, tai ei välttämättä siirtää, mutta identifioida NATO-maana nimenomaan Venäjän kautta, Venäjän naapurimaana, mutta Suomelle, ja Stubbkin on ollut tässä sanottamassa, että Suomelle se mielekkäämpi tapa identifioitua ja tulla tunnetuksi on nimenomaan Pohjoismaana ja eurooppalaisena maana, eikä nimenomaan aina Venäjän naapurimaana. Et siinä on kuitenkin sellainen jatkuva sen identiteetin esiin tuominen, sen kirkastaminen, sen painottaminen, että Suomella on muutakin tehtävää NATO-jäsenenä kuin olla pelkästään määrittynyt sen Venäjän kautta ja ikään kuin tulkittuna siitä vinkkelistä ja osana tätä Itämeren turvallisuusympäristöä. Mutta se pohjoismaiden identiteetti ei ole täysin ongelmaton nyt tässä uudessa tilanteessa, vaan myös Baltian maissa ja Puolassa on varsin korkeita odotuksia nyt sen suhteen, että miten Suomi asettuu osaksi tätä laajempaa Itämeren alueen strategista aluetta. Ja tässä tämä voimakas pohjoismainen orientaatio saattaa olla vähän kuin kaksiteräinen miekka, jonka kanssa presidentti joutuu aika varovaisesti etenemään, koska Suomi on kuitenkin kytkeytyy strategisesti ja monin tavoin nyt näihin vanhoihin reunavaltioihin, niin kuin niitä joskus aikanaan kutsuttiin. Ja tämä viiteryhmähän ei Suomelle ole ollut mitenkään ongelmaton. Ja sen takia siinä on varmasti aika paljon tekemistä nyt, että miten Suomi tekee omaa Baltian politiikkaa, minkälaiset suhteet Suomen ja Puolan välillä. Puolan, josta on tulossa erittäin merkittävä EU-jäsenmaa ja erittäin merkittävä NATO-maa myös. Ja Suomi joutuu tässä taiteilemaan nyt näissä eri konteksteissa ja hakee sitä identiteettiä nyt sitten ehkä vähän uudella tavalla. Se pohjoismainen linjaus ei pelkästään oikein riitä. No, niin kuin sanoit tuossa jo Matti Pesu, että maantiede ei siitä liittoutumisesta muutu. Itärajaa koskevat päätökset kuuluvat valtioneuvostolle ja eduskunnalle. Mikä presidentin merkitys näissä kysymyksissä voi olla? No, kuitenkin asioista keskustellaan kuitenkin valtiojohdon ja siis valtiojohdon kesken tässä tasavallan presidentin ja hallituksen yhteisessä niin sanotussa TP-UTVassa, että kyllä presidentin ääni siellä varmasti kuuluu ja hän pääsee asioihin näkemyksensä taatusti esittämään ja totta kai sitten jos tämä on kysymys, josta Suomen liittolaiset esimerkiksi on kiinnostuneita, niin siinähän presidentti on tässä diplomatiassa keskeisessä roolissa, jos on tilanne, että
tarjotaan tukea tai Suomi tarvitsee laajempaa kansainvälistä huomioon tähän rajakysymykseen, niin siinähän presidentti on ilman muuta mukana. Ja onhan tämä asiakysymys, jota sitten myös pitää tulkita kansalle. Ja taustalla on kuitenkin valtiotoimijan harjoittama toiminta. Ja se on Venäjällä on selvät motiivit, ja tämä on Venäjän vaikuttamista Suomeen, niin sehän tulee suoraan presidentin tehtäväkentälle ja kansa odottaa ihan taatusti nyt Stubbilta näkemyksiä tästä ja tulkintaa ja tässä on ihan selvä rooli kyllä myös presidentille, vaikka asia olisi sinänsä enemmän valtioneuvoston tontilla. Kiitos. Ja täällä presidentin linnan peilisalissa on diplomaattien kättely menossa ja presidentti pitkään vaihtoi mielipiteitä Palestiinan edustajan Tashir al-Ajourin kanssa, kuten myös presidentin puoliso ja nyt vuorossa Irakin väliaikainen asiahoitaja Mukhlis Ali Rajab. Kättely jatkuu siis peilisalissa edelleen ja nyt ollaan diplomaattikunnan Suomen virkavuosien siellä loppupäässä ja ollaan väliaikaisissa asiainhoiteissa. Sitten tulee vielä kansainvälisten järjestöjen edustajat. Eli tämä on tämä järjestys täällä peilisalissa. Ja, Kimmo Elo, kun katsotaan tätä diplomaattien kättelyä, niin tuossa presidentin tehtäviin kuuluu se ylipäällikkyys, niin puhutaan siitä ihan lyhyesti tässä vielä. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa? Sille on asetettu nyt, se on tullut julkisuuteen nyt näiden rauhattomien aikojen vuoksi, Ukrainan sodan vuoksi ja tietysti sen vuoksi, että mietitään, että uhkaako Suomea jokin. Niin, se on ollut kyllä leimallista tässä nyt. Tämän oli jo presidentin vaalikamppailun aikana, niin että tämä ylipäällikkyyskysymys nousi niinkin vahvasti esille ja sehän nousi nyt oikeastaan aika vahvasti kehystettynä jonkinlaiseen nimenomaan tämmöisen sodan ajan kontekstiin tai sodan kontekstiin. Ja itse kuitenkin ehkä haluaisin tässä ylipäällikkössä, tässä on tietysti kaksi asiaa. Toinen on se, että tämä NATO-jäsenyys tulee jollakin tavalla vaikuttamaan siihen, miten esimerkiksi nämä sotilaskäskyasiat tulevat kulkemaan. Ja tämä on tietysti sellainen, joka muotoutuu sitten tässä nyt sitten uuden presidentin aikana. Mutta sitten toisaalta tämä ylipäällikkyyshän on oikeastaan sellainen asia, jossa nyt vähän jäänyt taustalle. Niinistö itse toi sitä tässä eropuheessaan sitten aika hyvin esille. Eli kuitenkin itsekin näen sen niin, että tärkein asia siinä on se, että pyrkii turvaamaan rauhan tila Suomessa ja lähialueilla. Ja tämä ehkä vähän jäänyt siinä taka-alalle tässä keskustelussa, että käytännössä siinä kohdassa, jos ylipäällikkö joutuu tekemään päätöksen luovuttaa ja siitä ylipäällikköinen tänne sotilasjohdoon, niin siinähän tilanteessa ollaan jo sitten ei rauhantilassa. Ja tämä rauhantila on hyvä muistaa. Nämä olivat Sauli Niinistön jäähyväiset diplomaattikunnalle. Tässä nyt hänen esikuntansa vielä poistuu tuolta salista myöskin presidentin perässä. Tässä ehkä voisi nostaa esille nimenomaan tämä diplomaattikunnan tervehtiminen, niin alleviivaa sitä, että kansainvälispolitiikassa kuitenkin näistä olosuhteissa huolimatta se diplomatia on se tapa, jolla pyritään konflikteja ja yhteistyötä sitten, konflikteja ratkomaan, yhteistyötä rakentamaan. Ja tämä on niin kunnianosoitus sille, että se on erittäin tärkeä mekanismi, joka jää usein piiloon, erityisesti silloin, kun olosuhteet on sellaiset kuin se on nyt. Ja sitähän Niinistö omassa tervehdyksessään nähdäkseni myöskin pyrkii korostamaan, että nimenomaan se työ diplomaattien kanssa on se perusta, johon esimerkiksi rauhan rakentaminen perustuu. Siinä oli perintöä Alexander Stubbille. Kyllä, ja se tulee sieltä Ahtisaarista alkaen jo, että sehän työ tässä näkyy. Ja nyt olemme presidentin linnan valtiosalissa, pääministeri Petteri Orpo kokoomuksesta tässä etualalla. Eli presidentti jättää jäähyväiset hallitukselle ja ylimmälle virkakunnalle sekä kenraalikunnalle. Ja tässä kuullaan myöskin presidentin ja sitten pääministerin puheet. Valtiosali tuolla keskellä ylhäällä näkyy sen hallitsevin elementti Lex Patsas. Se on tuttu myös linnan juhlista itsenäisyyspäivän vastaanotosta. Tämä on se sali, missä vieraat tanssivat kaartin soittokunnan säestämänä.
Ja tuo Lex Patsas on siis kopio siitä Walter Runebergin Lex Patsasta, joka on Senaatin torilla Aleksanteri II patsaan jalustassa. Ja samanlainen Lex Patsas tai samankaltainen löytyy myös sitten Säätytalosta. Lex eli laki. Presidentti Sauli Niinistöhän on monen otteeseen korostanut kansainvälisen järjestelmän toimivuutta ja sopimuksiin ja lakiin nojaavia kansainvälisiä suhteita, että ne ovat pienen valtion etu. Kyllä juuri näin, ja se näkyy myöskin Suomen toiminnassa vahvasti Niinistön kaudella, ja uskon, että tämä perintö on se, mitä halutaan välittää myöskin eteenpäin sitten uudelle presidentille. Kyllä. Ja itse asiassa tämä tilaisuus, missä hallitus nyt seisoo, niin 12 vuotta sitten Alexander Stubb oli ulkomaankauppaministerinä tuossa ministereiden joukossa kättelemässä Tarja Halosta ja Sauli Niinistöä, kun valta vaihtui heidän välillään. Eli Stubb on kokenut tämän tilanteen jo kerran aikaisemmin, mutta silloin ministerinä tuolla käteltävänä. Joka toki kertoo siitä, että meillä kuitenkin se poliittinen eliitti Suomessa on aika pieni, ja toki sitten luonnollista, että näihin virkoihin hakeutuu sitten sieltä aiemmista tehtävistä käsin, niin kuin tässäkin tapauksessa on käynyt. Ja tämä valtiosalihan on sali, jossa presidenttipari kättelee itsenäisyyspäivän vastaanoton vieraat 2 eri paikassa, mutta nyt tänään tämä menee toisinpäin, kun itsenäisyyspäivän juhlassa vieraat tulevat ja kättelevät presidentin, niin nyt tässä tilaisuudessa presidentti kiertää ja kättelee nämä virkakunnan edustajat. Tuossa Jori Arvonen, EU-asioiden valtiosihteeri, jos muistan titteliä oikein, ja Petteri Taalas, joka on ollut kansainvälisissä tehtävissä ilmatieteen kansainvälisessä järjestössä, on nyt ymmärtääkseni palannut Suomeen. Eli pääjohtajia valtion eri laitoksista. Ja tässäkin ehkä taas on tämä symboliikka, eli vanha presidentti kiittää hyvin tehdystä työstä, ja sitten myöhemmin tämän päivän aikana sitten virkaan astunut presidentti saa virkakunnalta sitten tämän uskollisuuden osoituksen. Kyllä. Eli kun uusi presidentti antoi uskollisuuden ja parhaan työnsä vakuutuksen kansalle, eduskunnassa olevien kansan edustajien ja nimenomaan kansan edustajien välityksellä, niin nyt virkakunta sitten kertoo lojaalisuuttaan. Ja nyt tässä on hallituksen rivejä muuta. Valtiovarainministeri Riikka Purra, työministeri Arto Satonen ja nyt presidenttipari saapuu Tino Savolaisen ensimmäisen adjutantin johtamana tänne valtiosaliin. Arvoisa eduskunnan puhemies ja arvoisat eduskunnan edustajat, arvoisa pääministeri ja arvoisat valtioneuvoston jäsenet, arvoisat tuomarit ja hyvät ritarikuntien, kirkkojen, Ahvenanmaan ja saamelaisten edustajat, hyvät virkakunnan edustajat. Jättäessäni 12 vuoden jälkeen tasavallan presidentin toimen päällimmäisenä on kiitollisuus siitä, miten hyvin asiat Suomessa lopulta ovatkaan. Vaikka ajat ovat muuttuneet alati epävarmempaan, sotaisaankin suuntaan, Suomi on pysynyt vahvana ja vakaana. Demokratia toimii. Keskinäistä luottamusta vaalitaan. Vastuuntuntoa kannetaan siihen mittaan, kuin voi kohtuudella odottaa. Siinä on Suomen menestyksen avaimia. Herra puhemies, presidentin toimessani olen pitänyt ensisijaisen tärkeänä vahvan yhteyden ylläpitämistä eduskuntaan, siis kansamme edustajiin. Haluankin vielä kerran kiittää eduskuntaa siitä yhteistyöstä, jota parlamentarismin hengessä olemme vuosien mittaan harjoittaneet. Tämä yhteistyö ei ole muodollisia rakenteita vaatinut.
Herra pääministeri, yhteistoimintamme ulko- ja turvallisuuspolitiikassa johtamanne hallituksen kanssa on ollut saumatonta. Toivon teille viisautta ja voimia työhönne Suomen parhaaksi myös tulevaisuudessa. Edessä olevaa aikaa ei kukaan voi ennustaa, mutta sen tohtinee ääneen arvioida, että monta visaista pulmaa teillä vielä on edessänne. Tuomarikunnalle te annatte oikeutta yhteiseksi hyväksi. Luottamus oikeuslaitokseen on Suomessa perinteisesti ollut korkea. Siinä näkyy, miten lailla tämä maa on rakennettu ja oikeudenmukaisuudessa on yhteiskunnan hyvyys ja syvyys. Suomi erottuu kansainvälisessä vertailussa poikkeuksellisen vakaana ja turvallisena yhteiskuntana. Vertailut perustuvat usein kyselytutkimuksiin suoraan kansalaisilta. Siis suomalaisilla itsellään on luottamusta yhteisiin rakenteisiimme. Kuten olen tavannut sanoa, Suomi ei ole itseään isompi Naton jäsenenä, mutta vahvoja me olemme, valmiita ja valppaita turvallisuutta puolustamaan. Maanpuolustustahto on korkealla, niin on myös Suomen puolustusvoimien osaaminen. Ylipäällikkökauteni päättyessä osoitan suuret kiitokseni ja rohkaisuni myös puolustusvoimille. Turvallisuus vahvistetaan ja varmistetaan arjessa, jokaisessa Suomen kolkassa. Turvallisuus on viime kädessä myös jokaisesta itsestään kiinni. Jokainen teistä on tehnyt työtään Suomen ja sen jokaisen maakunnan eteen yhteisen elinvoimaisuuden ja turvallisuuden ylläpitämiseksi. Jag vill särskilt tacka företrädarna för landskapet Åland för den goda dialog som vi har haft under de gångna 12 åren. Ärade damer och herrar, ni och de organ ni företräder har genom era insatser och ert kompromisslösa arbete bidragit till att Finland är en trygg, rättvis, demokratisk och stark nation, även globalt. Jag önskar er framgång i ert arbete för fosterlandets och dess folks bästa. Hyvät läsnäolijat, te kaikki ja edustamanne tahot olette osaltanne ja omalla tinkimättömällä työllänne pitäneet Suomen turvallisena, oikeudenmukaisena ja sitä kautta demokraattisena, vahvana ja maailmallakin pärjäävänä kansakuntana. Minä haluan toivottaa teille menestystä isänmaan ja sen kansan parhaaksi tekemässänne työssä. Sekä kaikille teille henkilökohtaisesti kaikkea hyvää. Näin jäähyväispuhe presidentiltä virkakunnalle ja nyt pääministerin vastaussanat. 2 kautta, 12 vuotta olette johtanut Suomen ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Yhteistyönne hallitusten kanssa on ollut tiivistä ja hyvää. Aktiivisuutenne ja henkilökohtaiset suhteenne suurvaltojen johtajiin ovat olleet isänmaan eduksi. Ne ovat vahvistaneet Suomen kansainvälistä asemaa ja antaneet pienelle maalle sen kokoa suuremman painoarvon. Olette ollut ulkopolitiikan johdossa murrosaikana. Venäjän häikäilemätön hyökkäys Ukrainaan muutti koko Euroopan turvallisuuspoliittisen tilanteen. Kuten sanoitte Venäjän hyökättyä, nyt naamiot on riisuttu, vain sodan kylmät kasvot näkyvät. Yli 2 vuotta myöhemmin katsomme näitä samoja kylmiä kasvoja. Epävakautta ja kriisejä on koettu muutoinkin. Olette ollut tekemässä historiaa. Suomen turvallisuutta vahvistaa nyt jäsenyytemme läntisessä puolustusliitto Natossa. Polkumme jäsenyyteen oli hyvin pohjustettu. Päätöksiä kyettiin tekemään nopeasti ja samalla demokraattisesti silloin, kun niitä tarvittiin.
Päätöksentekokyky vaikeana aikana on yksi Suomen vahvuuksista. Kotimaassakin olemme eläneet poikkeuksellisia aikoja. Venäjän vaikutustoiminnan vuoksi itärajamme on nyt suljettu. Olemme varautuneet siihen, että ajat voivat tästä vieläkin vaikeutua. Myös tähän olette hallitusta osaltanne kannustanut. Suomalaisille olette ollut pidetty ja arvostettu johtaja. Unilukkari, joka on herätellyt suomalaisia, erityisesti meitä poliittisia päättäjiä, kohtaamaan paljaat totuudet. Olette johtanut omalla esimerkillä. Teidät on opittu tuntemaan myös kohtuuden ja liikunnallisen elämäntavan puolesta puhujana. Valtioneuvoston jäsenten, virkakunnan ja Suomen kansan puolesta esitän teille, herra presidentti, parhaat kiitokset isänmaan hyväksi tekemästänne työstä. Toivotan teille ja perheellenne kaikkea hyvää. Kiitoksia. Näin puheet on pidetty valtiosalissa. Siinä näkyi muuten adjutantti kuntapresidentin taustalla Tino Savolainen, Ville Hukkanen ja Anna Eronen. Ja nyt lähtee kättely liikkeelle eduskunnasta. Puhemies Jussi Halla-aho ja sitten ministereitä. Ja nyt vielä vieno ohjaus adjutantilta, että mennään kaikki läpi. Jatketaan Paula Risikosta varapuhemiehestä ja Tarja Filatov myöskin siinä. Edesmennyt historian professori Matti Klinge sanoi 12 vuotta sitten tässä tilanteessa, että on jännä, että kansanedustuslaitoksen eduskunnan edustajat ovat täällä myös paikalla, koska heidät on kerran jo tänään kohdattu. Niin, se ehkä sitten haluaa osaltaan korostaa tätä eduskunnan merkitystä meidän nykyisessä järjestelmässä ja sitä, että presidentti on tänä päivänä hyvin vahvasti sidottu yhteistyöhön eduskunnan kanssa. Ja ehkä tässä on tällainen ajatus, että tätäkin osaltaan kunnioitetaan tätä sidosta. Ja katsotaan, näette hienosti, kuinka tämä rivijärjestelmä toimii tässä kättelyssä. Kas näin, Sari Multala. Ministereitä edelleen Sandra Bergqvist oli tuossa. Ja valtioneuvoston oikeuskanslerin viraston Tuomas Pöysti oikeuskansleri ja sitten siinä oli Mikko Puumalainen myöskin ja kansliapäällikkö Tuula Majuri. Ja nyt korkein oikeus Tatu Leppänen, korkeimman oikeuden presidentti ja oikeuslaitosta. Tämä menee todella vauhdilla tämä kättely. Näin, mutta otetaan yhdestä puheenparista vielä kiinni. Tuossa presidentin puheessa hän kiitti eduskunnan puhemiestä, että hän on pitänyt pitää yhteyttä eduskuntaan ja se yhteistyö ei ole muodollisia rakenteita vaatinut, mutta nyt kun olemme NATO-Suomessa ja presidentti edustaa Suomea NATOn huippukokouksessa, niin voiko tämä yhteydenpito jäädä presidentin hyvän tahdon varaan vai tarvitsisiko se jonkun kiinteämmän rakenteen? No kyllä mä itse niin kuin tutkijana olen taipuvainen näkemään sen niin, että jos tällaista nähdään tarpeelliseksi, niin jollakin tavalla se olisi hyvä formalisoida, koska niin kuin sanoit, että jos sitten syntyy tilanne, että se on presidentin henkilökohtaisesta hyvän tahtoisuudesta kiinni, niin silloinhan tavallaan se voi johtaa jännitteisiin presidentin vaihtuessa tai hallituksen vaihtuessa. Ja toki sitten myöskin se, että me ollaan nyt vähän tällaisessa tietyllä tavalla niin kuin meidän vanhan semipresidentiaalisen järjestelmän ja sitten tämän eurooppalaisen parlamentin välissä jääty jumiin tässä kehitystyössä. Me pääsimme aika hyvin alkuun siinä 2000-luvulla tässä presidentin valtaoikeuksien yhteensovittamisessa parlamentarismin kanssa, mutta nyt niin kuin tässä aikaisemminkin tuli esille näissä, muistaakseni Juhana Aunesluomesta nosti esille, että Niinistö on kuitenkin itse lähtenyt myöskin voimakkaasti vahvistamaan presidentin asemaa meidän järjestelmässä. Eli voi sanoa, että hiukan on otettu ehkä näinä aikoina sitten takapakkia. Toki me nähdään myöskin tutkimus muista maista, että nimenomaan toimeenpanovallan käyttäjä, joihin hallitus ja sitten presidentti kuuluvat, niin niiden asema on näissä muissakin maissa Euroopassa ja muualla vahvistunut. Ja tämä kehitys näkyy myöskin Suomessa.
näkisin kuitenkin itse tärkeäksi sen, että nyt Alexander Stubbin kaudella hän kuitenkin puheessaan otti voimakkaasti kantaa nimenomaan parlamentaarisen demokratian keskeisyyden puolesta, niin tätä asiaa sitten pohdittaisiin myöskin, että miten ylimpien valtioelinten toimivaltasuhteet järjestetään. Siinä kuultiin siis presidentti Niinistön puhe valtioneuvostolle ja virkakunnalle, myöskin pääministeri Petteri Orpon vastaus. Niinistön aikana Suomessa on ollut yhteensä 6 eri hallitusta, niin millainen suhde hänellä presidenttinä on ollut eri hallituksiin ja pääministereihin, Risto Uimonen? No se on vaihdellut ja se on ollut välillä vähän vaikeampi ja välillä vähän helpompi, mutta jos yleisesti ja ytimekkäästi katsoo näin, että ensimmäinen hallitus oli Kataisen hallitus silloin, kun Niinistö tuli valtaan. Siinä oli pääministerin ja presidentin välillä omat jännitteet ja sitten vanhat jännitteet oli myös siellä taustalla, jotka heijastuvat. Siis sitä ajata, kun Niinistö oli puhemies. Sitten tuli Stubbin hallitus, niin tuohan oli aika kriittinen tuo presidentti muun muassa hallituksen talouspolitiikkaa kohtaan ja sitten siellä oli nämä NATOa koskevat erimielisyydet. Sitten siirryttiin Sipilän hallitukseen, joka sujuu hyvin sujuvasti, koska Sipilä antoi Niinistölle tilaa toimia ja sitten Sipilä toimi myös talouspolitiikassa, joka vastasi Niinistön odotuksia ja Niinistöhän kehu häntä silloin aikoinaan ja sitten siirryttiin Marinin hallitukseen, Rinteen hallitukseen, jossa yhteistyössä ei ollut mitään ongelmia ja sitten tultiin tähän Marinin hallitukseen, niin siinä jo sitten oli nämä omat jännitteensä. Eli varsinkin siinä vaiheessa, kun sosiaalidemokraateilla, ei ainoastaan Marinilla, vaan sosiaalidemokraateilla laajemminkin oli tällainen tarkoitus niin kuin yrittää muuttaa tätä vallanjakoa, kun presidentin valta vahvistui ilman, että muutettiin perustuslakia tai lainsäädäntöä ylipäätänsä tämän NATO-jäsenyyden takia. Ja siinähän otettiin sitten kulissien takana enemmän yhteen kuin julkisuudessa, mutta ei sekään mitään kovin peristä se taistelu ollut. Niin, miten arvioitte Sauli Niinistön suhdetta valtioneuvostoon, eduskuntaan? Niinistö on koko kautensa ajan painottanut parlamentaarista. Hän puhui parlamentaarisesta hengestä tuossa aikaisemmin puheessaan ja se on kyllä näkynyt siinä, että se ei ole, kuten hän mainitsi siinä, vaatinut tätä muodollista järjestelyä, mikä nyt on totta kai politiikan asialistalla, että NATO-jäsenyyden myötä se pitäisi institutionalisoida, varsinkin tiedonsaanti presidentin ja eduskunnan välillä. Eli siinä mielessä hän on pystynyt hoitamaan tätä suhdetta ilman mitään varsinaisia muodollisia järjestelyjä. Ja kuten tuossa puhemiehen puheessakin kuultiin, niin sitä on kovasti arvostettu ja toivotaan, että nämä koolle kutsumiset, eduskuntaryhmien puheenjohtajien koolle kutsumiset, että ne jatkuisivat myös Stubbin aikana. Mutta tiettyjä jännitteitä on toki ollut, mitä tulee sitten varsinkin siellä hallituksessa ja sitten presidentin välinen toiminta, mutta se on ollut kuitenkin aika pientä, ottaen huomioon, että ollaan eletty hyvin kriittistä kriisien aikaa. Jos tuohon voi vielä lisätä tämän, että odotin kovin kiinnostuneena, mitä Stubb sanoo tästä niin kuin paineesta, että nyt pitäisi niin kuin jotenkin muodollisesti säätää jotain siitä, että presidentti on velvollinen informoimaan eduskuntaa, niin hän jatkaa tällä nykyisellä pohjalla ja sitä on vaikea muuttaa, kun Suomessa, sitä lainsäädäntöä muuttaa, kun Suomessa on sellainen perinne, että presidentin valtakauden aikana ei kajota perustuslakiin. Mutta sitä voidaan muuttaa, jos Stubb haluaa, niin hän voi luoda uusia käytäntöjä ilman, että sitä kirjoitetaan lainsäädäntöön. Mutta tässä on kyllä tulossa nyt ajankohtaiseksi se ongelma, joka hieman muistuttaa tätä 90-luvun 2000-luvun alun kahdenlautaisen tilannetta. Meillä on EU:ssa pääministeri johtaa ja nyt presidentti on ottanut selvästi keskeisen roolin tässä NATO-edustamisessa. Ihan jo niin kuin konkreettisellakin tasolla niin tämä on aika erikoinen järjestely, jos ajatellaan Euroopan unionin muita maita ja NATO-maita, joissa se on sama valtioelin, joka edustaa sekä Euroopan neuvostossa että Naton korkeimman tason kokouksissa. Ja nyt Suomessa me lähdetään edistämään tällaista kahden raiteen edustamista EUn ja Naton suhteen. Ja tämä edellyttää kyllä hyvin merkittävää koordinaatiota ja yhteistyötä nyt siellä hallituksen sisällä. Nyt se on helppoa, kun pääministeri on myös kokoomuslainen ja näiden kahden suhteet ovat sikäli hyvät, että
vaikka Orpo syrjäytti kokoomuksen johdosta Stubbin, niin Orpo teki tosiasiassa presidentin tuosta Alexander Stubbista, että perusasetelma on hyvä. Ja aika on kulunut. Ei voi tietenkään luottaa siihen, että sitten näiden edustajien väliset suhteet ovat aina hyviä. Että voidaan hyvin nähdä lähitulevaisuudessa tilanne, jossa välit ovat huonommat. Tässä vielä olisi jatkanut Juhana Aunesluoman analyysiin sen, että tässä tilanteessa, jossa kuitenkin Suomikin peräänkuuluttaa vahvempaa eurooppalaista turvallisuutta ja vahvempaa vastuunottoa myös Natossa ja mitä tulee puolustusmäärärahoihin, niin tässä tilanteessa se voisi sanoa syventää tätä nykyistä paradoksia, että samaan aikaan kun pääministeri edustaa siellä EU-huippukokouksissa ja pyritään vahvistamaan EUn ulko- ja turvallisuuspoliittista ulottuvuutta, niin sitten kuitenkin Natossa on eri henkilö edustaa. Ja näin on edetty kenraalikunnan kättelyyn ja tuossa Timo Kivinen, puolustusvoimain komentaja, ehdittiin jo kätellä. Ja tuossa oli myöskin tuleva puolustusvoimain komentaja, vielä hetken strategiapäällikkönä oleva kenraaliluutnantti Janne Jaakkola, jonka presidentti nimitti uudeksi puolustusvoimain komentajaksi. Ja siinä näkyy Rajavartiolaitoksen Markku Hassinen myöskin tuossa. Ja näin mennään kenraalikuntaa eteenpäin ja sitten kenraalikuntaan päättyy tämä kättely. Ja itse asiassa tässä on oma kabinetti: Tuomas Telkkä, Alisa Thunberg ja Jari Raappana oli siinä. Kädet ylös. Yritän tässä etsiä, joo kyllä, ja Hiski Haukkala, näitä tuttuja kasvoja tuolta presidentin kabinetista. Ja nyt adjutantit: Tino Savolainen, ensimmäinen adjutantti, toinen adjutantti Ville Hukkanen ja kolmas adjutantti Anna Eronen. Ja nyt presidentin velvollisuudet alkavat olla loppuvaiheessa tämän kättelyn jälkeen. Kättelyn jälkeen siis presidentti vielä tapaa uuden tasavallan presidentin, mutta sitten velvollisuudet ovat ohitse ja sen jälkeen hän tekee palveluksia isänmaalle eri tilanteissa, missä näin sovitaan. Kyllä, eli hänellä ei ole enää tämmöisiä minkälaisia virkaan sidottuja velvollisuuksia ja kiinnostavaa tietysti nähdä nyt sitten, että miten sitten Sauli Niinistön elämä tästä eteenpäin sitten näkyy meidänkin arjessa. Kyllä, tuossa keskellä Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn, hän oli mukana myös kättelemässä ja nimenomaan Suomen Pankin pääjohtajana, ei siksi, että hän oli presidenttiehdokkaana. Ja tarkennetaan vielä aiemmin mainitsemani Petteri Taalasta tuossa. Hän oli siis, tai on siis tällä hetkellä jälleen Ilmatieteen laitoksen pääjohtaja, eli kansainväliset tehtävät ovat vaihtuneet kotimaan tehtäviin. Näin virkakunta saa hetken tauon ja mahdollisuuden seurusteluun, koska sitten seuraavaksi uusi presidentti tulee heitä tervehtimään myöhemmin tänään iltapäivällä. Näette sen tässä Ylen suorassa lähetyksessä myöskin. Tuossa puhuttiin näistä muutoksista NATO-Suomen kautta ja sitten näistä, että miten näitä asioita eduskunnan kanssa hoidetaan, koska eduskunta on se, joka viime kädessä ratkaisi, jos vaikka hallitus ja presidentti ovat erimielisiä. Ja eduskunnan pitäisi ehkä myös päästä ohjaamaan presidenttiä ennen NATO-kokouksia. Niin Kimmo Elo, millainen keskustelu tästä olisi hyvä käydä? No kyllä tässä olisi aika tärkeää käydä sen laaja, ihan parlamentaarinen keskustelu ja varmasti meidän valtiosääntöasiantuntijat olisi hyvä ottaa tähän keskusteluun mukaan, vaikka tässä nyt on nostettu esille, että meillä ei perinteisesti ole presidentin virkakauden aikana muutettu tätä, niin tässä on kuitenkin aika merkittävästä asiasta nimenomaan näiden valtasuhteiden kannalta ylimmässä valtiojohdossa kyse, ja tässä suhteessa tämä keskustelu olisi varmaan hyvä laittaa liikkeelle aika nopeasti, koska tämä arki tulee kuitenkin hyvin nopeasti vastaan, ja erityisesti tämä NATO-jäsenyys nyt tulee muokkaamaan tätä, ja tässä suhteessa se keskeinen asia on se, että jos haluamme tämän
nykyisen perustuslain sitä parlamentaarista henkeä ylläpitää, niin silloin meidän täytyy jollakin tavoin järjestää sitten nämä presidentin, valtioneuvoston ja eduskunnan väliset suhteet myöskin tässä NATO-Suomessa, koska tässä niin kuin Juhana Onisluomakin nosti esille, niin jos Euroopan unioni lähtee kehittämään, nyt selvästi näyttää olevan sellaista ilmaa siellä unionin piirissä, että halutaan lähteä kehittämään Euroopan nimenomaan tätä turvallisuus- ja puolustuspoliittista ulottuvuutta ja integraatiota, joka on tähän mennessä ollut varsin jäsenvaltiovetoista. Ja mitä pidemmälle tässä edetään, sitä enemmän Eurooppa-politiikka on myös turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaa. Tästä voi tulla äkkinäisiäkin muutoksia tämän tarpeen osalta, mistä on ollut viitteitä, että jos Donald Trump valitaan Yhdysvaltojen presidentiksi, se voi jo aika nopeallakin aikataululla tuottaa lisää painetta tämän eurooppalaisen turvallisuusjärjestyksen muokkaamiseksi. Ja tämä vaatii sitten Suomeltakin aktiivisuutta, ja siinä tarvitaan sitten jonkinlainen selkeä työnjako, että miten sitten tähän Suomi reagoi. Kyllä, ja valtiosalissa on ollut myös kirkon edustajia tuossa keskellä. Turun piispa Mari Leppänen, Espoon piispa Kaisa-Mari Hintikka. Ja sitten tuolla näkyy ulkoministeriön kansliapäällikkö valtiosihteeri Jukka Salovaara silmälaseessa. Ja sitten presidentti Sauli Niinistö jättää presidentin linnat, jättää virkatehtävät, jotka ovat olleet tasavallan presidenttinä hänellä. Hän poistuu linnasta kohti yksityisasuntoaan. Ja niin kuin nähdään, että hän ei poistu enää virka-auto, vaan hänellä on ei nyt aivan tavallinen auto, mutta kuitenkin tavallisessa rekisterissä oleva auto. Eli tässäkin huomataan, että nämä vallan symbolit tavallaan väistyvät. Ja näette kuvassa presidentin kabinetti, adjutantit, lähimmät työtoverit olivat jättämässä hyvästejä presidentille tässä tilaisuudessa. Presidentti arvonimen Sauli Niinistö luonnollisesti tässä säilyttää, ja nyt hän jatkaa kohti yksityisasuntoaan puolisonsa tohtori Jenni Haukion kanssa, ja presidentin kabinetista ne, jotka eivät jatka uudessa kabinetissa, jättävät nyt hyvästejä tuossa. Riikka Hietajärvi, presidentin viestintäpäällikkö. He poistuvat nyt presidentin linnasta. Ja kun Kimmo Elo sanoi, että tästä olisi hyvä käydä tästä eduskunnan ja presidentin ja hallituksen suhteesta myöskin valtiosääntöasiantuntijoiden keskustelua, niin nyt meillä on tuolla Sanna Savikon sohvalla valtiosääntöasiantuntija Tuomas Ojanen Helsingin yliopistosta. Juuri näin. Tervetuloa Tuomas Ojanen ja tervetuloa takaisin Kati Katajisto. Puhutaan nyt vähän presidentin roolista ja valtaoikeuksista, mutta ihan ennen pakko kysyä. Tuomas Ojanen, tulit suoraan Eduskuntatalosta tänne. Millainen tilaisuus oli paikan päällä elettynä? No, tilaisuus oli historiallinen, arvokas, mutta myös tasavaltalaisen koruton. Perustuslain kannalta nyt merkille pantavaa on se, että perustuslaissa on nimenomainen säännös presidentin juhlallisesta vakuutuksesta, ja että presidentti antaa tämän vakuutuksensa vielä eduskunnan edessä, joka on kuitenkin meidän ensisijainen valtioeli ja valtiomahti. Presidentti on myös armeijan ylipäällikkö, niin miten Niinistö tätä puolta hoiti, ja nyt kun Alexander Stubb on sanonut ottavansa tällaisen aktiivisen roolin ylipäällikkönä, niin mitä se voi perustuslain puitteissa tarkoittaa? No, tasavallan presidentin yksi tehtäväkenttä on puolustusvoimain ylipäällikkyys. Se linkittyy vahvasti presidentin keskeisimpään tehtävään johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Sen lisäksi tietyt muut perustuslain sääntelyt koskee ja linkittyy siihen, mitä se nyt käytännössä tarkoittaa, niin puolustusvoiman ylipäällikkönä presidentti tekee osaltaan ratkaisuja Suomen puolustuksen, sotilaallisen
puolustusvalmiuden keskeisistä ratkaisuista, ylipäätään sellaisista laajakantoisista periaatteellisista ratkaisuista, jotka liittyy puolustusvoimiin. Sitten oman lukunsa, työsarkansa siellä on niin sanotut sotilaskäskyasiat ja niiden tasolla on sitten yhtä ja toista tekemistä. Presidentti nimittää upseerit ja sitten tietenkin, jos jouduttaisiin tällaisiin poikkeusoloihin, niin silloin tulee sitten omia presidentin toimivaltuuksia nimenomaan puolustusvoimaa ylipäällikkönä. Mukaan lukien, että poikkeusoloissa on perustuslain mukaan mahdollista, että tasavallan presidentti sitten luovuttaa ylipäällikkyyden määräajaksi tai toistaiseksi toiselle Suomen kansalaiselle. Niin, presidentin tehtävä on tosiaan johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Miten selkeä tämä roolitus on ja miten se on toiminut? No, se tällä hetkellä on isossa muutoksessa tämän NATO-prosessin myötä. Ja nyt nimenomaan, jos aikaisemmin ollaan pohdittu sitä, että miten eduskunta pidetään mukana tässä NATO-prosessissa, tieto kulkee, voidaan verrata Euroopan unionin liittymiseen. Silloin tehtiin muutoksia, että eduskunta on varmasti mukana tässä prosessissa ja tieto kulkee, niin nyt on sitten herätty siihen, että onko tämä vallan tasapaino järkkynyt jollain tavalla, että samalla lailla täytyisi eduskunta ottaa huomioon sitten, että miten tämä NATO vaikuttaa sitten eduskunnan ulkoasiainvaliokunnan oikeuteen saada tietoa ja olla ajan tasalla se tiedosta, että eduskunnan ulkoasiainvaliokunnalla on tietysti ihan perustuslain mukaankin oikeus saada tietoa, mutta nyt varmaan se, että se tieto kulkee todella ajankohtaisesti, niin se on uusi kysymys. Ja myös se, mikä liittyy tähän ylipäällikkyyteen, että liittyykö tähän NATO-prosessiin sitten sellaisia asioita, että tämän ylipäällikkyyden myötä tavallaan tarvitaan sitä tietoa, koska siinä vielä sen kautta presidentti on entistä vähemmän tavallaan parlamentaarisessa sidoksessa eduskuntaan, että jos niin kuin ulkopolitiikan kautta on valtioneuvoston kautta, niin ylipäällikkönä se sidos on vielä heikompi. Niin se varmasti herättää kysymyksiä ja ihmiset seuraa mielenkiinnolla, miten se käytännössä toteutuu. Tietysti oletus on, että jatketaan Sauli Niinistön linjalla ja tieto kulkee hyvin ja yhteistoiminta pelaa, mutta tässä on tietysti paljon muutoksia ja odotetaan, että tulee muutoksia. Kiitos, jatketaan vielä aiheesta. Nyt siirrytään presidentin linnaan. Ja presidentin linnassa peilisaliin. Eli jälleen kerran diplomaatit ovat valmiita ja nyt näette tuossa vasemmalla presidentin uuden kabinetin, Lauri Tierala, kansliapäällikkö tuossa heti oven vieressä silmälaseissaan. Ja sitten siellä näkyy myöskin muita kabinettiin kuuluvia, esimerkiksi Alisa Thunberg, ulko- ja turvallisuuspoliittinen neuvonantaja on tuossa. Ja jatkaa edellisestä. Jatkaa edellisestä. Hän oli presidentti Niinistön kabinetissa myös ja Juha Raine, oikeudellinen neuvonantaja. Ja nyt tasavallan presidentti Alexander Stubb. Your Excellency, Mr. Alexander Stubb, Madame Susanne Ines Stubb, Excellencies, distinguished guests and esteemed colleagues. Ladies and gentlemen, it is with great honor and privilege that I stand before you today as the Dean of Diplomatic Corps in Helsinki. We gather here to celebrate a momentous occasion, the inauguration of new President of the Republic of Finland, Mr. Alexander Stubb. In this auspicious moment, we reflect on the significance of leadership, diplomacy and the shared commitment to the peace and cooperation. Our world faces challenges, heightened divisions, conflicts and uncertainties. Yet it is precisely in times like this that diplomacy plays a crucial role. President Stubb, a seasoned statesman, brings with him a wealth of experience, wisdom and dedication. His vision for Finnish nation is one of unity, progress and collaboration. As diplomats, we recognize the importance of dialogue, understanding and mutual respect. These principles guide our interactions, transcending borders and fostering goodwill among nations. Mr. President, your election resonates with hope, a hope for Finland that stands as a beacon of tolerance, innovation and compassion. Your commitment to sustainable development, human rights and global cooperation inspire us all.
We look forward to working closely with you, advancing shared goals and building bridges across the cultures. As we embark on this new chapter, let us reaffirm our commitment to peace, dialogue and diplomacy. Let us seek common ground, celebrate diversities and promote understanding. Together we can address global challenges from global peace to climate change and economic disparities with resilience and determination. President Stubb, may your tenure be marked by progress, prosperity and lasting impact. May your leadership inspire generations to come. And may the diplomatic corps stand by your side, fostering collaboration and friendship among nations. In closing, I extend my heartfelt congratulations and best wishes to you, Mr. President, and to the people of Finland. Thank you. Näin siis diplomaattikunnan vanhin Kroatian suurlähettiläs Josip Buljevic. Ja hän tuossa toivoi, että vahvistetaan uudelleen sitoumuksemme rauhaan, dialogiin ja diplomatiaan. Meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs. Thank you, Ambassador Buljevic, for your kind words as the Dean of the Diplomatic Corps. I would also like to express my gratitude for the heartfelt congratulations that I've received from most and actually all of you from around the world when I was elected as President, the 13th President of the Republic. As a former Minister of Foreign Affairs and as a former civil servant, more or less a wannabe diplomat, I know the great value of the work carried out by the diplomatic services in general. I also know the passion that people in this field have for their work and the service that you do for your countries. So I certainly look forward to working together with you for the years to come. The post-Cold War era, as I noted in my speech in Parliament, is now pretty much over. It ended with Russia's war of aggression against Ukraine, and in many ways we're experiencing our 1918, 1939, and 1945 and 1989 moment. After World War I think we got it wrong. The League of Nations was a good idea, but not strong enough. After World War II, we got it more or less right. The UN did preserve peace and another world war did not break out. After the Cold War, many of us thought that history had ended, but in reality, it hadn't. And our job is to get it right this time around. And if you look at the big picture, in my mind, World War I was supposed to kill imperialism. World War II killed fascism. The Cold War killed communism. Now Russia is trying to kill liberalism. Ukraine is fighting for all of us who believe in liberal democracy. We must stand and will continue to support Ukraine for as long as it takes. We live in an era of unrest and disorder. Conflicts are on the rise, as we can see, for example, in Israel and Gaza today. This is a period where we understand that the world is changing, but we don't know exactly where it is going to go. And it'll take time for the new world order to establish itself. The things that were supposed to bring us together, like interdependence, trade, technology, energy, information, and currency, are now often tearing us apart. As a result, in my mind, we're now looking at a landscape which is shaped pretty much by three dynamics, which are cooperation, competition, and conflict. And as president, I will do my best to make sure that conflicts are translated into competition and that this competition provides genuine opportunities for cooperation. Die Vereinten Nationen spielen auch in der neuen globalen Lage weiterhin eine grundlegende Rolle bei der Wahrung des internationalen Friedens und der Sicherheit. Sie sollten reformiert und gestärkt werden. Finnland ist aktiv Mitglied westlichen Institutionen, der Europäischen Union und der NATO. Als Präsident werde ich
die Demokratie, die Meinungsfreiheit sowie die Rechtsstaatlichkeit in jeder Situation verteidigen. Dieses Gesellschaftsmodell sollte jedem, der diesen Weg einschlagen will, als echte Option erhalten bleiben, sowohl in der europäischen Nachbarschaft als auch weltweit. Par ailleurs, la Finlande est prête à coopérer avec les pays tiers, même avec ceux qui ne sont pas forcément d'accord avec elle sur toutes les questions. Nous gardons en tête que les partenariats doivent être fondés sur le respect mutuel ainsi que les intérêts partagés, aussi bien au niveau national qu'au niveau des biens communs mondiaux. The diplomatic corps plays a crucial role in shaping the future of international relations. I wish you the best of success in your demanding and important work. My wife and I look forward to cooperating with all of you. Thank you very much. Presidentti Alexander Stubbin toinen puhe virkatehtävissä ja hieman myös peilisalin koreuksien ihmettelyä ja Kroatian suurlähettiläs siinä ja sitten Marokon suurlähettiläs Mohamed Ashkalu. Näin ja kättely jatkuu sitten samaan malliin ja jos sallitte hieman leikkisyyttä tässä, niin tämä on eräänlainen päiväni murmelina, paitsi että päähenkilö on vaihtunut, mutta seuraamme samaa rituaalia, mitä tuossa tasavallan aiemman presidentin jäähyväiskättelykiertueessa tapahtui. Ja se päivä murmelina jatkuu sitten, kun tavataan vielä sitten tämän Suomen virkakunnan. Juuri näin, kyllä. Tässä Israelin suurlähettiläs Hagit Ben Yaakov ja hänen kanssaan pari sanaa ja Egyptin suurlähettiläs Haitham Salah Kamel Ibrahim eli Gaasan alueen valtioita, jotka ovat siellä nyt polttopisteessä ja Sven Sakkov Virosta ja jälleen Nikola Klaase Ruotsin suurlähettiläs. Tässä puheessa tämä oli hyvin tavallaan Stubb-mainen puhe, jos ajattelee hänen vaalikampanjaansa, mutta kiinnitti huomioon, että yhdessä kohdassa hän lisäsi itse sinne tämän Ukrainaan liittyvän kappaleen. Kyllä, ja Ukrainan suurlähettiläs Olga Dibrova tässä kättelyssä näin. Ja hänen vieressään on Portugalin suurlähettiläs Francisco de Assis Murai Egunia Vaspatu. Ja näin kättely jatkuu. Presidentti Alexander Stubb piti puheen diplomaattikunnalle ja siinä kuultiin useampaa kieltä. Muita huomioita tästä puheesta? Se oli yksi huomio. Siinä heti Stubbin laaja kielitaito tuli hyvin esiin. Että siellä tietenkin Suomessa on totuttu siihen, että meillä on ne 3 kieltä, eli suomi, ruotsi ja englanti, mutta nyt repertuaari kasvaa aika merkittävällä tavalla ja varsinkin eurooppalaiset kielet siellä tulee vahvasti esiin. Ehkä toinen huomio tästä puheesta on se, että kun yhteiskuntatieteilijän korvalla sitä kuuntelen, niin se kuulostaa hyvin tutulta. Eli Stubb analysoi maailmaa hyvin samalla tavalla kuin mitä on itse tottunut analysoimaan nimenomaan tiettyjen historiallisten murroskohtien kautta. Se hänen linssinsä tähän diplomaattiseen elämään ja kansainvälisiin suhteisiin, se tulee vahvasti nimenomaan sieltä tutkimusperinteestä ja analyysiperinteestä. Et siinä mielessä niin se hänen, voisi sanoa ehkä se tyyli ja tapa artikuloida, niin se, hän ei ikään kuin yritä peitellä sitä omaa taustaansa, vaan tuo vahvasti esiin sen, että miten hän, ja tässä oli ensimmäinen maailmansota, toinen maailmansota, kylmä sota ja sitten Venäjän hyökkäyssodan alkaminen, ja nämä ovat olleet niitä käännekohtia, joista voidaan oppia ja joita voidaan tarkastella menestyksien ja sitten ongelmien tai epäonnistumisten kautta. Joo, ja selvästi pisti silmään, että Stubb oli tietyllä tavalla vapautunut tässä puheessa, että hän oli selvästi omalla mukavuusalueellaan, kun hän puhuu eri kielillä,
puhuu näille diplomaattikunnalle. Ja paitsi, että tässä oli näitä perinteisiä historian käännekohtien korostuksia, niin myös vahva oikeusvaltion korostus, Rechtsstaat ja liberaalin demokratian puolustus. Ja sitten, koska olen puolisoita tutkinut, niin pisti korvaan myös se, että hän nosti puolisonsa roolin tässä esiin, että Susan Ines Stubb on myös valmis olemaan yhteistyössä tässä kansainvälisessä diplomaattikunnan parissa, että siinä tuli semmoinen pieni ehkä vihje siitä puolisonkin tulevasta roolista. Ja mielenkiintoista tietysti oli myös se, että siinä olisi 3 pointtia tavallaan taas mukana, tämä cooperation, competition ja conflict. Ja hän halusi korostaa nimenomaan, että tämä yhteistyö ja kilpailu, niitä niin kuin löytää se tasapaino ja toivottavasti päästään konfliktista eroon. Tässä nähdään, kuinka presidenttipari kättelee siellä vieraita. Mitä tuosta presidentin puolison roolista voi sanoa? Sillähän ei tällä hetkellä virallista roolia hänellä ole. No siitä ei sen paremmin perustuslain säännöksiä kuin muitakaan säädöksiä, että se on siinä mielessä ihan sääntelemätön rooli. Se liittyy enemmän sellaisiin, mitä voi tarkastella enemmän tästä politiikan käytäntöjen näkökulmasta, että katsoa, että minkä verran siellä halutaan painottaa jatkuvuutta ja toisaalta ehkä tuoda uudenlaista murrosta siihen presidentin puolison rooliin. Suomessa presidentin puolisolla on aika paljon liikkumatilaa valita se oma tapansa toimia. Tyypillisesti Suomessa presidentin puolisot ovat ottaneet tiettyjä teemoja, ne on voinut liittyä hyvän tekeväisyyteen tai kulttuuriin tai taiteeseen, tämän tyyppisiin asioihin ja halunneet pitää niitä esillä. On myös mahdollista jatkaa tiettyjen reunaehtojen sisällä myös omaa työtä. Esimerkiksi Jenni Haukio, hän ei toki jatkanut siinä tehtävässä, missä oli alun perin, vaan oli esimerkiksi sitten kirjamessujen ohjelmajohtajana Turussa. Niin, kyllähän se niin kuin nousee vahvasti nimenomaan traditioista, se presidentin puolison rooli, että siinä on vahva jatkuvuus. Juuri tässä hyväntekeväisyystyössä ja mitä nostaa esiin, niin siinä on se vahva jatkuvuus. Ja se on niin kuin, nousee myös kansainvälisesti, että se on niin kuin Yhdysvalloissa ja muuallakin, missä se on ehkä niin kuin kaikista vakiintuneen se rooli, niin sielläkin se on käytännössä hyvin määrittelemätön, vaikka on henkilökunta apuna, mutta ei sielläkään makseta mitään palkkia tai muuta. Ja se jättää sille ensimmäiselle naiselle sen vallan määritellä, miten hän käyttää sitä julkista asemaansa. Palautetaan keskustelua näihin valtaoikeuksiin ja tähän NATO-jäsenyyteen ja presidentin rooliin NATOssa edustamisessa. Tarvitaanko mahdollisesti jotain perustuslain tai muuten lainsäädännön tarkistamista tämän osalta? Sen osalta ei minusta tarvita, että kuka edustaa Suomea NATOn huippukokouksissa. Että sen suhteen minusta on selvää, että tasavallan presidentti on se Suomen edustaja. Missä suhteessa saatetaan tarvita jopa perustuslain tasoisia säännöstarkastuksia jossain vaiheessa on yleisemmin se, että kun NATOn liittymissopimusta käsiteltiin eduskunnassa noin reilu vuosi sitten, niin eduskunnan perustuslakivaliokunta silloin lausunnossaan totesi, että valtioneuvoston pitää alkaa selvittää viipymättä sitä, että miten taataan se, että Suomen valtiosäännön parlamentaariset piirteet jatkossakin toimii suhteessa tällaiseen NATOon ja ylipäätään tähän niin kuin nykyiseen turvallisuuspoliittiseen kehitykseen, joka korostaa tasavallan presidentin roolia ja erityisesti että miten voidaan taata sitten jatkossakin se, että eduskunnan osallistumisen vaikutusmahdollisuudet, tiedonsaantioikeudet toteutuu. Se on presidentti Niinistön omaksuma käytäntö, että hän on eduskuntaryhmien puheenjohtajien ja ylipäätään sinne eduskunnan suuntaan pitänyt yhteyttä, mutta sillä ei ole mitään säännösperustaa tällä hetkellä. Eli siinä mielessä se on sääntelemätön käytäntö. Ja siinäkin suhteessa saattaa olla tarve uudelleen arviointiin sitten, että onko tästäkin nyt syytä ottaa jotain sellaisia säännöksiä, esimerkiksi perustuslaista alkaen perustuslakiin ja muihinkin ehkä sääntelyihin, jotka sitä eduskunnan asemaa turvaa. Niin tässähän on viime vuosina, varsinkin politiikan tutkimuksen, ehkä lähitieteen alojen kentällä kiinnitetty huomiota siihen, miten nyt kun nähdään, että demokratiat ovat joissain maissa aika
koetuksella. Yhdysvallat on nyt yksi esimerkki tästä, että monet niistä politiikan käytännöistä, joiden on ehkä oletettu olevan jatkuvia ja pysyviä, niin ne itse asiassa perustuvat täysin vaan käytäntöihin. Niille ei ole säännöspohjaa ja se, että tarkasteltaisiin tarkemmin sitä, että miten ne saataisiin kestävämmälle pohjalle, eli niin, että ne ei ole pelkästään, ne eivät riipu niistä henkilöistä, jotka aina edustavat sitä tiettyä tehtävää, vaan että niillä on selkeä säännöspohja. Tässä asiassa on tarkastelun paikka Suomessa ja se koskee muitakin kysymyksiä kuin pelkästään tätä tiedonsaantioikeutta. Se liittyy muutenkin meidän niin kuin demokratian kestävyyteen tällaisessa ajassa, jossa me joudutaan myös Suomessa, vaikka meillä demokratia on varsin kestävällä tasolla, niin varautumaan sellaiseen tilanteeseen, että niitä käytäntöjä lähdetään haastamaan, niin me huomataan yllättäen, että meidän poliittinen päätöksenteko ei enää toimikaan samalla tavalla, koska kaikki eivät välttämättä ole sitoutuneita niihin vakiintuneisiin käytäntöihin. Ja kyllähän tämä nousi aika mielenkiintoisella tavalla eduskunnassa, että eduskunnan puhemies selvästi viittasi tähän näin, että toivottavasti pidetään näitä käytäntöjä yllä. Tosin sitten hänen seuraavassa puheessaan nousi Machiavelli esiin ja ne tavat, että se tavallaan sitten oli tällainen ristiriidassa tähän näin, että tavallaan antoikin niin kuin semmoisen vihjeen presidentille, että ei välttämättä tarvitse aina noudattaa näitä hyviä entisiä käytäntöjä. Et siinä mielessä se oli vähän ristiriitainen puhe, että käytäntöhän sen tulee nyt osoittamaan ja jos tulee jotain ristiriitoja tai konflikteja, niin sitten on päivän selvää, että varsinkin siinä vaiheessa halutaan asiaan puuttua. Että mä luulen, että tässä hetki aikaa nyt vähän odotellaan ja katsotaan, millaiseksi tämä käytäntö muodostuu ja sitten katsotaan, että miten tarvitaan puuttua lainsäädännön tasolla tähän asiaan. Niin siis yleisemmin nyt voidaan huomioida, että yleensä tällaisissa vanhoissa länsimaisissa demokratioissa niin yllättävän paljon itse asiassa parlamentarismin, demokratia, mutta myös oikeusvaltion sellaiset keskeisetkin takeet on enemmän niin kuin tällaisen käytäntöjen ja pitkien perinteiden varassa ja muuallakin nyt Länsi-Euroopassa on sit tunnistettu tarve sille, että oikeuslaitoksen ja demokratian takeita perustuslaista alkaen saatetaan joutua niin kuin vahvistamaan ja säännösperusteisestikin turvaamaan. Ja meilläkin parhaillaan nyt istuu oikeuslaitoksen ympärillä sitten työryhmä, joka miettii, miten tuomioistuinlaitoksen riippumattomuutta, tuomarien itsenäisyyttä ja riippumattomuutta voidaan paremmin jatkossa taata. Meillähän presidentin roolia on kavennettu. Valtaoikeudet, niitä on pienennetty useampaan otteeseen. Onko tämä NATO-jäsenyyden mukanaan tuoma presidentin rooli nyt viemässä tätä eräällä tavalla toiseen suuntaan? No se on sellainen iso muutos tässä näin. Heiluri on niin kuin hiukan kääntynyt ja aika merkittävästikin toiseen suuntaan siitä, että presidentti Koivisto ajoista alkaen, 1980-luvun alusta alkaen, on ollut järjestelmällinen, systemaattinen tällainen Suomen valtiosäännön parlamentaaristen piirteiden vahvistamisprosessi käynnissä, mikä pelkästään on tarkoittanut yhtäältä sitä, että eduskunnan ja sille vastuualaisen valtioneuvoston valtaoikeuksia asemaa pyritään vahvistamaan ja vastaavasti presidentin valtaoikeuksia on sitten varsinkin sisäpolitiikan kentällä niin systemaattisesti vähennetty ja ylipäätään silloinkin kun presidentillä näitä toimivaltuuksia sitten on, niin niiden käyttö on sidottu tavalla tai toisella valtioneuvoston myötävaikutukseen. Ja sitä kautta siihen tuolla sitä parlamentaarista katetta. Mutta nyt tämä viime vuosien kehitys, ei pelkästään tämä Naton jäsenyys, vaan yleisemmin tämä turvallisuuspoliittinen kehitys, niin on korostanut sitä perinteisemmän ulkopolitiikan ja turvallisuuspoliittisen päätöksenteon merkitystä, joka menee sinne presidentin toimivallan piiriin, olkoonkin yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Ja sitä kautta on jo siis perustuslakivaliokunta esimerkiksi korvamerkannut tämän tarpeen nyt katsoa sen perään, että miten me voidaan vahvistaa näitä tai pitää ainakin voimassa näitä meidän valtiosäännön parlamentaarisia piirteitä ja varsinkin sen eduskunnan asema- ja vaikutusmahdollisuudet, tiedonsaantimahdollisuudet NATOon liittyvistä asioista, mutta myös yleensä näistä ulkopolitiikan, turvallisuuspolitiikan asioista niin voidaan turvata.
Presidentillä on myös muita tehtäviä, muun muassa korkeita nimityksiä hän vahvistaa ja myös päättää armahduksista. Sauli Niinistö on tätä oikeutta käyttänyt aika kitsaasti. 12 vuoden aikana hän on armahtanut 22 ihmistä. Miten näette näiden sopivuuden nykypäivään? No, jos armahduksia ajatellaan, niin se ehkä on semmoinen jäänne varsinaiselta monarkistiselta tai sellaiselta, koska kuitenkin oikeuslaitos tekee ne juridiset päätökset ja antaa lausunnot, niin siinä tietysti herää kysymys, että tarvitaanko sitten siihen vielä se presidentin siunaus lopuksi, että onko se sitten tätä päivää. Et ehkä se nyt sitten on semmoinen asia, mikä niin kuin kansan mielestä on hyvä, koska halutaan sitä vahvaa johtajaa. Et se on, mutta käytännössä sitä voisi miettiä, että onko sillä enää tänä päivänä merkitystä, koska se on täysin juridinen kysymys sitten. Niin siinä tuomiovaltaa käyttää sit taho, jolla sitä ei kuitenkaan meidän järjestelmässä ole, mutta se mitä kansalaiset ajattelee tästä armahdusoikeudesta, niin pitäisi itse asiassa katsoa, että ei tule mieleen mitään dataa, että olisi kysytty kansalaisilta, että mikä on mielipide. Voi hyvin olla, että itse asiassa kansalaiset eivät pidä sitä niin keskeisenä asiana presidentin tehtävälistalla. Jos taas kysytään kansalaisilta, että minkälaisen presidentin kansalaiset haluavat, he haluavat vahvan presidentin, mitä se vahvuus tarkoittaa, niin se on sitten toinen asia, että ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksissä tällä hetkellä me näemme sitä vahvistumista ja presidentin roolin korostamista, mutta sen lisäksi me nähdään itse asiassa sen yhteistoiminnan merkityksen korostumista myös, koska meillä on tällainen aika poikkeuksellinen tilanne, että presidentti edustaa siellä NATO-huippukokouksissa ja pääministeri taas EU-huippukokouksissa, ja se tarkoittaa sitä, että sen yhteistoiminnan pitää olla aivan todella saumatonta ja toimivaa, ja jos siellä tulee mitään jännitettä sinne, niin siinä tilanteessa me voidaan ajautua aika hankalaan tilanteeseen. Kiitos. Suurlähettiläät on kätelty, kuten myös asianhoitajat. Tuossa oli Unkarin Susanna Rothschild-Bernadette ja Perun Jose Yepes. Ja nyt Jarmo Oikarinen, Suomen EUn parlamentin Suomen toimiston päällikkö tuossa, ja sitten Trond Moe pohjoismaisen ympäristörahoitusyhtiön edustajana. Eli nyt ollaan siirrytty näihin kansainvälisiin järjestöihin, jotka myös kuuluvat näihin diplomaattisiin yhteyksiin, vaikka varsinaisia diplomaattisia suhteita ei tietenkään näiden kanssa ole. Ja siinä on myös pohjoismainen Pohjoismaisen investointipankin Andre Kysvek ja Maria Plessar, EU-komission edustaja Suomessa. Eli eri järjestöjä, joita presidenttikin saattaa työssään kohdata, mutta tämä on tämän kansainvälisen yhteistyön ikään kuin yksi osa. Kimmo Elo, tuossa Kroatian suurlähettiläs diplomaattikunnan vanhimpana toi esiin oikeastaan, mikä tässä oli kysymyksessä, eli reaffirm, eli niin kuin vahvistetaan vanhat suhteet niin rauhassa, yhteistyössä kuin monessa muussa diplomatiassakin esimerkiksi. Kyllä, eli tässäkin tavallaan todettiin, että se mikä on tähän asti ollut, niin pätee jatkossakin, ja taas tämä institutionaalinen puoli, instituution merkitys, eli vaikka henkilö vaihtuu, niin se instituutio siellä taustallaan, siihen kiinnitytään. Kyllä. Ja sitten tuossa aivan lopussa kättelyä, tuossa näkyy Pohjoismaisen kehitysrahaston tällä hetkellä toimiva johtaja, varatoimitusjohtaja Leena Klossner, joka on sitten tämän järjestöjen kättelyn jonon viimeinen. Siinä oli myös Euroopan metsäinstituutin johtaja Robert Mavsar tuossa paikalla. Ja tässä näkyy sitten kuohujuomaa tarjolla. Tässä suhteessa tämä kättely poikkeaa siitä ensimmäisestä diplomaattikättelystä. Ja
Tässä on presidentin kabinettia on tuolla taustalla. Siellä myös on korostettu rauhanvälitystä ja tuossa näkyy punaisissa silmälaseissaan harmaahapsinen herra Ville Brummer, joka on rauhanvälityksen neuvonantaja. Sillä tittelillä Sauli Niinistöllä ei ollut neuvonantajaa. Ei, ja ehkä tämä sitten tuo esille sitä, että tosiaan tämä rauhan tavoittelu ei pelkästään nyt tässä lähialueella, niin on aika keskeinen tällä hetkellä. Jos kuulin oikein, niin kippis siellä sanottiin. No niin, kuulemme. Later. Myöhemmin tutustutaan tarkemmin, mutta peilisalihan on sellainen, mistä toiselta puolelta näkyy linnan sisäpiha ja toisella puolella on sitten näitä peilejä. Ja esikuvana tuolle peilisalille on ollut Berliinin Schauspielhausin yksi sali. Se on konserttisali Berliinissä. Ja monet varmasti muistavat Versailles peilisalin, mutta se ei ole ollut suora esikuva tälle, vaan esikuva löytyy Berliinistä. Versailles peilisali on toki vanhempi ja loistelijassa palatsissa ja jonkin verran myöskin isompia. Sieltä on näkymä kauniiseen puutarhaan. Mutta kun tässä on presidentin kabinettia kuvissa, niin sellainen havainto, minkä tuossa aiemmassa keskustelussa Risto Uimonen teki, että siellä ei ole Venäjän asiantuntijaa suoraan nimettynä sellaista, joka uransa puolesta tunnettaisiin Venäjän asiantuntijana. Toki voidaan ajatella, että näillä, jotka kansainvälisissä asioissa auttaa kansainvälisen politiikan osalta, niin heillä varmasti on, mutta itse saman kiinnitin huomiota ja ehkä meillä on ollut nyt sellainen jotenkin, että meillä on yleisestikin ollut ikään kuin vähän irrottauduttu sellaista Venäjä ja kyllä itse niin kuin näen, että jos me tästä irrottaudutaan, niin meidän mahdollisuudet ehkä sitten seurata aktiivisesti myöskin heikkenevät, että kyllä meidän on hyvä olla perillä siitä, mitä naapurimaassa tapahtuu. Uskon toki, ja luotan siihen, että presidentin muu lähipiiri ja hänen neuvonantajansa sieltä löytyy tätä osaamista, mutta toki kiinnitin myöskin tähän huomiota, että tällainen suora lähinaapuriin liittyvä osaaminen ei ainakaan näy niin ihan suoraan näissä profiileissa. Kyllä, ja tässä on Olga Dibrova näkyy Ukrainan suurlähettiläs tuolla ja presidentti on vaihtamassa sanoen Ruotsin suurlähettilään Nikola Claesen kanssa tuossa par aikaa. Ja todennäköistä on, tämä ei ole siis vahvistettu, mutta perinne on ja todennäköistä on, että presidentti Alexander Stubb tekee ensimmäisen valtioveronsa nimenomaan Ruotsiin. Tämä on se perinne. Ja juuri sain korvaani tuoreen tiedon, että Ruotsista on jo tullut kutsu Alexander Stubbille kuninkaalta. Kuningas Carl Gustaf on kutsunut Suomen uuden tasavallan presidentin vierailulle Ruotsiin huhtikuussa. Tässä itse asiassa lähimaiden diplomaatteja, siinä on Sven Sakko oli Virosta siinä samassa juttukerhossa kuin Nikola Claesen Ruotsin suurlähettiläs. Ja nyt on vapaaseen seurusteluun aikaa tuossa kauniissa peilisalissa. Se on sali, jossa itsenäisyyspäivän vastaanotolle on katettu ruuat, niin makeat kuin suolaisetkin ruuat. Eli se tila tuossa Kreikan suurlähettiläs näkyy myös etualalla. Karajouru on hänen sukunimensä, olikohan Natalia Karajouru, eli etunimi Natalia. Kyllä vain Natalia Karajouru on Kreikan suurlähettiläs. Mutta juhlallisuudet ovat yhtä sinettiä vaille, eli sitä, että tavataan Suomen hallitus ja sitten virkakunta. Kimmailo, onko jotain, joka olisi nyt ikään kuin tähän astisesta päivästä sellainen, mikä kannattaisi erityisesti nostaa esiin tässä? No toki onhan tämä ollut juhlava päivä ja nämä traditiot itsessään ovat niin kuin aina näkemisen arvoisia. Mä ehkä noista puheista vielä palaisin sen verran. Tässä on aika monessa nyt sekä Niinistön että Stubbin puheessa molemmissa on tuotu esille tätä
demokratian tärkeyttä ja sitä, että Suomi on tällainen vakaa demokratia, olemme onnellisia ja näin. Ja jäin tässä miettimään sitä, että kun Johanna Vuoremakin tuolta toiselta puolelta nosti yhdessä vaiheessa esille sen, että meillä on, niin kuin meillä on tutkitusti, nähdään tämmöistä demokratian rapautumiskehitystä myöskin Euroopassa, ja Suomi ei tässä suhteessa ole niin kuin mitenkään turvassa, niin jäin miettimään, että oliko tämä niin kuin viesti, että ikään kuin halutaan vahvistaa sitä ajatusta, että Suomi on edelleen hyvin vahva ja toimiva ja onnellinen demokratia. Vai sisältyykö siihen myös tällainen ikään kuin kansalaisille ja erityisesti sitten toki, koska me olemme edustuksellinen demokratia, niin myös näille ylimmille valtioelimille sellainen viesti, että teidän pitäisi tehdä kovasti työtä sen demokratian turvaamiseksi. Koska se kuitenkin on se vanha totuus, että demokratia vaatii työtä, jotta se pysyy toimivana hengissä ja hyvässä tilassa. Ja tässä suhteessa toivon myöskin varmasti Suomea tällaisina aikoina, niin kuin tässä on muissakin puheenvuoroissa tuotu esille, niin tällainen houkutus autoritaariseen lisääntyy, koska kriisit kun pitkittyvät, ihmisillä tulee kaipuu normaaliin. Ja silloin tarvitaan myöskin työtä sen demokratian eteen. Tuossa näkyy vasemmassa kulmassa näkyy vieläkin Yhdysvaltain suurlähettiläs Douglas Hickey. Hän on jo joku sen vuoden ollut Suomessa suurlähettiläänä. Ja nyt kun puhutaan demokratian vaalimisesta, siis demokratia vaatii huoltoa. Kyllä, se vaatii aktiivista ja se vaatii ihmisiä, jotka ovat valmiita niin kuin toimimaan demokratian sääntöjen puitteissa. Kyllä. Ja sitten jos mietitään presidenttiä, hänen kautensa on 6 vuotta ja aiemmin on ajateltu, että se on hyvä, että se on 6 vuotta, että hän tavallaan hallituskausien ylitse edustaa jatkuvuutta, mutta onko 6 vuotta jo liian pitkä aika nykymaailmaan ja varsinkin siihen nähden, että aiemmin kun katsotaan taaksepäin sekä Halonen että Niinistö hallitsevat sitten 12 vuotta, 2 kautta. Alexander Stubbista emme tiedä, mutta onko 6 vuotta liian pitkä aika? No se riippuu tietysti siitä, minkälaisia tehtäviä sitten presidentille. Että jos se on edustuksellinen tehtävä enemmän, niin silloin se 6 vuotta ei välttämättä ole ihan hirvittävän pitkä aika. Ja toki tämä tehtävä, että ollaan niin kuin epäsyklisiä parlamenttien kanssa, niin on hyvä, se tuo juuri niin kuin sanoit, sitä jatkuvuutta. Mutta toki sitten aina on se riski, että siitä me ollaan nähty Euroopassa sitten pitkiä hallituskausia, jossa sitten jossain vaiheessa se on ehkä sitten jo jäänyt vähän turtumiseksi. Yksi esimerkki on tietysti Angela Merkelin pitkä valtakausi, joka tietyllä tavalla yhden sukupolven jo, että kyllä tällainen riski on olemassa, että siitä tulee ehkä sitten se uudistuminen ei välttämättä enää loppua kohti ole sitten samalla tavalla mahdollista. Kyllä. Nyt kun presidentti Alexander Stubb on tuolla diplomaattien piirittämänä ja siinä näkyy jonkin verran noita hänen arvomerkkejään, eli hän kantaa 3 Suomen virallisen ritarikunnan suurristejä. Ja arvojärjestyksessä nämä arvomerkit ovat siis arvokkain on ne ketjut ja rintatähti, jotka presidentillä selkeimmin näkyvät, eli Suomen valkoisen ruusun suurristi. Ja sitten kun presidentillä on se keltainen nauha ja siellä se suurristi on siellä nauhan alapäässä, niin se on siis Vapauden ristin suurristi ja sitten on erikseen tietysti rintatähti, kuten tuolla Suomen valkoisen ruusun arvomerkeissäkin. Ja sitten Suomen leijonan suurristi rintatähtineen on sitten se 3. ritarikunnan korkein arvomerkki, jota presidentti kantaa. Ja hän on näiden ritarikuntien suurmestari. Ja hän jakaa siis kunniamerkit. Itsenäisyyspäivästä tuttu. Presidentti myöntää kunniamerkkejä Suomen kansalaisille, jotka ovat ansioituneet työssään tai sitten vapaa-ajan toiminnassaan tai jollakin muulla tavalla. Ja
Sehän on kai eurooppalaisistainkin maailman harvinaista, että aivan tavallisetkin kansalaiset saavat kunniamerkkejä, sitten siihen tulee arvonimiä ja näin poispäin, että perinteisesti tämä on ollut enemmän kun on puhuttu aatelista tai jostain muusta. Kyllä joo, että ei vastaavat rajoita ihan ole niin kuin suoraan, että se on meillä säilynyt tällaisena hyvin pitkään ja se on yksi aika kaunis perinne kuitenkin, että voidaan palkita tavallisiakin kansalaisia tunnustuksena, että he ovat valtion näkökulmasta tehneet sellaisia asioita, jotka katsotaan erityisen arvokkaiksi. Kyllä. Ja se, mihin kiinnitin huomiota, kun Stubb lähtee kävelemään ilmeisesti kohti tuota valtiosalia, että niin presidentti Niinistö kuin Alexander Stubbkin vaihtoivat hieman pidempään sanaa Israelin suurlähettilään, mutta myös sitten Palestiinan edustajan kanssa näissä tilaisuuksissa. Ja varmasti siinä ehkä sitten on ajatus siitä, että halutaan olla jakamatta ja halutaan nimenomaan, mitä hän korosti puheessaan, cooperation, yhteistyö, niin ne alkavat sitten sitä pienistä teoista diplomatian saralla. Ja tässä on jo otettu useampia kuvia, niin selfieitä kuin sitten kaverikuviakin ja ryhmäkuvia. Ja nyt en muista aivan kirkkaasti tuonne 12 vuoden päähän, mutta sanoisin, että tällaista siellä ei kyllä nähty. Ei kyllä, jos ajatellaan, kyllä tässä varmasti on yksi tämä ero myöskin sukupolvien välillä, eli vaikka Sauli Niinistö oli kuitenkin mielellään kävi kansanluona, oli nämä viimeisetkin kansan parissa tehdyt, niin aivan näin samalla tavalla hän ei nähdäkseni toiminut. Kyllä, ja ehkä tämä kertoo hänen luonteestaan, välittömyydestään jotain, että vaikka hän on valtakunnan korkeimmassa virassa, niin hän ei ole menettänyt sitä jotakin, mitä hänellä oli ennen tätä virkaa. Ja tämä on myöskin tavallaan tapa, ehkä sitä, mistä puhuttiin kansan kosketuksesta, niin tietyllä tavalla myöskin luoda. Kyllä. Ja tuossa hän luo, vaikka hän varmasti osan näistä diplomaateista on tuntenut jo etukäteen, niin luo suhteita myöskin välittömyydellään ja tulee varmasti muistetuksi. Nyt olemme jälleen valtiosalin puolella ja täällä hallitus, eduskunnan edustajat, kenraalikunnan edustajat, kirkon edustajat, yliopiston edustajat, valtion virastojen pääjohtajat ja niin edelleen ovat jo järjestäytyneet sitten uuden tasavallan presidentin tervehdystilaisuuteen. Ja tässäkin kuulemme kaksi puhetta, pääministeri Petteri Orpon ja uuden tasavallan presidentin puheen. Eli Orpo tervehdys. Ja tässä eduskunnan puhemies Jussi Halla-aho perussuomalaisista ja valtiovarainministeri Riikka Purra. Sitten tuolla takana näkyi Kai Mykkänen, kokoomuksen ministereitä, ympäristö- ja energiaministeri Anders Adlercreutz, ulkomaankauppa- ja Eurooppa-ministeri, jos nyt muistan tittelin oikein. Ja Sari Multala näkyi myöskin tuossa, ja Tuomas Pöysti, valtioneuvoston oikeuskansleri, ja sitten siinä on Tatu Leppänen, korkeimman oikeuden presidentti, oikeuskanslerin vieressä. Oikeuslaitos on hyvin vahvasti edustettuna täällä ja mennäänpä Kimmo vielä vallan kolmijako-oppiin. Eli eduskunnalla on lainsäädäntövalta, hallituksella on toimeenpanovalta ja sitten on itsenäinen tuomiolaitos, joihin perustuu Suomen valtiosääntö ja yhteiskunnalliset tavat ja valtasuhteet. Ja nimenomaan alueesta riippumattomuutta, eli tämähän on se, mikä on se keskeinen asia, minkä Tuomas Ojanenkin toi esille omassa puheenvuorossaan, että oikeuslaitoksen riippumattomuus ja kyky toimia itsenäisesti on aivan olennainen oikeusvaltion ja parlamentarismin ja demokratian kannalta. Kyllä. Ja täällä parvella, valtiosalin parvella, Alexander Stubbin isä Göran Stubb ja hänen nykyinen kumppaninsa Pirkko Mannola seuraavat tapahtumia tarkasti tuolta. Tuo on paikka, mistä näkee parhaiten, mitä tuolla salissa tapahtuu, jos vertailu on se, että olisi takarivissä tuolla seisomassa. Ja Stefan Wallin on tuossa. Hän oli Stubbin takana presidentinvaaleissa varhaisessa vaiheessa. Ja näin. Uusi presidentti kohtaa virkakunnan. Arvoisa tasavallan presidentti, Suomen kansa on valinnut teidät tasavallan presidentiksi.
Edustamanne arvot ja ajatukset ovat kansanvaalissa saaneet taakseen suomalaisten enemmistön. Tasavallan presidentti johtaa Suomen ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Haluan ilmaista valtioneuvoston tahdon tiiviiseen yhteistyöhön kanssanne. Aloitatte tehtävässänne epävarmuuden ajassa. Euroopassa on sota ja Ukraina tarvitsee tukeamme. Te olette aina ollut läntisten arvojen puolustaja ja nyt ne arvot ovat koetuksella. Puolustajia tarvitaan enemmän kuin koskaan. Suurvallat hakevat asemiaan uudelleen. Itärajamme on suljettu Venäjän vaikuttamistoiminnan seurauksena. Kansakuntana ja Eurooppana olemme isojen kysymysten äärellä. Uskon, että aikaisemmissa tehtävissänne hankkimanne kokemus ja näkemys antavat teille erinomaiset edellytykset huolehtia kaikista perustuslain mukaisista tasavallan presidentin tehtävistä. Rakentamanne verkostot ja kielitaitonne mahdollistavat Suomen kansainvälisen aseman vahvistamisen entisestäänkin. Muun muassa roolinne kansainvälisessä rauhanvälitystyössä CMI:ssä on avannut teille globaalia näkökulmaa. Suomena meillä on edessämme vaikeat ajat. Joudumme tekemään kipeitä ratkaisuja, jotta saamme turvattua myös seuraaville sukupolville suomalaisen hyvinvoinnin, laadukkaan koulutuksen, toimivat terveyspalvelut ja hoivan sitä tarvitseville. Samalla tehtävämme on lisätä luottamusta ja tulevaisuuden uskoa siihen, että edessäpäin on valoisampaa. Suomi ja suomalaiset ovat aina pärjänneet vaikeissakin paikoissa, ja niin me pärjäämme nytkin. Olette sanonut, että haluatte olla suomalaisia yhdistävä tekijä. Yhdistävien tekijöiden löytäminen ja vaaliminen ovat tärkeitä tehtäviä ajassa, jossa kovinta ääntä pitävät yleensä ääripäät. Olette jo osoittanut, että teillä on kykyä kuunnella, kiittää ja keskustella toisia kunnioittaen. Uskon, että tätä myönteistä voimaa osaatte käyttää taiten tehtävässänne tästä eteenpäin. Vastaanottakaa, herra tasavallan presidentti, valtioneuvoston ja virkakunnan lämpimät onnittelut ja kunnioituksen vakuutus. Kunnioituksen vakuutus, siinä se kuultiin ja nyt Arvoisa presidentin tervehdys. eduskunnan puhemies, arvoisat eduskunnan edustajat, arvoisa pääministeri, arvoisat valtioneuvoston jäsenet, ärade Ålands representanter, hyvät virkamieskunnan ja puolustusvoimien, kirkkojen ja yliopistojen edustajat. Kiitän lämpimästi teitä, herra pääministeri, omasta ja valtioneuvoston puolestanne esittämistänne onnitteluista. Samalla toivotan hallitukselle menestystä haastavassa tilanteessa pyrkimyksessänne saada Suomen talous kääntymään nousuun. Toimiva talous on turvallisuuden tae. I enlighet med den försäkran jag avgett i riksdagen idag kommer jag i mitt presidentämbete att redigt och troget följa republikens konstitution och lagar samt efter all min förmåga främja det finska folkets välfärd. Edessämme on nyt uusi aikakausi. Sanoin aiemmin tänään, että kansakuntana pärjäämme, kun pysymme yhtenäisinä. Yhtenäisyyden ansiosta meillä on ollut kyky reagoida historian saranakohdissa nopeasti ja jämäkästi. Tätä yhtenäisyyttä haluan nyt omalta osaltani vaalia ja vahvistaa. Tiedän omasta kokemuksestani, kuinka tärkeää on tasavallan presidentin ja valtioneuvoston sujuva yhteistyö. Tämä yhteistoiminta tulee olemaan puoleltani tiivistä ja mutkatonta. Se on välttämätöntä erityisesti nyt, kun Euroopan turvallisuutta uhataan ja koko maailma on murroksessa. Haluan samalla vahvistaa entisestään tasavallan presidentin vuoropuhelua eduskunnan ja sen valiokuntien sekä eduskuntapuolueiden kanssa. Puhemies on tässä arvokas keskustelukumppani. Tapaan eduskunnan ulkoasiain ja puolustusvaliokunnat ensi tilassa.
Jag har också planerat in diskussioner med representanter för landskapet Åland. Ålands säkerhet är viktigt för stabiliteten i Östersjöområdet. Den är viktig för hela riket. Puolustusvoimillaan on edessään historiallinen muutos. Jatkossa ylläpidämme vahvaa puolustusta osana liittokuntaa. Se vaatii meiltä ajattelutavan päivittämistä, joka ei tapahdu hetkessä. Tiedän, että tämä prosessi hoidetaan ammattimaisesti. Viimeisenä, mutta ei suinkaan vähimmäisimpänä, haluan osoittaa muutaman sanan virkamieskunnan edustajille. Markkinoimme Suomea maailmalla maana, joka toimii. Harvoin kuitenkaan kerromme, että se toimivuus johtuu isolta osin asiantuntevista ja suoraselkäisistä virkamiehistämme. Entisenä virkamiehenä tiedän työnne merkityksen ja tulen sitä toimiessani kunnioittamaan. Herra pääministeri, toivotan menestystä työssänne ja tehtävässänne Suomen kansan ja maamme parhaaksi. Kiitos, tack. Näin on päivän viimeiset puheet pidetty. Ja alkaa eduskunnan, hallituksen ja virkakunnan kättely ja eduskunnan puhemiehestä Jussi Halla-ahosta lähdetään liikkeelle. Ja tuolla kun muutamaan otteeseen mainitsin nyt tuossakin 4. rivissä seisovan Sari Multalan, niin hän on siis tiede- ja kulttuuriministeri, ja sitten tuolla 3. rivissä taaempana pidempä mies Anders Adlercreutz, niin tarkennetaan hänen titteleet. Hän on siis Eurooppa- ja omistajaohjausministeri, mutta nyt pääministeri ja sitten valtiovarainministeri Riikka Purra ja Anna-Maja Henriksson RKP:n ministereitä, joka siis luopuu RKP:n puheenjohtajuudesta, tavoittelee paikkaa europarlamentissa ja sitten todennäköisesti puheenjohtajavaihdoksen yhteydessä luopuu myös opetusministerin tehtävästä. Arto Satonen työministeri, Sari Essayah maa- ja metsätalousministeri, ulkoministeri Elina Valtonen, joka on ollut jo diplomaattikättelyissäkin mukana, Leena Meri, oikeusministeri perussuomalaisista, ja tässä on ulkomaankauppa- ja kehitysministeri Ville Tavio ja sitten Eurooppa- ja omistajaohjausministeri Anders Adlercreutz. Hän on RKP:n ministereitä. Ja näin rivi siirtyi ja edelleen ministereitä Sandra Bergqvist, liikunta-, urheilu- ja nuorisoministeri, Lulu Ranne, liikenne- ja viestintäministeri ja Anna-Kaisa Ikonen, kunta- ja alueministeri ja sitten elinkeinoministeri Ville Rydman oli siellä Ikosen takana. Oikeuskanslerin virastosta Tuomas Pöysti, oikeuskansleri, apulaisoikeuskansleri Mikko Puumalainen ja kansliapäällikkö Tuula Majuri. Ja sitten siirrytään oikeuslaitoksen puolelle. Itsenäiset riippumattomat tuomioistuimet, korkeimman oikeuden presidentti Tatu Leppänen oli siinä ensimmäisenä kättelyssä. Ja näin tämä etenee sitten tämä kättely. Ja oikeuslaitoksen edustajat ovat lukuisesti täällä mukana. Suomessa on niin hallintotuomioistuimia kuin sitten näitä perinteisiä tuomioistuimia ja sitten tietysti korkein hallinto-oikeus ja korkein oikeus. Pääministeri Petteri Orpo ja presidentti Alexander Stubb, heillä molemmilla on kokoomustausta ja yhteistä historiaakin. Ja Orpo oli ehdottamassa Stubbia alun perinkin presidenttiehdokkaaksi, niin kuuluiko tai näkyykö tämä jotenkin puheessa? No se ei varsinaisesti näkynyt. Meillähän on tässä siis jatkumo. Myös edellinen presidentti oli
taustainen. Siellä nousi esiin ensimmäisenä talouspolitiikka, eli Stubb toi myös esiin huolensa Suomen taloustilanteesta. Ja Orpo mainitsi myös sen, että Suomessa eletään vaikeaa taloudellista tilannetta, mikä vaatii vaikeita päätöksiä. Siinä, jos tarkastellaan tätä Stubbin ja sitten Orpon välisiä suhteita, niin siellä ei ole tiedossa mitään sellaisia varsinaisia jännitteitä. Hehän ovat aikanaan kamppailleet puheenjohtajuudesta ja sieltä olisi voinut jäädä jonkunlainen särö, mutta näyttää siltä, että tämä yhteistoiminta sit jatkuu varsin kitkattomasti eikä mitään sellaista selkeää jännitettä tai konfliktia ole näköpiirissä. Niin Johanna Aunesluoma, olit alun perin Pekka Haaviston kampanjassa taustatukena, mutta kysytään näin, että millaisen tasavallan presidentin Suomi nyt Alexander Stubbista saa? Kyllä Suomi on saanut Stubbista hyvän ja osaavan presidentin, joka korostaa jatkuvuutta. Eli Niinistön kausi on tässä edelleen tuoreena mielissä ja hän selvästi pyrkii jatkamaan sitä työtä ja jatkamaan siinä asemassa, jonka myös Niinistö on 12 vuoden aikana presidentti-instituutiolle hankkinut. Mutta kuten tästäkin jo tästä iltapäivästä huomataan, niin kyllähän tyyli on aika erilainen. Että hän käytti tuossa ilmaisua, että oliko nyt mutkaton ja suora. Ja kyllä hänen tapansa esiintyä, kommunikoida, puhua, niin on sekä suorasanaisempi että myös tällä lailla aika rentoja. Ja silmin nähden hän tuntuu viihtyvän tuolla näiden ulkomaiden lähettiläiden seurassa. Ja kyllä mä luulen, että tässä on aikamoinen tyylin-muutos tulossa nyt Suomen presidentti-instituutioon ja ehkä myös Suomen ulkopolitiikan hoidon tyyliin ja puhetapoihin. Matti Pesu. Joo, juuri noin. Ja itse nyt seuraan niin kuin suurella mielenkiinnolla sitä, että miten niin kuin Stubb ottaa tämän niin kuin kansallisen aseman ja miten tämä meidän kotimainen valtatasapaino muotoutuu, että miltä se sitten näyttää hallituksen ja presidentin yhteistyö. Varmaan edellytykset on hyvät. Lähinnä kysymys on siitä, miten tieto kulkee. Että jos tieto kulkee, niin varmasti toimii hyvin. Toinen mielenkiintoinen akseli on tämä presidentti eduskunta. Nythän presidentti Stubb tässä jo ilmoitti, että tapaa ulkoasian ja puolustusvaliokunnan edustaja pikapuolin ja se oli aika odotettavaa ja häneltä fiksu veto. Sitten mielenkiintoista nähdä, miten Stubbin suhde mediakenttään muodostuu ja vielä ehkä neljänneksi kansa ja kansan suosio. Et presidentti Niinistöhän vahvisti sitä pienillä liikkeillä. Hänellä oli aika vahva kansansuosio, mutta sitten pikkuasioilla, luontoradiopuheluilla, lätkämatseilla ja niin edelleen. Miten Stubb tämän tekee, koska varmasti hän yhtä lailla presidenttinä halajaa vahvaa kansallista asemaa ja tukea. Ja hänhän oli pääministerinä ja siinä aiemmassa tehtävässään hallituksen johdossa niin ei ollut kovin suosittu. Sehän oli aika epäsuosittu hallitus se hallitus Suomen historiassa osittain johtuen siitä, että siellä jouduttiin tekemään vaikeita leikkauspäätöksiä ja silloin Stubb sai aika paljon kritiikkiä paitsi kansalaisilta niin myös mediassa ja siinä mielessä tässä ollaan nyt uuden tehtävän äärellä ja tyypillisesti kuitenkin Suomessa presidenttejä arvostetaan ihan eri tavalla kuin pääministereitä, eli se instituutio itsessään tuottaa yleensä aika arvostettuja, luotettuja, suosittuja presidenttejä, niin kuin on nähty tässä paitsi Niinistön kaudella, niin myös Halosen kaudella. Halonen oli valtavan suosittu presidentti ja hänen kannatuslukemat oli koko ajan siellä hyvin, hyvin korkeissa luvuissa. Mutta hänhän on nyt presidenttinä tietysti ulkopolitiikan johtaja yhdessä valtioneuvoston kanssa ja on tämän perustuslain antamat nämä muodolliset valtaoikeudet, mutta hänhän on myös valtion pää, hän on symboli ja siinä mielessä se on paljon niin kuin vapaampi rooli sitten luoda sitä valtionpään profiilia, joka voi olla hyvinkin erilainen kuin mitä se aikaisemmin on ollut. Siinähän on niin kuin paljon vapaampi toimija kuin sitten tässä perustuslain aika ahtaasti määrittelemässä työnjaossa yhdessä sitten valtioneuvoston kanssa ja toisaalta eduskunnan suuntaan. Toisaalta suomalaisilla kohdistuu presidentti-instituutioon aika
aika vahvoja odotuksia ja tiettyjä oletuksia, että millä tavalla presidentti käyttäytyy, millä tavalla hän edustaa sitä instituutiota, ja sehän kaventaa sitten taas osaltaan niitä toiminnan mahdollisuuksia, ja silloin pääministerikaudella huomattiin, että Stubb lähti liikaa venyttämään kansalaisten mielestä sit näitä instituutiorajoja esiintymisellään ja rentoudellaan, ja olettaisin, että hän on, ja omin sanojensakin mukaan on oppinut virheistä ja toimii sitten tässä tehtävässä varmasti enemmän sen mukaan, että mitä ne kansalaisten odotukset tätä instituutiota kohtaan ovat. Siihen liittyy vahvasti tietynlainen konservatiivisuus, jatkuvuus, sellainen ehkä perinteisempi kuvasto kuin moniin muihin tehtäviin Suomessa. Niin, Sauli Niinistö tosiaan on presidenttinä ollut poikkeuksellisen kansansuosion saanut henkilö, niin millaiset paineet tämä mahdollisesti asettaa ja voiko sieltä oppia myöskin nyt jotain, millä sitä kansansuosiota saa kasvatettua ja sitä luottamusta? Varmaan voi oppia. Ehkä tärkeintä Stubbille tässä on löytää se oma tyyli. Varmaan edeltäjäänsä liikaa matkimalla tai seuraamalla, niin ei ole ehkä paras tie. Oli naistiväinen tuossa, kun aiemmin kansalaisia haasteltiin tuolla presidentin linnan edustalla, niin siinä heti huomasi sen. Tietysti joukossa oli ehkä Stubbin kannattajakin, mutta miten se instituutio itsessään tuo arvonantoa. Ja luulen, että suomalaiset kuitenkin haluaa, että Stubb onnistuu tehtävässään. Niin kyllä mä uskon, että kaikki edellytykset on ja Stubb varmaan tämän just kansainvälisen median esiintymisen ja tämän avoimuutensa ja tietyn välittömyyden kautta niin lähtee varmasti omana itsenään profiilia rakentamaan. Suomessa presidentti on arvojohtaja. Mitä siitä tiedetään? Mitä Alexander Stubb tulee tällä saralla painottamaan? No, hän on puhunut, jos katsotaan vähän taaksepäin hänen poliittista uraa, niin esimerkiksi vähemmistöjen oikeuksista hän on ollut edistämässä vaikkapa tasa-arvoista avioliittolakia aikanaan, jolloin se oli vielä poliittisesti hyvin kiistanalainen. Myös hänen omassa puolueessaan käytiin kriittistä keskustelua, että mikä kanta muodostetaan. Voisi ajatella, että hän on myös kielivähemmistön edustajana ehkä ottaa sen roolin aika luontevastikin, että on puhumassa näistä vähemmistöjen oikeuksista tässä ajassa. Hän on tästä tänään maininnut ilmastonmuutoksen. Olettaisin, että hän jatkaa sen peräänkuuluttamista, ilmastotoimien tärkeyden peräänkuuluttamista, niin kuin Niinistökin on tehnyt, ja sehän on myös ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Ja sitten tämä Suomen taloustilanne, hän mainitsi tuossa äsken sen Suomen taloustilanne, sehän ei liity presidentin valtaoikeuksiin talouskysymykset, mutta voisin olettaa, että hän kuitenkin on halukas pitämään esillä kokoomustaustaisena presidenttinä niin myös sitä, että pitää tehdä taloudellisia uudistuksia ja saada Suomen talous kestävälle tasolle. Kiitos. Nyt Arin ja Kimmon vuoro. Ja nyt kätellään sitten jo korkeakoulujen rehtoreita. Tuossa oli rehtori Jukka Mönkkönen Itä-Suomen yliopistosta ja sitten rehtori Antti Syväjärvi Lapin-yliopistosta ja rehtori Karl Hildén Taideyliopistosta. Ja kenraalikuntaa. Ja kenraali Timo Kivinen, Puolustusvoimain komentaja, oli siinä ensimmäisenä kättelyjonossa. Ja näin kenraalikunnan kättely etenee. Ja siellä on mukana myös tuleva Puolustusvoimain komentaja noissa kättelyissä. Elikkä jos oikein tunnistan, niin tuossahan oli Janne Jaakkola, Puolustusvoimien nykyinen strategiapäällikkö. Tummatukkainen henkilö tuossa rivissä. Mutta otetaan Kimmo Elo vielä kiinni siitä, mitä puheita tässä kuultiin virkakunnalle. Ja Alexander Stubb sanoi, että hän haluaa olla eduskunnan kanssa yhteydessä, valiokuntien ja eduskuntapuolueiden kanssa. Hyvin samantapainen ilmaisu kuin mitä Sauli Niinistö on käyttänyt. Tässä oli lupaus tavata, mutta se ei sisältänyt sitten yhtään pohdiskelua siitä, että pitäisikö tätä järjestelyä jotenkin muuttaa tai peräti hänen presidentin
mennä eduskunnan kuultavaksi NATO-huippukokousasioissa? Joo, ei. No, tietysti puhe aina on hiukan typistetty, mutta se, että hän nyt ainakin kytkeytyy tähän ajatukseen, että hän ei olisi irrottautumassa tästä perinteestä, mutta kyllä itse näkisin, niin kuin Tuomas Ojenkin tuossa aikaisemmin nosti esille, että tämä on varmasti hyvä niin kuin jollakin tavalla käsitellä ja ihan siihen asti, että tarvitaanko tähän jonkinlainen institutionalisoitu kanava myöskin, koska kysymys on kuitenkin varsin iso. Kyllä. Näin virkakunta on kätelty. Adjutantit Tino Savolainen, ensimmäinen adjutantti Ville Hukkanen ja Anna Eronen ja protokollapäällikkö Mika Koskinen, joka vastasi päivän juhlallisuuksista. Ja tämä urakka on nyt tässä valmiina. Uudella tasavallan presidentillä on kuitenkin tiedotustilaisuus vielä tänään myös, jonka myöhemmin näette näissä myös Ylen kanavilla suorana. Ja täällä on myös kuohujuoma tarjouluja. Olettaisin, että presidentti hetkeksi jää seurustelemaan tänne virkakunnan joukkoon. Katsotaan, mitä tässä nyt tapahtuu. Mutta juhlallisuudet päättyvät itse asiassa tähän. Kyllä, juuri näin. Eli nyt vallanvaihto on kaikkine muodollisuuksineen saatettu päätökseen ja tavallaan tästä lähtee nyt sitten se presidentin arki. Kyllä. Ja arki alkaa sillä, että pidetään ensimmäinen tiedotustilaisuus heti samana päivänä vielä tässä iltapäivän lopuksi. Ennen maljan kohotusta odotetaan, että kaikki saavat oman lasinsa. Ja tuolla näkyy vasemmalla nyt sitten presidentin kabinetti ja Lauri Tierala kansliapäällikkönä on siellä ja Juha Rainne oikeudellisena neuvonantajana näkyy myös. Mielenkiintoista tuossa Stubbin puheen kohdalla, kun hän vaihtoi kieltä, niin että oliko nämä tietoisesti valittu juuri ne kohdat, missä hän puhui Saksaa ja missä hän Ranskaa, koska Saksan kohdalla hän puhui erityisesti ilmastopolitiikasta. Eurooppalainen suurvaltana tietysti Saksa on yksi keskeinen toimija tässä, että en tiedä oliko tässä tällaista tarkoituksenmukaisuutta, mutta kiinnitti vain huomiota. Oletan, että mitään tällaisessa asiassa ja kohtaa ei tehdä ilman, että sillä on tarkoitus, mutta kuunnellaan, mitä salissa tapahtuu. Tasavallan presidentti, hyvät naiset, hyvät miehet, arvoisat vieraat, hyvät suomalaiset, nostakaamme tasavallan presidentin palja. Onnea. Skål. Yhteistoimintaa. Hyvin lähti. Kyllä tämä tästä rentoutuu. Kas näin Olli Rehn, joka oli kilpakumppani presidentinvaalissa, löytyy Suomen Pankin pääjohtaja juttukumppaniksi ja Risto Artjoki siitä hänen oikealta puoleltaan, joka on siis Petteri Orpon pääministerin valtiosihteeri. Mitä vielä Kimmo haluaisit nostaa esiin tästä päivästä? Mitä kaikkea olemme nyt nähneet? No kyllä tässä korostuu, niin kuin tässä muissakin on kommenteissa todettu, tämä jatkuvuuden tuominen niin kuin hyvin julkiseksi. Eli kyllä tässä niin kuin kaikissa puheenvuoroissa on korostunut nimenomaan halu jatkaa sillä linjalla, miten on tähän asti. Toinen on tietysti sitten se, että epäselväksi ei ole jäänyt myöskään se, että maailma on sekä Niinistön että Stubbin mukaan murroksessa, muutoksessa ja tämä tulee vaikuttaa Suomeen myöskin aika paljon. Venäjästähän ei ole juurikaan puhuttu. Se on ollut ehkä sivulauseessa. Ja tietysti nyt mielenkiintoista nähdä, että mitä sitten jatkossa tapahtuu esimerkiksi tämän Ukrainan sodan osalta, joka on kuitenkin mainittu tässä. Sitten toinen asia, ehkä minkä nostan esille, on nimenomaan se globaali muutos. Nythän puhuttiin pohjoismaisesta yhteydessä, puhuttiin Euroopasta, mutta sitten tämä, miten ruvetaan rakentamaan sitä kansainvälistä
yhteistoimintaa, joka on kuitenkin edellytys sille, että Suomi pienenä maana pystyy myöskin osaltaan vaikuttamaan. Me tarvitaan globaalia etelää, me tarvitaan globaalia itää, me tarvitaan yhtä lailla läntistä yhteisöä. Ja tässä on kuitenkin annettu ymmärtää Stubbin puheesta erityisesti se, että haluttaisiin rakentaa näihin kaikkiin suuntiin, vaikka ei kaikista asioista olla samaa mieltä. Ja tämä on ehkä pieni muutos siinä, kun jossain kohdissa korostettiin, että maailma on jakautumassa blokkeihin. Niin nyt kuitenkin tässä on ollut ehkä sovellussävy siihen, että halutaan sitä yhteistyötä tehdä. Ja katsotaan parvelle tässä Emilia Stubb, Alexander Stubbin ja Susanne Ines Stubbin tytär kulki siitä hetki sitten ohitse. Ja tässä Niinistön, nyt en ollut aivan varma tunnistuksesta, eipä sanota mitään tässä kohtaa. Hän oli nimittäin, parempi kuin en sano mitään, mutta mennään näihin asiakysymyksiin vielä. Puheessaan eduskunnassa Alexander Stubb lopetti puheensa siihen, että hän lupaa tehdä töitä avoimen, turvallisen ja kansainvälisen Suomen puolesta. Lupaan joka käänteessä puolustaa demokratiaa, sananvapautta ja oikeusvaltiota. Presidentin vaaleissa, varsinkin toisella kierroksella, hänestä tuli esiin vähän tällaiset haukkamaiset piirteet, jotka olivat ehkä tarkoituksellisestikin otettu esiin siinä mielessä, että oli tarkoitus saada ehkä niin kuin liberaalia kovemman kansallisen linjan äänestäjä hänen taakseen, etenkin perussuomalaisista, mutta tunnustiko Stubb puheensa lopussa eduskunnassa tätä liberaalia puolta itsestään? Varmasti sitäkin, mutta ehkä kuitenkin näkisin niin, että hän saattoi sitten ajatella, että hänen tulee olla kuitenkin koko kansan presidentti. Eli tällä lauseella hän ehkä halusi nimenomaan alleviivata sitä, tai ainakin esittää tämän ajatuksen, että hän on koko kansan presidentti ja hiukan tehdä eroa sitten siihen vaalikamppailussa, jossa kuitenkin piti saada eroa siihen kilpakumppaniin. Kyllä, ja tämähän oli myöskin kansalaisten toive sieltä, kun heitä haastateltiin tässä ohjelmassa, että olisi hyvä, että hän olisi koko kansan presidentti. Kiitoksia Kimmo Elo, selostuskumppanuus tässä vaiheessa. Jäämme valtiosalin tunnelmiin kuvissa, mutta puheenvuoro siirtyy tuonne Sanna Savikon sohvalle. Kiitoksia. Tasavallan presidentti Alexander Stubb omassa puheessaan tosiaan nosti esille tätä kansan yhdistämistä. Ilmastonmuutos on mainittu. Samoja asioita on Sauli Niinistö omilla presidenttikausillaan ottanut arvojohtajana esille. Millainen merkitys tällä on ollut? Kuinka hyvin tämä arvojohtajuus puree käytäntöön? Arvojohtajuushan on tehokkaimmillaan tällaista sosiaalistamisvaltaa, eli kykyä ja mahdollisuutta vaikuttaa kansalaisten käyttäytymiseen ja kansalaisten ajatteluun. Jos me tarkastellaan niitä teemoja, joita Niinistö on pitänyt esillä tässä presidenttikautensa aikana, ilmastonmuutos, kovat ilmastotoimet, kansan yhtenäisyyden korostaminen, talouspoliittinen tilanne ja sen vaikeuden peräänkuuluttaminen. Jos tarkastellaan nyt Suomea vuonna 2024, niin voisi analysoida niin, että ei se kovin tehokasta ole ollut se näiden teemojen ajaminen sen arvojohtajuuden kautta ja niin kuin sosiaalistaminen eri yhteiskunnalliset tahot näiden pyrkimysten taakse. Ilmastopolitiikassa näyttää nyt aika vaikealta, että Suomi olisi saamassa näitä ilmastotavoitteita saavutettua. Ja meillä on esimerkiksi meidän hiilinielut ovat muuttuneet tässä viime vuosina päästöiksi. Se on iso kysymys Suomen ilmastopolitiikan kannalta. Mitä tulee kansalliseen yhtenäisyyteen, meillä on tällä hetkellä aika epävakaa, poliittisesti epävakaa tilanne, on lakkoja, mielenosoituksia, näyttää aika huonolta silläkin saralla. Ja mitä tulee talouspolitiikkaan, niin Suomessa taloudellinen tilanne on tällä hetkellä heikko, niin me joudutaan tekemään isoja rakenteellisia uudistuksia, eikä tässä 12 vuoden aikana, mitä Niinistö on hyvin määrätietoisesti, säännöllisesti, hyvin näkyvästi ollut näitä uudistuksia peräänkuuluttamassa, niin eikö ole arvojohtajan viestiä kuultu vai eikö vaan ole ollut sitten halua lähteä sitä noudattamaan. Eli siinä paradoksaalisesti häntä pidetään hyvin vahvana johtajana, mutta näissä keskeisissä kysymyksissä niin tilanne ei ole kuitenkaan hirveästi edistynyt Suomessa.
ulkosuhteiden hoito on sitä ydinaluetta presidentin tehtävässä ja tietenkin ulkosuhteessa erityisen tärkeitä ovat lähinaapurimme. Otetaan mekin nyt yhteys Viroon ja Ruotsiin. Tukholmassa on kirjeenvaihtajamme Pirjo Auvinen ja Tallinnassa toimittajamme Rain Kooli. Pirjo, Suomi on tänään saanut uuden tasavallan presidentin. Niin kuinka tunnettu henkilö Alexander Stubb Ruotsissa entuudestaan on ja millaisia odotuksia siellä häntä kohtaan on? No, tätä presidentinvaalia on täällä Ruotsissa seurattu todella tarkkaan. Se kuvastaa sitä, kuinka nämä Suomen ja Ruotsin välit ovat nyt kulkeneet aivan tämmöiseen uuteen kukostukseen. Virkaanastujaiset on uutisoitu jo tässä keskipäivällä esimerkiksi radiossa. Ja Stubb on sillä tavalla tuttu ruotsalaisille, että tuo Stubbin uusi poliittinen tuleminen, se ehkä alkoi täältä Ruotsista nimenomaan tuon Venäjän hyökkäyksen jälkeen. Pääministeri Ulf Kristersson kertoi maanantai-iltana, että hänellä oli erittäin tiivis yhteys Alexander Stubbiin nimenomaan siinä vaiheessa, kun tätä NATO-jäsenyyttä vielä Suomessakin harkittiin, että Stubb oli se, joka tulkitsi Kristerssonille, että miten ajatus on Suomessa kulkenut. Rain, miten Alexander Stubb siellä Virossa nähdään ja tunnetaan? No, Stubb täällä Virossa muistetaan ehkä ulkoministeriajoilta jopa paremmin kuin pääministeriajoilta. Hän kävi Baltiassa useaan kertaan ja kun ajattelee, että mitä tunnisteita Stubbin saatetaan liittää Virossa, niin ehkä urheilullisuus, kielitaito ja kansainvälinen kokemus. Tämä siis niiden keskuudessa, jotka seuraavat politiikkaa enemmän. Mutta ihan viime kuukausina vaalikamppailun aikana ja Suomen presidentinvaalin aikana, varsinkin kun Stubb siirtyi kannatusmittausten kärkeen, niin hänestä alettiin sitten kirjoittaa ja puhua täällä todella paljon ja häntä on kyllä esitelty aika monipuolisesti ja muisteltu muun muassa sitä kuuluisaa 080808 puhetta. Eli että hän on sanonut suorat sävelet Venäjästä jo vuonna 2008. Niin Rain, millaisia odotuksia siellä Virossa kohdistuu nyt Alexander Stubbiin ja ylipäätään maiden suhteisiin? No en tiedä, että pystyykö Viron ja Suomen suhteita enää kovin paljon parantamaan nykyisestä. Nehän ovat todella hyvät, mutta virolaiset ovat pieni kansa ja Suomi ja suomalaiset ovat virolaisten ja Viron sydäntä lähellä, niin tiettyä tällaista erityissuhdetta toivotaan täällä Virossa jokaiselta Suomen presidentiltä, että Viro ei olisi pelkästään pieni kiva naapuri, vaan tosiaan, että Suomen presidentti tavallaan osoittaisi myöskin sen, että Suomen ja Viron välillä vallitsee, kun kaksi veljeskansaa on kyseessä, erityissuhde. Viron presidentti Alar Karis esimerkiksi, kun onnitteli Alexander Stubbia voitosta, niin hän siteerasi Stubbia itseään hänen yli 10 vuoden takaista kolumnia virolaisessa Postimies-lehdessä, jossa Stubb sanoi Viroa ja Suomea kaksosiksi. Eli vähän tämän tapaista suhdetta toivotaan. Niin Pirjo, millaisissa kantimissa ovat Suomen ja Ruotsin suhteet? Kuinka tärkeänä kumppanina Suomi sillä Ruotsissa nähdään ja onko tässä havaittavissa ollut muutosta? No, tässä oli ehkä vähän ryppyä rakkaudessa nyt, kun tuo NATO-jäsenyys eteni eri tahtiin, mutta nyt maanantai-iltana sitten, kun Unkarin parlamentti hyväksyi tuon Ruotsin hakemuksen, niin sitten ikään kuin palattiin täälläkin poliitikkojen puheessa siihen, että kyllä se Ruotsin kaikkein paras kaveri on Suomi. Ja esimerkiksi pääministeri Ulf Kristersson sanoi tuossa maanantai-iltana, että hän on erittäin iloinen, että tämä Ruotsinkin NATO-jäsenyys nyt ratkesi vielä presidentti Sauli Niinistön virkakaudella. No ihan maaliinhan se ei mennyt, mutta ainakin hyvin lähellä nyt ollaan sitten. Mutta sitten esimerkiksi sotilaallisesti niin tapasin juuri pari päivää sitten molempien maiden merivoimien komentajat ja
he kertoivat tästä sotilaallisesta yhteistyöstä, että sehän on ollut erittäin tiivistä tähän asti. Sitä on ehkä vaikeaa enää paljon tiiviimmäksi saada. Ja nimenomaan tarkoitus on nyt, vaikka sitten Natossakin oltaisiin molemmat, että tämä tämmöinen sotilaallinen yhteistyö, niin tämä kahdenvälinen, niin se jatkuu ja he jopa sanoivat, että tämä olisi vähän niin kuin esimerkkinä muillekin, että näin hyvin voi tehdä. Armeijathan ovat hyvin erilaisia, mutta täällä korostetaan sitä, että esimerkiksi merivoimat täydentävät hyvin toisiaan. Tosiaan uuden tasavallan presidentin ensimmäinen virallinen valtiovierailu on perinteisesti kohdistunut tuonne Ruotsin suuntaan. Nyt tänään jo Ruotsin kuningashuone on onnitellut tasavallan presidentti Alexander Stubbia toimeen ryhtymisestä ja 23-24 huhtikuuta on sieltä jo ehdotettu mahdollista vierailua. Onko tämä kuinka todennäköistä, että ensimmäinen vierailu tulee sinne Ruotsiin? Kyllä se vahva perinne on. Nyt tietysti tuntuu, että tuo huhtikuun loppu on aika kaukana, että Stubbhan on energinen ihminen, että ehtiikö hän tässä jo jonnekin muuallekin pyyhkäistä ennen sitä, mutta varmaan tuo on ihan niitä ehkä niin kuin ensimmäinen valtiovierailu, kaikki ne komeine kulisseineen, mitä esimerkiksi Ruotsi pystyy tarjoamaan. Ja silloin esimerkiksi tämä silta, joka vie tuonne Kuninkaallinaan, niin sehän on silloin koristeltu Suomen lipuun. Ja viimeksi kun Niinistö täällä kävi valtiovierailulla, niin se on kyllä sykähdyttävää näkyy, kun tämä komea Tukholma on sitten liputettu Suomen värein. Auvinen, Rain Kooli ja tervetuloa Selostamon puolelta tänne studioon myöskin Ari Hakahuhta ja Kimmo Elo. Jos vähän vedetään yhteen tätä päivää, niin mitä teillä on päällimmäiseksi jäänyt tästä mieleen ja tulee jäämään muistiin? No onhan tämä aina sellainen vallanvaihdon symboliikka, mikä tästä päivästä jää mieleen, eli tuodaan selkeästi ihan symbolien kautta se, että valta on vaihtunut, mutta sitten samalla tietysti se, että nämä erilaiset rituaalit myöskin korostavat sen jatkuvuutta. Eli vaikka henkilö vaihtuu, niin sitten kuitenkin presidentti-instituutio ja siihen liittyvät velvoitteet, ne jatkavat sitten siellä taustalla. Ja arki tulee hyvin nopeasti sitten vastaan. Kyllä, se on tosiaan tämä, monesti ehkä ei ajatella, että demokratia on sarja rituaaleja, mutta näinhän se on. Ja me olemme tänään nähneet yhden näitä keskeisiä rituaaleja, joka edustaa jatkuvuutta, se edustaa traditiota ja presidentti-instituutio on jotain suurempaa tietenkin kuin pelkästään yksittäiset edustajat. Oli myös kiinnostava nähdä siellä, kun katseli sitä kuvastoa tuolta virkaanastujaisissa, että siellä näkyy useita vastaehdokkaita heidän omissa tehtävissään, muun muassa puhemies ja Suomen Pankin pääjohtaja. Siellä oli monia sitten kansanedustajia, Pekka Haavisto oli myös siellä paikalla. Eli se kuvastaa hyvin sitä, että miten meillä ei ole onneksi Suomessa sellaista riitaisaa poliittista kulttuuria, jossa sitten vastaehdokkaat jäisivät käymään sitä poliittista kamppailua vielä vaalien jälkeen ja lähtisivät vaikkapa kyseenalaistamaan, haastamaan sitä vaalien tulosta, vaan siellä ollaan hyvin yhteisymmärryksessä ja sovussa ja ollaan mukana siinä rituaalissa, mikä on myös olennaista demokratian kannalta. Eli että hyväksytään vaalitulos, ollaan mukana siinä vallanvaihdossa ja se edustaa sellaista kestävää demokraattista traditiota. Ehkä voisi vielä lisätä tähän nimenomaan, että Tuomas Ojenähän sanoi aika hyvin, jos me katsotaan, miten presidentti Niinistö tavallaan poistui tilaisuudesta, niin hänellehän ei mitään muuta seremoniaa enää, vaan hän oli velvoitteensa suorittanut, valta oli vaihtunut, mutta sen jälkeen hän lähti niin sanotusti yksityisautolla yksityiselämään, vaikka toki se ei näin niin kuin karkea ole, mutta kuitenkin se symboloi sitä, että se vallanvaihto ei ole myöskään niin kuin suuri seremonia siinä mielessä, että siihen liittyy tietyt muodollisuudet, jotka hoidetaan tällaisella niin kuin tietynlaisella maltilla. Mutta se toinen asia, minkä mä haluaisin nostaa oikeastaan vielä esille, oli tämä hyvin monessa puheenvuorossa nostettu esille demokratian merkitys ja sitoutuminen siihen demokratiaan.
Toki tähän liittyy paljon symboliikkaa tänä päivänä ja paljon retoriikkaa. Täytyy korostaa näitä tiettyjä meidän järjestelmän ydinasioita, mutta silti mä olin lukevinani sieltä esiin semmoisen toisaalta hyvin vahvan sitoutumisen, parlamentarismi, oikeusvaltioperiaate, demokratia, liberatismi, mutta sitten myöskin ehkä jonkinlaisen huolen siitä, että me otetaan asiaa ehkä vähän itsestäänselvyyteen, että meillä on vakaa ja hyvä demokratia. Ja mä itse kyllä kuuntelin Sauli Niinistöä erityisesti sillä ajatuksella, että hän antoi viestin ei pelkästään kansalaisille yleisesti, vaan erityisesti meidän parlamentaarisen demokratian keskeisille instituutioille olla valmiita puolustamaan ja tekemään joka päivä työtä sen eteen, että meidän demokratia elää ja voi hyvin. Ja Stubbhan mainitsi siinä omassa puheessaan vielä sen, että nämä vaalit olivat demokratian voitto, ja hän viittasi siihen myös, että myös kansainvälisesti niitä seurattiin. Jotenkin sen linssin läpi, että me nähdään hyvin paljon poliittista epävakautta vaalien ympärillä tässä tilanteessa, ja me tarvitaan sellaisia esikuvia, joissa kiteytyy demokratian ihanne, ja tässä tapauksessa tätä tarinaa toistettiin vielä nyt virkaanastujaisissa ja nykyinen presidentti halusi tuoda sen esiin ja kiittää myös vastaehdokkaitaan ja laajemmin koko poliittista kenttää. Ja Stubbhan jatkoi tässä tavallaan Sauli Niinistön jalanjälkeä. Hän lupasi vähintään samankaltaista yhteistyötä eduskunnan kanssa ja sitten hallituksen kanssa yhteistyötä siinä mielessä, että siinä ulkopolitiikan johtamisessa hän ei pitänyt sitä taukoa, mitä Niinistö piti, eli hyvin tiiviissä yhteistyössä hallituksen kanssa. Nyt on mielenkiintoista että nähdä, Stubbhan oli hyvin vapautunut ja spontaani tuossa diplomaattien kanssa esimerkiksi, eli että miten hänen luonteensa tulee tässä presidentin tehtävässä näyttäytymään, millainen presidentti hän on. Ja sitten se, että kestääkö hän harkintaa ja miettimistä, hidasta pohtimista. Eli hän on hyvin suoraviivainen verrattuna Niinistöön, mutta kestääkö hän sitä päätöksenteon ahdistusta? Ja silloin kun Stubbista tuli presidenttiehdokas, jopa jotkut kokoomuslaiset sanoivat, että toivottavasti hän nyt malttaa miettiä asioita eikä tee nopeasti ratkaisuja, vaan pohtia. Ja sen takia Alexander Stubb omassa kampanjassaan toi esiin koko ajan sitä malttia ja rauhallisuutta. Hän halusi osoittaa, että hän ei ole enää se nuori poliitikko, joka hän oli joskus. Ja tätä on nyt mielenkiintoista seurata, mitä tässä tapahtuu. Ja tyylillisesti myös hän korosti sitä puhumalla hitaammin ja rauhallisemmin ja sillä tavalla se oli myös siinä hänen kampanjan tekemisen tyylissä. Tänään kun tarkasteli sitä politiikan kuvastoa ja tyyliä, mikä me nähtiin tuolla, niin kyllä siinä hyvin selkeästi näkyy se ero Niinistön ja Stubbin välillä. Meillä on kaksi erityylistä presidenttiä siinä ja kiinnostavaa on nähdä, että miten kansalaiset reagoivat siihen muutokseen. Mutta kiinnostavaa on myöskin se, että meillä on presidentti, joka tavallaan voi tehdä päätöksiä pitkälti itse. Ja sitten meillä on eduskunta, parlamentti, jonka tehtävä on olla se sellainen ajoankkuri, joka vähän niin kuin hidastaa, pohtii, miettii. Ja nyt meillä on kysymyksiä, joissa tarvitaan eduskuntaa yhteistyössä presidentin kanssa, myöskin valtioneuvostoa myöskin. Et miten tämä yhteistyö tulee toimimaan sellaisessa tilanteessa, jossa presidentti haluaisi edetä mahdollisesti nopeammin kuin parlamentti? Kiitoksia teille. Viralliset juhlallisuudet ovat nyt siis ohitse. TV1, Radio Suomessa ja Yle Areenassa alkaa kello 16.30 erikoislähetys, jossa seurataan muun muassa uuden tasavallan presidentin Alexander Stubbin ensimmäistä lehdistötilaisuutta. Yle.fi. Hyvää päivää ja tervetuloa seuraamaan Ylen erikoislähetystä tasavallan presidentti Alexander Stubbin ensimmäisestä lehdistötilaisuudesta. Ja tämä lähetyksemme etenee sillä tavalla, että noin vartin kuluttua menemme seuraamaan tuota Stubbin tiedotustilaisuutta presidentin linnaan. Täällä studiossa tiedotustilaisuuden ja päivän virkaan astujaispäivän antia ovat kanssani analysoimassa Ylen NATO-erikoistoimittaja Maria Stenroos ja ulkopoliittisen instituutin johtava tutkija Charlie Salonius-Pasternak. Tervetuloa mukaan teille molemmille. Kiitos. Tänään on ollut siis historiallinen päivä. 12 vuotta virassaan ollut presidentti Sauli Niinistö jätti tehtävänsä ja Alexander Stubb aloitti kautensa. Päivän virallinen ohjelma alkoi kello 11, kun väistyvä presidentti Niinistö ja tuleva presidentti Stubb saapuivat presidentin linnaan. Sieltä he siirtyivät eduskuntataloon, missä kuultiin päivän tärkeät puheet. Katsotaan nyt ja kuunnellaan ote Stubbin virkaanastujaispuheesta. Viime aikoina julkinen keskustelumme on ollut kovin sotaisaa.
puhumme paljon aseista, ammuksista ja armeijoista. Tämä johtuu tietenkin siitä, että elämme maailmassa, jossa soditaan niin Euroopassa, Lähi-idässä kuin Afrikassakin. Sotaisan retoriikan ei pidä kuitenkaan hämärtää sitä, että me suomalaiset olemme rauhaa rakastava kansa, eikä sitä, että tasavallan presidentin päätehtävä on pitää kaikissa olosuhteissa huoli siitä, että Suomessa rauha säilyy. Sen lupaan tehdä, mutta tiukan paikan tullen olen myös valmis tekemään vaikeita päätöksiä, joilla taataan maamme turvallisuus. Maria ja Charlie, millaista tulevaisuutta presidentti Stubb tässä maalaili? Stubb tarttui tähän militarismiin, mikä meillä on vallalla puheissa, ja Charlie ja minä molemmat tehdään sitä tavallaan myös ammatiksemme, koska hetki on nyt se, että maailma on siinä tilanteessa, että jos Euroopassa on sota ja vastakkainasettelu on aika rankkaa, niin ei voi välttää tällaista aika sotaisaakin kielenkäyttöä, mutta totta kai Stubbin perusidea tuossa on, että hän yrittää työkseen taata rauhaa, ja sitähän Suomi nyt on tässä Suomena tehnyt jo liittymällä NATOon. Nyt rauhaa haetaan varustelun kautta. Myös Niinistö viittasi jotenkin tuossa puheessaan siihen, että jos haluaa rauhaa ja vakautta, niin on vahvistettava itseään. Elämme semmoisia aikoja. Joo, ja kuitenkin muistutti siitä, että muista tarkalleen lausemuotoa, mutta että Suomen presidentin tehtävä on pitää rauha tai varmistaa, että on rauha. Ja osa siitä ikävä kyllä liittyy puolustusvoimiin, mutta myös diplomatiaan ja muuhun. Ja kyllähän kuitenkin näkyi sellainen, sanoisi ehkä stubbimainen positiivinen vire tai halua nähdä tulevaisuuteen ja että tulevaisuudessakin on hyviä asioita, joiden eteen pitää ponnistella. Kyllä, puhe ei ollut siis mitenkään synkkä kuitenkaan, vaikka tässä oli näitä aspekteja. Ja hän siis toi esiin tämän, että tarvittaessa on oltava tosi niin kuin tiukka. Mutta kyllähän siinä oli semmoista jotain ehkä kepeyttä ja valoisuutta kuitenkin olemassa. Tuo turvallisuus toistui tänään kutakuinkin kaikissa päivän aikana puheissa, että se on nyt tällä hetkellä kovasti pinnalla. Voimme mennä seuraavaksi katsomaan, miten väistyvä presidentti Sauli Niinistö sanoi Eduskuntatalossa päivällä. Suomi on ollut joukkuetoimija. Pienten maiden tavoin korostamme monenkeskeisyyttä ja YK:n asemaa. Euroopan unioniakin voisi kuvata useiden keskeiseksi järjestelmäksi, ja siihen olemme luottamusta asettaneet. Erityisesti YK:n turvallisuusneuvoston kyvyttömyys tai haluttomuus löytää ratkaisuja on syönyt koko järjestön arvovaltaa. EU-piirissä taas turvallisuusyhteistyö on polkenut paikoillaan. Niin, presidentti Niinistö puhui parikin kertaa tänään puheessaan diplomatian hienovaraisuudesta. Mitä hän tällä tarkoitti? Hän tosiaan nosti sen 2 kertaan. Toinen kerta oli mielenkiintoinen, hän puhuu Baltic Connector-putkesta, jonka tämän hajoamisen selvittelyä on jatkettu diplomaattisen keinoin ikään kuin julkisuudelta piilossa, ja hän kertoi, että asia on jotenkin edennyt. Ja siinä tietysti tuli vähän semmoinen, että niistä, kun hän eilen puhui medialle, niin hän korosti sitä, että hän on niitä, jotka tekee eikä pidä siitä niin kauheasti meteliä. Ja hän antoi ymmärtää, että tämä on se tapa, millä asioita monesti diplomatiassa kannattaa hoitaa. Ja me tiedetään, että Stubb on erityyppinen kommunikoija, hän on aika avoin, hän niin kuin antaa kuulua ja tapahtua. En tiedä, ehkä Niinistö ei sinänsä halunnut neuvoa Stubbia, mutta tässä varmaan tulee ero tässä kommunikaatiotavassa, mutta toisaalta se on varmasti totta, ja Niinistö on myös niin kuin ihan pikkusen
huolissaan siitä, että jatkuuhan tämä diplomatian perinne tässäkin hetkessä, kun meillä on tällainen taitekohta ja maailma on hankalassa tilanteessa. Uskon, että diplomatian perinne ehdottomasti jatkuu. Miten se sitten tehdään? Itse kuuntelin puhemies Halla-ahon taisi olla ensimmäistä puhetta, missä hän mainitsi, että toki tarvitaan tätä tavallaan niin kuin hiljaista työtä, mutta että koko Suomi tarvitsee myös niitä, jotka haastavat ja puhuvat julkisemmin tai niin edelleen, että kaikkia näitä tarvitaan. Ja itse olen ehkä enemmän taipuvainen juuri uskomaan siihen. Ei missään organisaatiossa voi olla vain yhden tyyppisiä tekijöitä ja ehdottomasti joissakin diplomaattisissa koukeroissa tarvitaan hyvin hiljaista työtä. Ja toisessa taas on ehkä parempi julkisesti sanoa, että tätä mieltä olemme, tässä me seisomme. Puhuimme militarismista, niin yleinen ajatus esimerkiksi pelotteen suhteen on, että kerrotaan mahdolliselle vastustajalle, että tätä meillä on. Älkää edes miettikö, että tulette tänne. Se on yksi esimerkki, missä tämä niin kuin julkisempi, kovempi puhe voi olla tehokkaampaa kuin, että piilotetaan kaikki, mitä on. Tämmöisestä strategisesta kommunikoinnista me kuultiin tällä viikolla mielenkiintoisia esimerkkejä. Eurooppa on yrittänyt olla tosi yhtenäinen ja NATO tässä tilanteessa, nyt kun Venäjä uhkailee ydinaseilla. Ja Macron toi esille tosiaan tämän joukkojen viemisen Ukrainaan, tai hän sanoi, että sitä ei pidä sulkea pois, ja siinä sitten Euroopan johtajien kannat hajosivat julkisesti. Siinä meni strateginen kommunikaatio aika pieleen. Ja tämä on yksi asia varmaan, joka nyt sitten tässä jatkaa elämistään, kun meillä pressa vaihtuu. Ja Suomen kanta on se, että joukko ei sinne viedä, mutta eilen Niinistö sanoi, että keskustelu tästä jatkuu. Tosi kiinnostavaa, että kuullaanko me tänään nyt sitten Stubbilta, millä sanoilla tämä sama, että mennäänkö me sellaiseen niin kuin Baltti-leiriin, jossa ei suljeta pois tätä joukkojen viemistä Ukrainaan Baltti-Ranska-leiriin vai sitten siihen, joka välttää tällaista kärjistävää retoriikkaa. Ja näkemys on, että Eurooppa on kollektiivisesti kerta toisen jälkeen sanonut, että mitä ei tehdä. Joskus tällainen epävarmuuden luominen vastustajan suhteen. Ja tässähän pitää kyllä Venäjä nähdä kollektiivisesti vastustajana. Olemme tukeneet Ukrainaa niin paljon, että emme enää voi ajatella, että me ollaan jotenkin erillisiä tästä konfliktista. Epävarmuuden luominen, vaikka se ei pienelle valtiolle aina ole hyvä asia, mutta kollektiivisesti Euroopalle voisi olla ehkä hyvä luoda hieman epävarmuutta Kremlissä niin, että hekin joutuisivat miettimään, että mitä nyt kannattaisi tehdä seuraavaksi ja mitä ei. Jos me aina sanotaan, että ehdottomasti ei tehdä näitä asioita, ja kuten olemme nähneet, sitten loppujen lopuksi, jos puhutaan jossakin asejärjestelmässä, niitä kuitenkin annetaan, niin joskus ehkä kannattaisi vain olla sanomatta, mitä ei tehdä, vaikka ei sanota, mitä ehdottomasti tehdä. Ja me tässä odottelemme vielä hetken tuon Stubbin tiedotustilaisuuden alkua. Sitä ennen voisimme keskustella hetken tuosta kabinetista. Presidenttihän ei tee työtä yksin, vaan hänellä on joukko asiantuntijoita, ammattilaisia apunaan. Tänään kuvissa olemme nähneet 3 adjutanttia, jotka ovat työskennelleet presidentti Niinistön apuna ja ovat tuttuja henkilöitä kaikille meille katsojille, muun muassa presidentin linnanjuhlista ja valtiovierailulta. Siellä työssä jatkavat edelleen nämä 3 adjutanttia, Tino Savolainen, Ville Hukkanen ja Anna Eronen. Heidän toimikautensa ei pääty silloin, kun presidentin kausi päättyy. Mutta sitten tällä viikolla Stubb julkaisi tuon kabinettinsa henkilöitä. Sinne on nimitetty kansliapäälliköksi ja kabinetin päälliköksi Lauri Tierala, joka on Stubbin luottohenkilöitä jo aiemmilta ajoilta, ja samaten viestintäpäällikkönä jatkaa Mari-Kaisa Brander, joka nähtiin myös Stubbin presidentinvaalikampanjan aikana. Millaista osaamista ylipäätään Stubb on nyt kerännyt sinne kabinettiin? No siis jotkut henkilöistä tunnen vähän, joitakin en ehkä on tavannut. Sanoisin, että aika laajan osaamisen, ja uskon, että vaikka se ei julkisuuteen sitten aina näy, ihmisiä, jotka uskaltavat ja ovat tottuneita siihen myös haastamaan presidenttiä sitten niin kuin suljettujen ovien takana, vaikka sitä taas ei julkisuudessa näkyisi. Ja se on
maailmantilanteessa, mikä on alati muuttuva ja kompleksi, niin se on hyvä, että joku sanoo, että hei, nyt on tullut tällainen näkemys ministeriöstä, mutta olisi joku hyvin eri näkemys. Niin oma näkökulma on, että hyvä kabinetti. Mä kanssa tunnen heistä muutamia, mutta en kaikkien profiilia. Ja samaa toivon, että siellä on se, joka uskaltaa sanoa, että nyt mennään väärään suuntaan tai mietitään aivan toista kautta nyt tämä asia. Tuossa kuuntelin aikaisemmin noita päivällä äänessä olleita asiantuntijoita. Siellä oli kiinnitetty huomiota siihen, että varsinainen Venäjä-osaaja puuttui. Niinistö-kabinetissa oli Hiski Haukkala, joka tunsi hyvin Venäjää. No, uskon, että Stubb jotenkin tämän homman hoitaa, koska vaikka juuri nyt Venäjä on välit jäässä, niin täytyyhän sitä Venäjän asiantuntemusta sitten ja olla. hei, ennen kuin jatketaan tästä, niin mennään nyt piipahtamaan Washingtonissa. Siellä on nyt linjoilla kirjeenvaihtajamme Iida Tikka. Merkittävä tekijä ulko- ja turvallisuuspolitiikassahan on Yhdysvallat, ja Yhdysvaltain ja Euroopan kesken käydään keskustelua Ukrainan tukemisesta ja jäsenvaltioiden osallistumisesta Naton rahoitukseen. Millaisessa tilanteessa Iida Stubb nyt aloittaa kautensa? Siinä mielessä hyvin vaikeassa, että tässä jälleen kerran Yhdysvaltain ja Euroopan suhteet ovat jonkin asteisessa murenemispisteessä liittyen esimerkiksi siihen, että Israelin Gazassa käymä sota hiertää sekä Euroopan että Yhdysvaltain välejä. Stubb itsekin tuossa presidentinvaalitenttien aikana mainitsi, että Yhdysvaltain linja on eri kuin Euroopan linja. Ja toinen kysymys, se suurempi kysymys Euroopalle on totta kai tämä Ukrainan sota. Ja täällä Yhdysvalloissahan tällä hetkellä tuki Ukrainalle on päättymässä. Uudet tukipaketit eivät ole edenneet tuolla kongressissa. Niin, siellä on todellakin tukipaketti jumissa. Mistä siinä kiistassa on kysymys? Siinä on ennen kaikkea kyse siitä, että monet republikaanit eivät yksinkertaisesti halua tukea Ukrainaa, ja erityisesti entinen presidentti Donald Trump on vaikuttanut myöskin tähän tuen junnaamiseen. Eli republikaanit ovat liittäneet tämän kysymyksen Ukrainan tuen jatkumisesta rajapolitiikan muutokseen. Ja vaikka kuukausien neuvotteluiden jälkeen senaatissa saatiinkin puolueiden välinen sopu aikaiseksi ja demokraatit antoivat hyvin monessa asiassa periksi republikaaneille, niin tämä sopimus ei sitten kelvannut edustajanhuoneen republikaaneille, jolloin myös sitten tämä Ukrainan tuki, joka olisi pakettiin liittynyt, niin kaatui. Tämä totta kai on hyvin huolestuttava signaali Euroopalle, sillä se näyttää sen, että nämä puolueet eivät yksinkertaisesti kykene yhteistyöhön edes sellaisissa kysymyksissä, joissa saavutettaisiin konsensus teoriassa senaatin puolella. Kiitos Iida näistä tiedoista, ja nyt näin tuolla kuvissa, että Peilisaden ovet avautuivat. Menemme seuraamaan Stubbin tiedotustilaisuutta. Presidentti Alexander Stubbin ensimmäiseen lehdistötilaisuuteen. Välkommen till republikens president Alexander Stubbs första presskonferens. Tilaisuuden aluksi tasavallan presidentti kertoo muutaman sanan päivän tunnelmista ja sen jälkeen on kysymysten aika. Olkaa hyvä. Joo, kiitos tack. Hyvää iltapäivää. God eftermiddag till alla. Jos tehtäisiin sillä tavalla, että kävisin läpi muutamia ehkä tunnelmia ja tunteita tältä päivältä ja sitten sen jälkeen muutama sana substanssista ja lopuksi muutama sananen tulevista matkoista, jotka meillä on jo kalenteroituna. Eli ensimmäiseksi niin tietysti päällimmäisenä on kiitollisuuden tunne ja tunne siitä, että on saanut olla läheistensä kanssa näinkin suurena päivänä ja kokea virkaanastuaiset. Kun taisin tuossa virkaanastujaispuheessakin todeta, niin tehtävä on ilman muuta ihmistä suurempi ja jollain tavalla sen tänään sitten myös tunsi. Oli hienoa saada viettää paljon aikaa presidentti Sauli Niinistön ja Jenni Haukion kanssa. Saimme vaihdettua ajatuksia siitä, mitä presidentin tehtävä ja puolison tehtävä pitää sisällään ja oikeastaan aamu alkoi sitä kautta. Eli monella tapaa tunteellinen päivä. Mä ymmärrän hyvin tämän tehtävän vaativuuden ja sen mukanaan tuoman vastuun ja senkin takia lähden ilman muuta liikkeelle maailmantilanteeseen salliessa niin rauhassa, maltilla, mutta sitten myös päättäväisesti tiedostaen, että me olemme todellakin ulkopolitiikan murroskohdassa. Haluaisin myös erityisesti kiittää presidentti Niinistöä ja Jenni Haukiota siitä, jotka ovat tehneet Suomen eteen viimeisen 12 vuoden aikana.
Substanssipuolelta toistan sen, minkä sanoin virkaanastujaispuheessa. Edessämme on uusi aikakausi, joka tietysti juontaa juurensa siihen, että me olemme sotilaallisesti liittoutunut maa ja me olemme NATO-jäsen. Saan perintönä vahvan ja yhtenäisen Suomen ja tuun tietysti tekemään kaikkeni sen eteen, että 6 vuoden päästä Suomi on edelleen maailman paras maa meille suomalaisille. Oma ulkopoliittinen linjani lähtee arvopohjaisesta realismista, jossa käytännössä on 2 pilaria, josta ensimmäinen on idealismi, vahva usko arvoihin, vapauteen, tasa-arvoon, oikeudenmukaisuuteen, ihmisoikeuksiin, perusoikeuksiin, demokratiaan. Se on se perinteinen suomalainen ulkopoliittinen linja, mutta se realismi, toinen pilari, lähtee liikkeelle siitä, että me edelleen ylläpidetään vahvaa puolustusta nykypäivänä tietysti osana liittokuntaa eli NATOa. Ja realismi on myös sitä, että meidän on ymmärrettävä, jos me haluamme ratkaista maailman suuret ongelmat, ilmastonmuutos, maahanmuutto, teknologian murros, pandemiat ja niin edespäin, niin silloin pitää tehdä myös yhteistyötä sellaisten maiden ja ihmisten kanssa, joiden kanssa arvoja ei jaa. Tulen johtamaan ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa hallituksen eli valtioneuvoston kanssa ja pidän omalta osalta huoleni siitä, että yhteistyö eduskunnan ja valtioneuvoston kanssa on saumatonta. Olen jo epävirallisesti tavannut valintani jälkeen muun muassa puhemies Halla-ahon. Olen tavannut puolueiden puheenjohtajia Li Anderssonin, Antti Lindtmanin. Olen tavannut ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Kimmo Kiljusen ja puolustusvaliokunnan puheenjohtajan Jukka Kopran ja tulen jatkamaan näitä tapaamisia. Ehkä 2 tällaista erityishuomiota. Ensimmäinen on se, että heti miten mahdollisimman pian tulen kutsumaan sekä ulkoasiainvaliokunnan että puolustusvaliokunnan tänne Linnaan keskustelemaan turvallisuuspoliittisesta tilanteesta. Ja tulen myös kutsumaan eduskuntaryhmät erikseen käymään ja keskustelemaan ulko- ja turvallisuuspolitiikasta seuraavien kuukausien aikana. Tulevasta ohjelmasta suunnitelmat on tietysti aloitettu. Vi har börjat våra planer redan vid det här skedet. Maanantaina tulen tapaamaan Euroopan parlamentin puhemiehen Roberta Metsolan, jolla oli käynti Suomeen muutoinkin, mutta ehkä 2 sellaista tärkeämpää matkaa. Ensimmäinen matka tulee olemaan 7.3. Menen yhdessä Norjan pääministerin kanssa tarkastamaan Nordic Response NATO-harjoitukset tuolla Pohjois-Norjassa. Ja sitten ensimmäinen virallinen valtiovierailu tulee olemaan tietenkin Ruotsissa 23. ja 24. päivä 4. Alltså första statsbesöket kommer att vara av i Sverige den 23 och den 24 april. Tässä välissä tulen tietenkin tekemään työmatkoja, mutta niistä informoimme sitä mukaan, kun ne vahvistuvat ja niitä tehdään. Olemme myös aloittaneet suunnitelmat ensimmäisille kotimaan matkoille, josta tullaan informoimaan tarkemmin seuraavien viikkojen aikana. Ja kaikki työ lähtee tietysti liikkeelle jo heti huomenna, mutta jatkuu maanantaina. Eli näillä sanoilla niin otan mielellään vastaan kysymyksiä tai gärna emot frågor. Kiitos. Aloitetaan sieltä oikeasta reunasta. Matti Koivisto Yle Uutisista. Tuossa vaalien loppusuoralla käytiin paljon keskustelua ydinenergialain uudistamisesta ja kantanne oli se, että ydinaseiden liikuttaminen Suomen alueella pitäisi mahdollistaa. Niin aiotteko nyt presidenttinä lähteä jollain tavalla edistämään tätä asiaa? Lähtisi liikkeelle siitä, että ydinasepelotteen pitää olla meillä Suomessa todellinen. Ja sitähän se on, koska NATO käytännössä antaa meille 3 pidäkettä jäsenyytemme myötä, josta ensimmäinen on sotilaallinen, eli sotilaat, toinen on ohjukset, eli ammukset, ja 3. on ydinasepelote, joka tulee Yhdysvalloilta.
Silloin kun meidän liittymissopimus allekirjoitettiin, niin pidettiin selvänä sitä, että Suomi on osa tätä ydinasesateenvarjopelotetta. Se, mitä sitten hallitus ja eduskunta päättää ydinenergialaista, on erillinen asia. Siihen ei tasavallan presidentti puutu. Pidän tärkeänä sitä, että meillä ydinasepelote on ja sen sateenvarjon alla oleminen on todellinen. Jatketaan siitä oikeasta reunasta. Arvoisa tasavallan presidentti, puheessanne otitte esille, että olette valmis tekemään vaikeita päätöksiä turvallisuuteen liittyen, jos niitä vaaditaan. Ja totesitte, että puolustusvoimiemme valmius ja toimintakyky on kriittinen osa kykyämme ylläpitää rauhaa. Minkälaista kansainvälistä pääomaa puolustusvoimien suorituskyky Suomelle antaa ulko- ja turvallisuuspolitiikassa? Oletteko valmiita tasavallan presidenttinä lähettämään tarvittaessa suomalaisia sotilasyksiköitä Naton operaatioihin ulkomaille? Ja alkaako tämä 5000 sotilaan ammattireservin suunnittelu, josta vaalikampanjassanne puhuitte? Kiitoksia. Lähtökohtana tietysti on se, että meidän puolustusvoimien kehittäminen on jatkuvaa. Se ei missään vaiheessa pysähdy. Jos me katsomme kokonaisuutta tällä hetkellä, niin me olemme uudistaneet merivoimat ja me olemme uudistaneet ilmavoimat. Siis merivoimat 4 korveten kautta ja sitten ilmavoimat tietysti 64 F-35 hävittäjäkoneen myötä. Halusin tuossa kohtaa puhetta korostaa sitä, että jotta pystytään ylläpitämään rauhaa, niin silloin pitää myös olla vahvat puolustusvoimat. Ikään kuin ne ovat omalla tavallaan kolikon 2 eri, mutta kuitenkin samaa puolta. Olenko valmis lähettämään suomalaisia sotilaita NATO-operaatioihin? Se on ilman muuta selvää. Ja sehän lähtee tietysti siitä, että se on osa meidän velvollisuutta. Toisaalta me olemme lähettäneet suomalaisia sotilaita NATO-operaatioihin jo lähes 30 vuotta. K4, I4, näistä esimerkkeinä sitten tietysti ISAF Afganistanissa. Eli en näe siinä mielessä toimintaa erilaisena. Nyt on sitten kysymys siitä, että millä tavalla me toimimme rauhan aikana Natossa, ja tässäkin päätökset on jo tehty merivoimien kohdalta tai ilmavoimien kohdalta, ja tämä kehitys jatkuu edelleen. Kun operaatioita lähdetään suunnittelemaan tai operaatiotoimintaa ja vastuita, niin ne suuret päätökset tehdään osittain ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa ja sitten puolustuspoliittisessa selonteossa, ja ne suuret suunnittelupäätökset tehdään tietysti Washingtonin huippukokouksessa tämän vuoden heinäkuussa, eli siinä vaiheessa rakentaminen on alkanut. Olen jo käynyt keskustelua puolustusvoimien ja puolustusministerin kanssa siitä, millä tavalla tulemme kehittämään reserviä. Olen varma siitä, että me tulemme löytämään sellaisia toimivia malleja, jossa meidän kyky toimia ripeästi on jopa parempaa kuin tänä päivänä, joka varmasti tarkoittaa myös sitä, että reserviä pitää kehittää. Ja jos me katsomme suomalaisten maanpuolustustahtoa tällä hetkellä, niin on myös aika rauhallisin mieli sen suhteen, etteikö sen tyyppistä reserviä löydy. Otetaan seuraavaksi täältä vasemmasta reunasta 3. riviltä. Suvi Hautanen Ilta-Sanomista. Sanoitte puheessanne eduskunnassa, että haluatte jatkaa presidentti Martti Ahtisaaren rauhanvälitystyötä. Minkälaisia suunnitelmia teillä on rauhanvälityksen osalta ja oletteko kaavaillut Pekka Haavistolle minkälaista roolia? Mä kävin itse asiassa lounaalla Pekka Haaviston kanssa tässä tällä viikolla, ja rauhanvälitys on sellainen tehtävä, kun puhutaan perinteistä rauhanvälityksestä, jossa ikään kuin nimitetään yksi henkilö jonkinnäköiseksi erityisedustajaksi, rauhanvälittäjäksi, niin siinä on aika pitkälti henkilöstä, ajasta ja paikasta kiinni. Jos tulee sellainen tilanne, jossa tarvitaan Pekka Haaviston kaltaista osaamista, niin ilman muuta. Yksi syy tietysti sille, että otin kabinettiini rauhanvälityksen erityisosaajan Ville Brymmänen, oli se, että sitä kautta me pysymme hyvin ajantasalla siitä, että josko Suomelle, suomalaisille jossain tilanteessa olisi kysyntää. Tietysti presidentin roolissa sitä on vaikea tehdä, on muutamia poikkeuksia, Martti Ahtisaari Kosovossa, mutta se sitten tulee ikään kuin siitä kansainvälisestä taustasta. Se, mitä halusin vaan viestittää, on se, että meillä on kyky toimia rauhanvälityksen suurmaana, suurvaltana, myös NATO-jäsenenä, ihan samalla tavalla kuin Norjalla on aikaisemmin ollut. Meillä on paljon osaamista rauhanvälityksessä sekä kansalaisjärjestöpuolelta, CMI tietysti yksi niistä, mutta sitten henkilöpuolella tietysti Pekka Haavisto on yksi meidän kärkinimistä.
Olen ihan varma siitä, että Pekka Haavistolle tulee löytymään hyviä kansainvälisiä tehtäviä, jos hän niitä haluaa vastaanottaa, ja tulen tietysti omalta osaltani niitä edesauttamaan. Jatketaan täältä vasemmalta puolelta ensin Sveriges Radio ja sitten Helsingin Sanomat. Hej, Carina Holmberg, Sveriges Radio. 2 frågor på svenska. Först, har du fått några gratulationer, reaktioner från Ryssland? Och 2, hur ser du på hur Sverige och Finlands relationer kan utvecklas när och om Sverige väl blir medlem i NATO? Ja, jag trodde faktiskt att du frågade att har jag fått några gratulationer från Sverige, så det var därför jag var lite överraskad. Nej, jag har inte fått några gratulationer från Ryssland och förväntar mig inga heller. Men däremot har jag fått mycket gratulationer från Sverige och våra nordiska vänner överhuvudtaget. Vi har aldrig känt mig lika nordisk som jag gör i dagens läge. Mycket svensk också på många sätt. Och det är självklart att vi ville främja Sveriges NATO-medlemskap från början. Det var synd att vi inte kunde gå in samtidigt, men i realpolitik så måste man göra sina beslut på basen av egna intressen och därtill se till att grannens intresse gynnas. Och nu talar jag om vår västländska granne, inte vår östra granne. Nu är det på det viset att i och med Sveriges NATO-medlemskap så kommer vår planering i försvarspolitiken att vara mycket närmare än tidigare. Den har ju varit nära än vi känner ju till. Jag talar mycket i svenska offentligheten om det att Sverige var ju de facto medlem i NATO den 4/4/2023. Och vi kommer att fortsätta med det här. Och jag är då på väg faktiskt till NATO-övningen uppe i norra Norge och tyvärr så lyckades vi inte få tidtabellerna att fungera på det viset att Ulf Kristersson skulle ha varit med den här gången, men vi kommer säkert att göra många resor tillsammans ännu. Uutistoimisto AP, Associated Press, Jari Tanner. Te olette sanonut, että Suomella ei voi olla suhdetta Venäjään niin kauan kuin hyökkäyssota Ukrainassa jatkuu. Mutta varmasti jonkinlainen suhde täytyy Suomen luoda kuitenkin teidän presidenttinä Moskovaan. Minkälainen luulette, että se tulee olemaan ja miltä aivan kiitoksia. Joo, siis ehkä lähtökohtana on se, että suhteethan tällä hetkellä on oikeastaan 2 tasolla. Yksi on käytännön taso, vaikkapa rajayhteistyö. Vaikka rajat on tällä hetkellä kiinni, niin meidän rajaviranomaiset käyvät keskustelua ja dialogia. Se on sitä käytännön läheistä työskentelyä. Toinen on tietysti sitten diplomaattitaso, eli meidän suurlähetystön suhteet vaikkapa Venäjän suurlähetystön virkamiehiin ja viranomaisiin. Poliittinen suhde on sitten aivan erilainen asia, ja jotta ne voidaan jollain tavalla uudelleen henkiin herättää, niin se vaatii tietysti yhtäältä sitä, että Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan loppuu. Toisaalta voi aina olla mahdollista, että Suomea pyydetään muodossa tai toisessa ottamaan yhteyttä Venäjän poliittiseen johtoon, mutta sen pyynnön pitää tulla meidän liittolaisilta. Millainen suhteeni Moskovaan on aikaisemmin ollut aika suora. Olipa sitten kyse Anton pojan tapauksesta tai Georgian sodasta tai muista. Eli olen aina kokenut, että silloin kun venäläisten poliittisten toimijoiden kanssa on tekemisissä, niin kannattaa puhua suoraan eikä kiemurrella. Sellainen se on edelleen, mutta tällä hetkellä se presidentti Niinistön 4. pilari ulko- ja turvallisuuspolitiikassa, eli suhteet Venäjään, niin niitä ei ole käytännössä olemassa. Ja seuraavat 2 kysymystä tästä toiselta riviltä. Kiitos. Elina Kervinen, Helsingin Sanomat. Kysyisin ihan tällaista päivän asiasta. Israelin sotilaiden väitetään tulittaneen avustustarvikkeita ja ruokaa hakeneita palestiinalaisia Gazassa. Ja siellä on aika paljon kuolleita ja loukkaantuneita. Miten tulkitsette tapahtumia ja miten nyt kansainvälisen yhteisön pitäisi tähän reagoida? Tässähän Kolumbia esimerkiksi kertoi jo lakkauttamansa asekaupat. Suomikin aseita hankkii Israelista, niin miten Suomi reagoi? Ja sitten jos sallitaan lyhyt toinen kysymys, mitä toivotte saavanne aikaan 101. päivän aikana tässä tehtävässä? Kiitos. Joo. Ehkä tuon ensimmäisen, niin sain informaation tuosta vähän aikaa sitten ja kaikkia yksityiskohtia ei tässä vaiheessa tehdä. Se myös omalla tavallaan näyttää sen sodan julmuuden, mikä tällä hetkellä koetaan. Siis Gazan alueella on yli 30 000 ihmistä kuollut. Ja Suomi tietysti omalta osaltaan tekee kaikkansa sen eteen, että
rauha saadaan aikaiseksi jossain vaiheessa, tulitauko. Siitä neuvottelua käyvät tällä hetkellä Yhdysvallat aika vahvasti israelilaisten ja sitten palestiinalaisten kanssa. Humanitaarinen apu pitää saada perille. Jos jossain vaiheessa tulee tarvetta osallistua muodossa tai toisessa humanitaariseen apuun, se me tullaan antamaan. Jos jossain vaiheessa saadaan tulitauko ja rauha aikaiseksi, niin silloin olemme myös valmiita varmasti keskustelemaan siitä, voidaanko lähettää rauhanturvaajia alueelle. Mutta tässä vaiheessa mun mielestä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa ei pidä koskaan reagoida liian nopeasti. Eli meidän pitää ensin nähdä faktat siitä, mitä siellä on tapahtunut, mikä on syy tähän, mutta tämä on vain osoitus siitä, että tämä sota on kerta kaikkiaan saatava loppumaan, koska liian moni ihminen siitä tällä hetkellä kärsii. 101. päivän aikana, niin kuten tuossa aikaisemmin totesin, niin rauhassa ja maltilla. Aina välillä se on niin, että ei se ole se presidentti, joka sitä asialistaansa ensimmäisen 100 päivän aikana rakentaa, vaan se on se asialista, joka rakentaa sen presidentin. Varmasti tällä asenteella menen päivä kerrallaan. Totta kai omalta osaltani ehkä määrittelin sen ulkopoliittisen linjan, arvopohjaisen realismin, johonka päätökseni sitten seuraavan 100 päivän aikana tulee pohjautumaan, mutta lähtökohta on se, että kaikki tapahtuu työn kautta. Sanna Raitaho, STT. Kysyisin myös 2 kysymystä, jotka linkittyvät vähän toisiinsa. Ensimmäinen koskee Ukrainan sotaa. Ukraina on kärsinyt nyt paljon tappioita taistelukentällä ja Ukrainan presidentti on syyttänyt muun muassa länsimaiden aseavun hitautta tässä. Niin onko länsi tehnyt tarpeeksi ja mitkä tulisi seuraavien askeleiden tässä aseavussa olla? Ja sitten toinen kysymys. Moldovassa, Transnistriassa nämä separatistialueen johto vaati tällä viikolla niin sanotusti suojelua Venäjältä. Niin onko tässä riskinä, että konflikti laajenee nyt muihinkin Euroopan maihin? Kiitoksia. Joo, pari huomiota tuohon. Ensimmäinen on se, että konfliktithan voivat olla joko paikallisia ja alueellisia. Tietysti myös Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan on osoitus siitä, että olemme siirtymässä enemmän paikallisesta alueelliseen. Ja silloin riskitekijät kasvaa, muun muassa Transnistriassa ja Moldovassa. Olen aikoinaan ulkoministerinä siellä vierailu erityisesti Etyjin puheenjohtajamaan ominaisuudessa. Ja Transnistriahan on aika klassinen jäätynyt konflikti. Samantyyppinen kuin oli Nagorno-Karabakh tai samantyyppinen kuin on Etelä-Ossetia ja Abhasia tällä hetkellä. Tietysti suora viesti siitä, että separatistit pyytävät suojelua, on viesti jostain. Eivät he sitä tee ilman jonkinnäköistä dialogia tai keskustelua venäläisten kanssa, näin ainakin olettaisin. Jälleen kerran katsotaan rauhassa, miten tilanne kehittyy. Muutaman sanasen tuossa äsken vaihdon Moldovan suurlähettilään kanssa tilanteesta, mutta vielä ei ole varmaa, mihinkä suuntaan se menee. Auttaako Ukraina länttä tarpeeksi? Kyllä ja ei. Jos ei autettaisi tarpeeksi, niin Ukraina ei enää olisi olemassa. Voidaanko tehdä enemmän? Kyllä, ilman muuta. Suomi omalta osaltaan on tehnyt ja hoitanut omaa tonttiaan, siis sotilaiden apu 1,8 miljardia, kehitysapu 600 miljoonaa. Ja me tulemme tietysti tätä jatkamaan. Me hyvin todennäköisesti myös, kuten on aikaisemmin julkisuuteenkin ilmoitettu, niin menemme mukaan siihen G7-maiden aloitteeseen turvallisuussopimuksista muodossa tai toisessa. Ja jos me katsomme ammustuotantoa tällä hetkellä ylipäätään, niin Suomi on yksi niistä harvoista maista, jotka kykenevät myös auttamaan. Pitäisikö Euroopan ja lännen auttaa enemmän? Kyllä. Juuri nyt kaikista kriittisin sotilaallinen ja erityisesti ammuksiin ja aseisiin liittyvä tuki niin on kiinni Yhdysvalloissa, Yhdysvaltojen sisäpolitiikassa, ja se pitäisi saada irrotettua. Ja samalla meidän pitää herätä muodossa tai toisessa Euroopan puolustusteollisuuden kehittämiseen, josta myös Ursula von der Leyen taisi tässä parisen päivää sitten pitää puheen, jossa oli erilaisia ajatuksia siitä, miten saamme oman ammustuotantomme nousemaan. Ymmärrän hyvin Zelenskin hädän ja puhuimme siitä Münchenin turvallisuuskonferenssissa, kun meillä oli epävirallinen tapaaminen. Niin me tulemme tietysti kansainvälisellä areenoilla tekemään kaikkemme sen eteen, että Ukraina kaiken tarvittavan tuen saa. Me olemme tällä hetkellä aika selkeästi asemasodassa, mutta asemasota vaatii myös aseita ja ammuksia, ja niitä pitää Ukrainalle antaa, koska ainoa tie rauhaan on valitettavasti sotatantereen kautta. Ja otetaan oikealta puolelta 3. rivi. Carmela Walder, Svenska Yle, hej. Jag skulle gärna vilja höra om dina känslor under dagens lopp på svenska också och sen
en annan känslofråga, det vill säga hur känns det att bli Munksnäsbo? Ja. Det här, ja, nu har det förstås varit liksom en berg- och dalbana känslomässigt, men på ett mycket positivt sätt. Kanske de mest rörande stunderna för mig personligen var förstås när jag varit tillsammans med min fru och vi har diskuterat den här stora dagen, men också det att vår dotter kunde komma från London och hälsa på också min systers fru. Men kanske största känslan kom när jag fick krama min pappa. Det är en ganska stor sak för en 88 år gammal eller ung pappa som faktiskt den 10 mars fyller 89. Och det kändes bra, samtidigt också att kunna krama min bror. Det är sådana stora stunder, vi kommer från en helt normal familj från Lövö faktiskt, helt bredvid Munksnäs. Och det känns ju trevligt att flytta till Munksnäs återigen. Någon har sagt att man sällan flyttar mer än 3 kilometer bort hemifrån. Mitt barndomshem såldes förra januari förra året och det är 3 kilometer från torpet. Alltså vi kallar inte det för Valtion vierasmaja mera, vi kallar det för torpa. För att det låter lite mer hemtrevligt. Och sen är det på det viset att jag har gått till min första lekskola, som det kallades vid den tiden, var Kartintorpa, som är ett stenkast. Alltså bokstavligen ett stenkast från torpet, 150 meter ungefär. Och sen är det 200 meter till Simmarstigen 10 där mina morföräldrar bodde. Det är 500 meter till Elka, min första svenskspråkiga lekskola. 1 kilometer till min första skola i Munksnäs, finska lågstadie, och sen ungefär 1 kilometer till Munksnäs svenska lågstadie och 500 meter till mitt högstadie. Så nu känns det ju sådär att man skulle vara så att säga kotikonnuilla, som man säger på finlandssvenska. Så det känns riktigt bra, det är trevligt. Och sen förstås på Fiskartorpet har vi varit med familjen 1 maj i 56 år i sträck, så att pappa frågade genast att ska vi fortsätta traditionen, så titta, självklart vi fortsätter traditionen. Ja jatketaan siitä kolmannelta riviltä ja voit antaa sitten suoraan mikrofonin eteesi. Toni Viljamaa Lännen-mediasta. Mä kysyisin tuosta samaan aikaan näiden presidentin virkanastujaisten aikaan, niin Venäjällä tuhannet kokoontuu Aleksei Navalin hautajaisiin. Mitä ajatuksia tämä herättää Venäjän sisäisestä tilanteesta ja onko lännellä, Euroopalla, jopa Suomella mitään keinoja rohkaista kansalaisyhteiskuntaa Venäjällä? No, lähtökohta on tietysti se, että tuomitsen Navalnin poliittisen murhan ja olen vahvasti sitä mieltä, että Venäjän poliittinen johto pitää saada siitä vastuuseen. Tervehdin ilolla sitä, että Venäjän kansalaiset ovat mieltään osoittamassa tämän kansalaistaistelijan hautajaisissa. Pystymmekö me kansalaisyhteiskuntaan vaikuttamaan? Se ei ehkä välttämättä ole presidentin tehtävä, siihen kansalaisjärjestöt löytävät omat keinonsa. Mutta pienetkin liikkeet, jotka tukee Venäjällä kansalaisyhteiskuntaa, demokratiaa, vapautta, sananvapautta, medianvapautta, niin että tervehdin arvopohjaisen realismin nimissä niin ilolla. Ja toivon tietysti, että se kehitys Venäjällä jatkuu, mutta kyllä meidän ehkä pitää siinäkin mielessä olla realistisia, että en nyt ihan lähiaikoina näe, että Venäjä olisi jollain tavalla muuttumassa liberaaliksi demokratiaksi, valitettavasti. Navalnin kuolema on eräänlainen symboli sille, missä tilassa Venäjä tällä hetkellä on. Ihmishengellä ei nykyiselle Venäjän johdolle näytä olevan minkäännäköistä merkitystä. Ihminen pystytään tappamaan, poistamaan ilman, että olkaa kolautetaan. Ole hyvä, toinen rivi. Leena Ylimutka Seiskasta. Muutama käytännön kysymys. Joko rouva Ines Stubbin työtilanteeseen on tullut ratkaisu, ja toinen kysymys, mitä valtakunnan ykköskissat, muuttavatko myös he Munkkiniemeen? Joo, ehkä tähän ensimmäiseen kysymykseen, niin puolisonne varmasti on paras henkilö tähän vastaamaan sitten, kun hän on valmis siihen vastauksen antamaan. Kyse on hänen ammatillisesta identiteetistään ja hän saa kuten aina tehdä päätökset hyvinkin itsenäisesti ja rauhassa. Hyvin me tietenkin ymmärrämme sen, että hän on tasavallan presidentin puoliso ja siihen liittyy tiettyjä velvollisuuksia. Mutta eiköhän asiat yleensä myös ammatillisesti järjesty. Me olemme molemmat hyvinkin innokkaita tästä uudesta tehtävästä, joka tietysti lämmittää omaa sydäntäni, ja en olisi varmaan tähän kisaan lähtenyt ilman, että molemmat olisivat tästä asiasta innostuneet, koska
kun näihin kampanjoihin lähtee, niin sitähän pitää olettaa, että on myös mahdollisuus voittaa. Ja nyt kun tällä kertaa näin kävi, niin vaimo itse päättää sitten omasta ammatillisesta tulevaisuudesta ja mitä hän aikoo tehdä. Joo, Mailo ja Naala, kyllä ne vielä tuolla Itä-Espoossa hengailee, mutta kyllä ne torppaan sitten tulee. Meidän täytyy vaan nyt löytää joku sitten sopiva ratkaisu sille, että sanotaanko näin, että valtion omaisuus pysyy järjestyksessä ja siistinä. Hyvä. Sitten ehditään vielä 2 kysymystä. Otetaan sieltä 3. riviltä ja sen jälkeen Iltalehti. Sylve Bjorn, Hufvudstadsbladet. Ni tog upp några resor i er kalender, men hur är det med telefonsamtal och sånt till andra världsledare? Finns det en inprickade, finns det några särskilda samtal ni ser fram emot nu och vad skulle ni i så fall tala om? Ja, jag tror att vi kommer att attackera alla de här samtalen på måndag då vi fortsätter vår planering och det är självklart att ett bra sätt att komma igång med diplomati och med att driva Finlands intressen är att använda telefonen. Jag har förstås gjort det inofficiellt redan med många sådana kollegor som antingen är statschefer i dagens läge eller ministrar eller sådana som har varit. Och sen när det är dags för att informera om olika samtal som vi har så kommer vi säkert att informera om dem också. Jag kommer att resa mycket, att det är min plan i alla fall, för att jag är av den åsikten att du kan driva diplomati till en viss grad via videokonferenser, men det bästa är det att du träffar dina kollegor runt omkring i världen. Det bästa sättet är ju förstås det att du går till ett internationellt möte. Unga-veckan till exempel, FN-veckan i september är en sådan. Större konferenser som just jag var på i München är en annan. Men jag kommer nu aktivt att resa, det är självklart, för jag tycker att det är en viktig del av att driva Finlands intresse och en viktig del av diplomati. Men vi informerar sen om vem vi talar med och när och hur. Ole hyvä. Greta Karvala, Iltalehti. Herra tasavallan presidentti, olette Suomen informoiduin henkilö. Oletteko nyt enemmän huolissanne Suomen turvallisuudesta kuin presidenttiehdokkaana? Mihin meidän suomalaisten tulee varautua? Ja onko tämä, että menette NATO-harjoituksiin ensimmäisellä matkallanne, niin jonkunlainen lipun ja merkin osoittaminen? Kiitos. Ehkä tuo ensimmäisen mun mielestä tuo on oikein hyvä kysymys. En oikeastaan olettanut sitä saavani, mutta sanotaanko näin, että ne ensimmäiset niin sanotusti syväbriefaukset, jotka olen saanut epävirallisesti ja muutoin, niin ne antavat uskoa meidän järjestelmään ja meidän turvallisuustilanteeseen. Itse asiassa vahvistavat sitä huomattavastikin siitä, mitä oletin sen olevan. Tiesin aina, että meillä puolustusvoimat, meillä raja, meillä kaikki viranomaiset toimivat saumattomasti. Mutta sitten se tapa, jolla asiat on entiselle tulevalle presidentille esitetty, niin antoi kyllä vahvasti uskoa meidän yhteiskunnan kapasiteettiin, ei vaan pitää kiinni oikeusvaltiosta, vaan myös turvallisuudesta. Ja olen siitä kiitollinen ja ylpeä. Eli tunnen oloni huomattavasti vielä turvallisemmaksi kuin mitä tunsin tuossa ennen 11. päivä 2. Toinen kysymys oli, mihin pitää varautua. Mun mielestä meidän varautumisen aste on hyvä. Skenaarioita pitää aina katsoa, mutta meidän varautumisen aste on siis, jos me lähdetään huoltovarmuudesta eteenpäin liikkeelle, niin on hyvä. Totta kai mustia joutsenia tulee aina, yllätyksiä tulee tapahtumaan, mutta tärkeintä on se, että niihin kyetään sitten reagoimaan tarkoituksenmukaisella tavalla. Sitten se, että matkustan ensimmäisenä tällaiselle työmatkalle NATO-harjoitukseen, niin ehkä se on omalla tavallaan myös osoitus uuden aikakauden alusta. Siis jos joku olisi muutama vuosi, 2 vuotta sitten sanonut, että Suomen tasavallan seuraava presidentti matkustaa viikko virkaanastujeisten jälkeen NATO-harjoitukseen yhdessä Norjan pääministerin kanssa tilanteessa, jossa Suomi on NATO-jäsen, niin olisin ehkä pyörittänyt päätäni. Mutta uusi tasavallan presidentti sopeutuu tilanteeseen. Kiitoksia osallistumisesta. Tilaisuus on päättynyt. Kiitos. Näin päättyi
tasavallan presidentti Alexander Stubbin ensimmäinen lehdistötilaisuus. Stubb vastasi ruotsinkieliseen kysymykseen, että onko tullut onnitteluja Venäjältä, että Venäjältä niitä onnitteluja ei ole tullut, mutta Ruotsista on tullut useita onnitteluja ja ei varmaan ole mikään yllätys, että myös ensimmäisen valtiovierailun perinteiseen tapaan presidentti tekee Ruotsiin, mutta sitä ennen presidentti osallistuu NATO-harjoituksiin Norjassa. Millaisiin asioihin te asiantuntijat kiinnititte huomiota tuossa lehdistötilaisuudessa? No ihan ensiksi tietysti toimittajana mä mietin, että tuliko uutisia. En kuullut sinänsä uutisia. Mietin sitä, että Stubbin tapa nyt niin tässä puhua verrattuna siihen, kun hän oli vielä ehdokas, niin hän vältti kannanottoja. Hän niin kuin meni pitkin sitä pintaa, mutta hän ei ottanut oikein kantaa mihinkään. Tietysti nämä perusasiat, että Ukrainaa tuetaan. Sitten semmoisen kiinnitti ehkä huomiota, että hän edelleen, vaikka hän nyt on presidentti, niin hän nimitti Navalnin kuolemaa poliittiseksi murhaksi, joka on aika kovaa kieltä niin kuin valtionjohtajalta verrattuna siihen, että olisit jossain muussa roolissa. Ihan päällimmäisenä ehkä nämä. Jatkan tuosta. Samallahan hän tervehti ilolla, että Venäjän kansa on ulkona osoittamassa mieltään, joka varmaan on lause, jota emme olisi kuulleet yhdeltäkään edeltävältä Suomen presidentiltä riippumatta tilanteesta. Mutta näin, että se on hyvä asia. Pitää myös uskaltaa, jos puhuu tästä niin kuin idealismista, realismista, sen tasapainosta, arvopohjaista realismista, niin silloin pitää niiden arvojenkin, niitäkin pitää puolustaa sanoilla ja teoilla, niin se oli ihan hyvä asia. Oliko uutisia? No ehkä, jos voi hieman kevennyksenä sanoa, niin tietenkin tämä valtion vierasmajan uusi nimi, ja mietin tässä, että tuleeko hänessä nyt tasavallan ykköstorppari. Mutta ydinaseita, Naton rauhanajan operaatioita ja näitä, niin niistä tietenkin tuli joitakin ajatuksia. No. Tässä tietysti mentiin paljon sen mukaan, mitä toimittajat kysyivät. Ja tässä ei mun mielestä ollut kovin montaa semmoista. Tässä oli monenlaisia kysymyksiä, mutta hän ei käynyt niin kuin syvällisesti analysoimaan mitään asiaa. Toisaalta hän vaihtoi tunnelmaa tosi nopeasti. Hän luetteli kaikki lapsuuden ajan leikikoulut ja muut sieltä Punkkiniemestä, jutteli vähän kissoistaan, puhui tosi lämpimästi perheestään, se on hänelle selvästi niin kuin tosi rakas asia. Mutta tietysti me voitaisiin ajatella, että pakko tehdä se vertaus, että kun edellinen presidentti tuossa puhui tästä kansankosketuksesta, kun hän on kokenut sen tässä roolissa velvoittavana. Ja nähtiin, että Niinistö tänään liikuttui kyllä tuolla eduskunnassa, kun puhuttiin hänen perheestään, tultiin siihen hetkeen. Niin tässä nyt Stubb kanssa niin kuin huomattavan paljon puhuu läheisistään. Se voi olla oikeastaan myös hyvä ja tähän niin kuin modernimpaan yhteiskuntaan, missä jopa valtion ylin johto voi avoimemmin puhua siitä, että ehkä vanhempana on huolia lapsistaan, vaikka olisi presidentti, tai joutuu ottamaan vapaapäivän hoitamaan vanhempiaan tai jotain tällaisia, niin itse näen, että se on ihan hyvä muistutus, koska jos tasavallan presidentti sanoo näin, niin silloin se on varmaan aika mahdollista muillekin ja vaikeampi keksiä tekosyy, että itse ei olisi aikaa tukea tai huoltaa läheisempiä tai muuta. Niin tässä olihan siinä vakavuutta, mutta puuttu sellaista niin kuin ryppyotsaisuutta, että se jollakin lailla aika kepeästi soljui tämä Stubbin puhe. Ja näemme nyt siinä, kun presidentti Stubbin musta virka-auto lähtee kohti näitä Munkkiniemen tuttuja lapsuuden maisemia, kohti tätä torppaa, miksi Stubbin perhe nyt nimittää tätä väliaikaista virka-asuntoaan siellä. Etupenkille näytti menevän siinä presidentin ykkösadjutantti, kenraaliluutnantti Tino Savolainen. Tino Savolainen on paitsi... Anteeksi, everstiluutnantti. Pysytään oikein, nämä armeijan termit täytyy aina katsoa. Itse asiassa kuuntelin meni korkeaksi, mutta on tosiaan pitkäaikainen Niinistön adjutantti ja ykkösadjutantin tehtävässä. Hän on myös
mainio henkilö, mutta hänen tehtävänsä on nyt tässä siirtää instituutio, ja se tässä nyt tapahtuu. Siirtää presidenttiys Niinistöltä Stubbille. Ja nythän me tuossa kuultiin, että Stubb kertoi, että on saanut ensimmäisiä briefauksia turvallisuustilanteesta. Nämä tiedot, joita tulee puolustusvoimilta ja varmaan Supolta, niin niitä nyt sitten tässä näinä päivinä vaihdetaan. Ja minusta se oli mielenkiintoinen se Stubbin vastaus siihen tai hänen niin kuin analyysinsä siitä, että hän oli kuvitellut turvallisuustilanteen olevan vielä niin kuin enemmän kiikunkaa kuin nyt, että hän uskoo siihen enemmän kuultuaan siitä asiantuntijalta. Mitä ajattelit? Joo, sitä on käänteinen, mitä usein ajatellaan tai elokuvissa näkee, että sitten kun pääsee salaisen tiedon äärelle, niin maailma on vielä pahempi. Niin alkaa huolestuttaa ihan kauheasti, mutta nyt ei huolestuta. Mutta tässä ehkä se tavallaan ne monet, ei kaikki, mutta monet haasteet on näkyvissä, mutta sitten mitä viranomaiset ovat tehneet niiden suhteen, niin sehän ei taas ole näkyvissä. Me nähtiin tämä myös keväällä 2022, milloin Suomessa tehtiin kaikenlaista varautumista, mutta sitä ei vain näkynyt julkisuuteen. Niin ehkä tällainen efekti myös tällä kerralla oli havaittavissa näissä kommenteissa. Ja päivällä puheessaan hän kertoi arvostavansa suuresti Martti Ahtisaarta rauhanvälitystyöstä. Ja tuossa kun kuuntelin lehdistötilaisuuden antia, niin tuntui, että hän muutenkin nyt seuraa Ahtisaaren jalanjäljistä, koska hän sanoi, että hän aikoo matkailla paljon. Eli ei riitä nämä ei pelkät etäyhteydet, vaan hän haluaa matkustaa. Ja se tietää paljon töitä nimenomaan juuri myös näille adjutanteille, jotka pitävät huolta presidentin ohjelmasta ja aikatauluista ja kabinetille tietenkin näille asiantuntijoille. Ehdottomasti, ja itse ainakin olen samaa mieltä, että diplomatia vaatii matkustamista ja ihmisten tapaamista, mutta myös kun hän erikseen mainitsi nämä erilaiset kansainväliset konferenssit, koska ne on yksi tilaisuus valtion johdolle kuulla eri näkökulmia. Ihmisiä, jotka eivät ole kabinetissa tai virkamiehiä. Oli sitten, mietin tässä lähellä, niin Lennart Meri-konferenssi Tallinnassa tai sitten ulkopoliittisen instituutin järjestämä Helsinki Security Forum syksyllä, koska siellä kuullaan ilman filtteriä eri ihmisten näkemyksiä. Ja jos valtion johto, kuten Ruotsin puolustusministeri vietti koko viikonlopun viime syksyllä tässä UPin tilaisuudessa, hän pääsee keskustelemaan ihmisten kanssa ja tavoilla, jotka ei sitten ehkä normaalisti sovi siihen organisoituun muottiin. Niin se oli mun mielestä erinomaisen tervetullut ajatus, että presidentti myös tällä tavalla laajentaisi sitä, mitä hän kuulee, ettei se tule vain kabinetista tai virkakunnasta. Niin, että miten se suodattuu se tieto. Ja kyllähän Niinistöllä on ollut myös paljon yhteyksiä, mutta hän ei ole niin kauheasti pitänyt niistä ääntä. Stubb tosiaan tulee tässä suhteessa olemaan varmaan aika avoin ja reissaamaan tosiaan paljon. Hänhän on tottunut siihen tietysti muutenkin jo tässä urallaan. Mutta aavistuksen tietysti mietin sitä, että ilman muuta matkustus on tärkeää tässä tehtävässä, mutta olisin tavallaan halunnut kyllä kuulla, että mitä muita asioita hänellä on työpöydällä muutakin kuin, että mihin hän aikoo matkustaa. Että jotenkin se korostuu nyt tässä jonkun verran, tämä matkustaminen. Ja presidenttihän johtaa ulkopolitiikkaa yhdessä valtioneuvoston kanssa, niin tässä lehdistötilaisuudessa kysymykset painottuvat tietenkin ulkopolitiikkaan. Tällaisia sisäpoliittisia avauksia ei kuultu eikä niihin liittyviä kysymyksiä juuri tullut. Että se on meillä arvoitus, tai emme tiedä siitä niin paljon, että millaista roolia Stubb aikoo sisäpolitiikassa ottaa. Ei, mutta se oli kiinnostavaa. Ensimmäisessä kysymyksessä hän kysyttiin ydinaseista ja hän hyvin nopeasti kuitenkin tarjosi oman näkemyksensä, että pelotteen pitää olla todellinen. Mutta hän sanoi, ettei hän puutu. Mutta että se on kuitenkin hallituksen asia. Ja tässä ehkä tulee olemaan kiinnostava nähdä, että julkisuudessa miten paljon hän on tasavallan presidentti ja puhuu se hattupäässä, ja miten paljon hän on eksplisiittisesti ylipäällikkö. Koska ylipäällikkönä hän pitäisi olla vahva näkemys siitä, että muutetaanko ydinenergialakia ja muita, jotka liittyvät tietenkin ydinaseiden tilapäiseen varastoimiseen Suomessa, jos tilanne vaatisi tai tällaista, niin emme vielä tiedä, mutta tämä on yksi asia, joka hän joutuu itse päättämään, että mikä hattu on julkisuudessa ja miten usein päällä. Ja tästä asiasta he olivat hyvin eri mieltä Haaviston kanssa kampanjan aikana. Tämä oli yksi niitä, joka jakoi jo, koska ei ollut paljon asioita, joista he olisivat selkeästi eri mieltä. Ja se oli tietysti sitä retoriikkaa, vaikka kuinka pohdin sitä, niin
en pysty ihan loppuun asti seuraamaan, että miksi tämä muutos olisi tarpeen muuta kuin sen niin kuin linjakkuuden vuoksi, että olemme täysillä mukana ydinasepelotteessa. Toisaalta sitten se, että se pelote on kyllä olemassa ilman sitä, että niitä täällä kuljetellaan. No taas siis, jos katsoja kuulija kiinnostaa, niin UPilla on parikin julkaisua nettisivuilla, jotka käsittelee tätä enemmän, mutta hyvin lyhyt versio on se, että nämä niin kutsutut Naton ydinaseet, jotka on amerikkalaisia, mitä kuljettaisivat eurooppalaiset hävittäjät, niin nehän on kansankielellä pommeja, ne tiputetaan. Ja jos ajatellaan, että mahdollinen käyttökohde olisi Venäjä, niin puolet Venäjän ja Naton välistä rajoista on Suomi. Eli todennäköisyys on, että Suomi on jotenkin mukana tässä, jolloin on ehkä tilanteita, missä kyseinen hävittäjä joutuisi tekemään pakkolaskun Suomeen. Pitäisikö tällaisiin tilanteisiin varautua jotenkin? Tai onko se niin minimaalisen todennäköinen, että ajatellaan, että no, jos se päivä tulee, niin sitten on muitakin ongelmia? Toisaalta just, että puhutaanko me rauhanajasta vai jostain muusta. Mutta toisaalta sitten mietin sitä, että hän otti aika selkeän kannan silloin ehdokkaana, mutta nyt hän oli tässäkin tarkka, että tämä on hallituksen ratkaisu. Mutta tosiaan se on osin turvallisuus. Ja sehän on myös tavallaan järkevä tapa asia sanoa, huomioon ottaen, että selonteot ovat tulossa, eli näitä kantoja ja hyvin tarkkoja muotoiluja sitten viilataan, jossa myös niin häneltähän kysyttiin tästä ammattireservistä, ja itsellä on ehkä vähän eri näkemys tässä, mutta sekin on keskustelu, joka Suomessa pitää käydä, on, että miten huomioiden meidän puolustusratkaisu perustuu reserviläisiin, niin itse olisin toivonut, että joku olisi kysynyt presidentiltä hyvin selvän kysymyksen, voidaanko reserviläisiä pakottaa ulkomaille. Sopimussotilaathan on aivan eri asia, tai kriisinhallintaoperaatiot, mutta voisiko suomalaisia reserviläisiä käskeä ulkomaille? Se ei vain ole sotilaalle, mutta itselle ainakin hänen perustavanlaatuinen arvokysymys demokratiassamme. Mutta niin ehkä silläkin saadaan vastaus tulevien kuukausien aikana. Niin, nyt tämä loppui tavallaan lyhyen puoli tuntia. Oli siinä tietysti aika paljon muita ulkopolitiikan kysymyksiä. Mietin, siinä oli tosiaan rauhanvälitystä, Venäjän onnitteluita, joita sitten ei ollut tullut. Ja Gaza, missä on hankala tilanne, missä eilen tosiaan Gazan väitteiden mukaan israelilaiset sotilaat on ampunut ison määrän gazalaisia ja haavoittuneita on satoja. Mutta tähänkään nyt sitten Stubb ei ottanut mitään kovin selkeää kantaa. Tässä hän korosti sitä, että ei pidä reagoida liian nopeasti. Tämä sama asia toistui jo päivällä hänen puheessaan. Hän sanoi silloin jotenkin, että pitää olla, että maltti on valttia, mutta toisaalta jossain tilanteessa on niin kuin tosi nopeasti pystyttävä muodostamaan kantaa. Ja sanoi hän toki Gazasta, että sota on saatava loppumaan, mutta näistä keinoista me ei nyt sitten kuultu. Kyllähän tämä kertoo myös siitä, että olemme todellakin siirtyneet uuteen aikaan, että presidentin lehdistötilaisuudessa puhutaan ydinaseista ja joukkojen lähettämisestä NATO-operaatioihin. Ja kampanjan aikana Stubb sanoi, että Suomessa on nyt NATO-presidentti. Mitä tämä käytännössä Stubbin kohdalla tarkoittaa? Lautaskiistaa ehkä emme näe, mutta selvästi on aiheita, joissa ei vain presidentti, kabinetti, virkakunta joutuu nyt miettimään, joita ei ennen tarvinnut. Eikä yksikään suomalainen presidentti, paitsi Niinistö ihan viime kuukausina, tarvinnut miettiä tiettyjä asioita. Oli sitten ydinaseet, osallistuminen laajempiin operaatioihin. Siinä mielessä ehkä kyllä. Ainutlaatuinen tilanne ja presidentti saa itse vähän muokata, että minkälaisen roolin hän tässä ottaa. Miltä tämä yhteistyö, jota peräänkuulutettiin eduskunnan kanssa, hallituksen kanssa, että miltä sitten näyttää. Mehän saimme kuvan, että aika aktiivista, jos hän jo tässä vaiheessa on tavannut eduskunnan edustajia ja hallituksen edustajia ja muita. Vielä tästä NATO-presidenttiydestä Stubb halusi, hän loi siitä semmoisen niin kuin oman vähän niin kuin käsitteen, ja siitä hän syntyi pikkusen. Presidentti Niinistö oli vähän sitä mieltä, että tämmöistä käsitettä varsinaisesti hän ei oikein pitänyt siitä, mutta Stubb piti tästä kiinni. Samoin päivällä huomasin näissä eduskunnan puheissa, että Niinistö puolusti sitä, että Suomi liittyi NATOon haki NATOon vuonna 2022 ja liittyi viime vuonna.
Siinä ei menetetty mitään, vaikka sinne ei kuuluttu aiemmin, koska Suomen turvallisuus siihen asti säilyi. Ja Stubb taas on korostanut sitä, että silloin kun hän oli vallassa pääministerinä, niin yksi hänen virheistään oli se, että hän ei saanut Suomea vietyä silloin NATOon. Et siinä on tällainen ajatusero. Ja NATO on, sanotaan mitä sanotaan, mutta kyllähän se nyt on aika paljon, presidentillä on siellä joka tapauksessa paljon valtaa. Presidentti edustaa niissä huippareissa ja presidentti johtaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Toisaalta sitä tehdään valtioneuvoston kanssa ja siellä NATO-ratkaisuita valmistellaan ulko- ja puolustusministeriössä, mutta silti presidentti on paljon vartijana. Mutta no niin, nyt tuosta tuli esiin, että rauhanajan joukot, eli siis nämä tehtävät, joihin Suomi lähettää sotilaita silloin, kun ei ole mitään sotatilannetta, niin ne ratkaisut on tehty. Ja sitten nyt Suomella on edessään muu NATO-profiilin rakentaminen. Ja se varmaan lähtee liikkeelle nyt, kun Ruotsista sitten tulee Naton jäsen. Niin, siitä piti kysyäkin, että nyt vihdoin Unkarin parlamentti hyväksyi tämän Ruotsin NATO-jäsenyyshakemuksen, niin mikä merkitys sillä on Suomelle, että Ruotsistakin tulee Naton jäsen? Siis hyvin suuri ja oli selvää, kun Stubb sanoi, että hän tuntee itsensä enemmän pohjoismaalaiseksi kuin ehkä koskaan. Ja osittain sanoi, että osittain vähän ruotsalaiseksikin. Mutta onhan se suuri helpotus ihan konkreettisesti puolustussuunnittelun toteuttamisen kautta, mutta myös poliittisesti. Ja sanoisin, että molemmissa maissa, Suomessa se on aloitettu, Ruotsissa aloitetaan. Kulttuurin muutos on se yksittäinen suurin asia, joka NATO-jäsenyys tuo meille. Tämä sotilaallinen integraatio, se on suhteellisen helppoa. Ja tässä näen, että presidentillä ja taas ylipäällikköhatulla on tietty vaikutus, miten puhutaan, miten avoimesti puhutaan NATOsta. Onko siellä nyt se torppa? Siellä on näköjään torppa. Kyllä, nyt näissä kuvissa näkyy tämä valtion vierastalo, johon arvovaltaiset valtionvierailulla olevat arvovieraat on yleensä majoitettu. Muun muassa Donald Trump on siellä yöpynyt silloin, kun hän tapasi Putinin Helsingissä vuonna 2018. Torppaa ympäröi melkoiset rauta-aidat ja siellä varmaan turvajärjestelyihin on kyllä satsattu. Ja kansalaisia on saapunut sinne tervehtimään uutta presidenttiparia. Se Stubb on selvästi tulossa tervehtimään väkeä. Ja Stubbin takana kulkee tuo presidentin ykkösadjutantti, everstiluutnantti Tino Savolainen. Ja turvamiehet niin ikään. Heihin presidentti saanee tottua nyt. Kiitos kun tulitte. Kiitos. Tää on vähän niin kuin kotiin tulis, koska siis mä oon syntynyt tuolla Lehtisaaressa, se on 3 kilometriä. Sitten mun ensimmäinen lastentarha oli Kaartintorppa, toinen oli Elkka, sitten ensimmäinen oli Munkan ala-aste suomeksi, Munkan ala-aste ruotsiksi, sitten Munkan yläaste ruotsiksi ja sitten mun isovanhemmat asui tuossa Uimaripolulla. Joo. Kiitos, tänne on kiva tulla. Tämä oli meille vähän nyt yllätys, että täällä oli jengiä. Tää on Munkka. Meillä on pienet privabileet tänä illalla. Toivottavasti ei pidetä liikaa ääntä. Saa soittaa noissa. Huomenna lenkille. Ehkä. Mut hei, kiitos tosi paljon, että tulitte. Arvostetaan paljon ja ei muuta kuin eletään munkkalaisilla. No niin, Ja tuo valtion vierastalo, presidentin väliaikainen virka-asunto, se on valmistunut vuonna 1984 Einari Teräsvirran suunnittelema rakennus, jossa on toistakymmentä majoitushuonetta. On pitkälti kotimaisin kalustein sisustettu.
Siellä on paljon Alvar Aallon suunnittelemia huonekaluja ja myös kotimaista taidetta on sinne sijoitettu. Ja siellä presidenttipari asustelee pari vuotta ja odottelee sitä, kun Mäntyniemen remontti valmistuu vuonna 2026. Ja nyt näemmekin tässä talon sisätiloja. Nyt ei tarvitse pistää niitä sinisiä. Kiva kun tulitte, kiitoksia. Me vähän yllätyttiin, että tuossa oli niin paljon porukkaa tuossa ulkopuolella. Vähän niin kuin kotiin tulisi. Kiva. Hyvää viikonloppua kaikille. Siinä seinällä näkyy ainakin Raimo Utriaisen taideteos. Siellä on myös Airis Nelman Hännisen, Rafael Vardin ja Timo Sarpanevan töitä. Suomalaisia taiteilijoita. Siinä oli aika tämmöinen... Oliko stubmainen? Aika stubmainen rennohko presidentti oli nyt. Tuli ehkä jopa mieleen vähän sellainen amerikkalainen tyyli, että hän näki, että täällä on ihmisiä, niin hän tulee tervehtimään. Ja tällaisia spontaaneja tilanteita presidenteillä tietysti on harvoin, että yleensä on sitten, että mennään jonnekin ja siellä on se tapaaminen järjestettynä, tai että jos on toritapahtuma, me tiedetään, että siellä on väkeä, mutta tässä oli tämmöistä niin kuin spontaaniutta ja hän nautti selvästi siitä tilanteesta. Aiheuttaa päänsärkyä turvamiehille. Mä nyt sanoa, että se, joka näkyy niin kuin Suomi-kuvasta aika monta vastaavaa paikkaa nähneenä, niin ei ole kauhean monta maata maailmassa, missä toi olisi ollut mahdollista. Mahdollisesti oltaisiin tultu siihen suljettujen porttien eteen ja sieltä puhuttu, mutta sen tilalle kävellään ulos sinne niin kuin kansan äärelle. Ja varmaan luulen, että tullaan näkemään tällaisia tilanteita useinkin. Oli sitten jossakin kaupassa tai jos triathlon harrastus jatkuu, niin eiköhän hän hyväksy, että joku pyöräporukka tulee siihen mukaan hetkeksi myös. Ottaa ehkä selfieä. Ja sehän kyllä, se on asia, jota toivottavasti ylläpidämme Suomessa, että näin on mahdollista tehdä. Se oli mahtavaa nähdä. Mutta Stubbin tyyli on tietysti tosi rentoa. Hän puhui tuossa, jaha, siellä ollaan nyt, katsotaan kakkoskerroksessa vai? Stubb tapaa henkilökuntansa. Avustaja Päivi Pohjalainen. Ei. Avustaja Laura Natunen. Ei. Palvelupäällikkö Veisi Mäkinen. Ei Beiju. Ketjumestari Jyrki Jääskeläinen. Ei. Ketjumestari Mika Kaffliin. Morjes Mika. Ei. Tää on kaikki on tuttuja, joo. Hovimestari Jaana Kleimola. Morjes Jaana. Hovimestari Sakari Ellilä. Terve. Palveluvastaava Sirpa Heikkinen. Morjes Sirpa. Lähipalveluvastaava Merja Parviainen. Ei, kiva nähdä taas Merja, kiitoksia. Laitoshuoltaja Elena Kärkkäinen. Moi, kiva nähdä Elena. Sisustusvastaava Maria Tiitinen. Kiitos. Kiinteistönhoitaja Juha Seppänen. Morjes. Kiva nähdä. Kiinteistönhoitaja Joni Luostarinen. Morjes. Ja komissaario Antti Vanhata. Morjes. Hyvä. Kiitoksia. Joo, kiitos oikein paljon jo kaikesta tähän astisesta, että niin kuin hyvin tiedätte, olemme olleet ei vaan kiitollisia, mutta vähän häkeltyneitä kaikesta siitä, mitä olette jo tässä vaiheessa meidän eteen tehneet. Tämä tulee meille perheelle, meille pariskuntanne hirmuisen jännä matka ja se tapa, jolla te olette jo vastaanottaneet meidät tässä vaiheessa, niin lämmittää meidän sydäntä ja antaa sellaisen turvallisuuden tunteen, että oikeasti tulee kotiin. Ja niin kuin olette varmaan huomanneet, niin perheenä niin me hirveän mielellään pidetään kaikki myös lähellä. Se merkitsee meille paljon. Ja tämähän on ollut hirveän jännä tämä alku. Siinä mielessä Marie tietää, että tässä on ollut niin yhtäältä salaista informaatiota ja sitten toisaalta muuttolaatikoiden miettimistä. Ja sitten ollaan jopa mietitty vähän, että miten me sisustetaan täällä. Ja medialle voi niin kuin tässä vaiheessa nyt sanoa, että tämä tila ei ole vielä valmis. Et me tulemme tekemään tästä torpan näköisen ja Suomen näköisen jossain vaiheessa. Kiitos kaikesta tähän astisesta ja vietetään tänäänkin hauskaa iltaa. Ja me luvataan teille pariskuntana, että vähän relammin pukeudutaan aamuisin. Kiva. Kiitoksia.
Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Tästä voit Charlie ja Maria, millainen presidenttipari on tänään nähty? No, vapautunut tavallaan spontaani, vaikutti, no Stubb taisi sanoa häkeltynyt ja kiitollinen, niin joku sekoitus kaikkia näitä. Ja hyvin tavallaan kansanläheinen ja rento. Kuuntelin tässä ja lähes kaikkia. Stubb taisi tervehtiä fraasilla morjens. Tämäkin voi olla symbolista uudelle aikakaudelle tai alulle tavallaan. Ja itse pidin sitä hienona eleenä tai tehdään, että jokainen siellä oleva, niin nyt kuulemme, ketä he ovat, mitä he tekevät. Näkyy se ehkä ammattiylpeys. Täällä on ihmisiä, jotka tekee tätä työtä joka päivä, niin että presidentti sitten voi ehkä käyttää enemmän aikaa ja fokusoida siihen presidentin tehtäviin, niin olihan se hieno päästä näin sisään. Ja odotan innolla, että nähdään, että millaista se 80-luvun torppa näyttää sitten, kun sisustus on valmis. Mäkin tykkäsin siitä, että me nähtiin nyt käytännössä Stubbin talkkarit, kokit ja siivooja, ja he ovat tuolla töissä ja se on osa tätä instituutiota. Ja tietysti kertoo siitä arvostuksesta, että heidät tässä esitellään ja se on kiva. Ja tuossakin tosiaan oli hyvin toinen niin kuin vapautunut ja vapaa presidentti. Ja tämähän me nähtiin jo kampanjan aikana ja tiedämme hänet niin kuin tästä vapaasta meiningistä, niin kuin myös pääministeriajalta, jopa niin vapaasta, että se meni silloin vähän överiksi. Ja se on ehkä myös se pieni jännitysmomentti tässä, että kun Stubbin poliittista uraa on seurattu, hän on kansainvälinen, hänellä on paljon akateemista osaamista, mutta hän on myös kova ikään kuin heittäytymään nopeasti tilanteisiin ja improvisoimaan ja innostumaan. Ja nämä on tietysti asioita, jotka ovat tosi positiivisia juttuja, mutta sitten presidentitehtävässä ihan joka asiassa ei voi niin intoutua. Ja presidenttinä täytyy muistaa, että kun hän on korostanut kovasti tätä joukkuepeliä, sitä, että tehdään niin kuin hallituksen ja eduskunnan kanssa yhdessä, niin presidentti ei ole mikään solisti, joka lähtee jonnekin ja sitten keksii jonkin idean ja sitten se toteutetaan, vaan siitä täytyy olla tietysti tämmöinen niin kuin hallittu meininki. Sitä varten hänellä on se kabinetti myös, joka sitten pitää häntä kiinni maassa. Mutta tässähän niin kuin henkilönä niin hän on hyvin lähestyttävä. Iloinen, vapautunut, rento ja Stubb sanoi, että hänestä on mukavaa, kun ihmiset tulevat lähelle. Minkälaisen läheisyyden hän ottaa mediaan? Jatkuuko sama rento linja? Se riippuu teistä, eikö näin ole? Siis myös sitä, mä toivoisin, että se oli esille tavallaan tämä niin kuin rento heittäytyminen ja jossakin vaiheessa niin hänellä oli niin kuin väärät vaatteet kesällä. No, meillä on tässä ollut esimerkiksi pääministeri, joka on myös pukeutunut rennosti silloin tällöin, muun muassa nahkatakissa, kun meni keskustelemaan Natosta Tukholmaan, niin ehkä vähemmän siihen keskitytään ja enemmän siihen asiaan, vaikka olisi teepaita ja shortsit kesällä päällä. Tietenkin on paikkoja, joissa pitää olla protokollan mukaiset vaatteet, mutta puhutaan kuitenkin media-ammattilaisesta siinä mielessä, että hän ymmärtää, mikä median logiikka on. Hän ymmärtää, että jos hän spontaanisti sanoo jotain presidenttinä, niin se tullaan kyllä nappaamaan. Kaikkihan voi tapahtua, mutta mun on vaikea nähdä, että hän jotenkin radikaalisti muuttuisi A henkilönä tai B lähestymistapa mediaan. En myöskään usko, että hän muuttuu, koska hän on aina ollut tällainen niin kuin oma itsensä ja se on hänen myös vahvuutensa. Silloin kun mä oon ollut Brysselissä kirjeenvaihtajana, niin Stubb oli Suomen pääministeri siinä alkuvaiheessa
Ja hän nautti niistä tilanteista, missä hän sai puhua 4 kieltä, niin hän teki tänäänkin puhuessaan diplomaateille. Hän myös vitsaili, hän sanoi olevansa wannabe diplomat, kaikkea huvitti. Se oli tietysti kiva siinä tilanteessa. Mutta sitten presidenttien suhde mediaan on Suomessa ollut aina jännitteinen. Muistetaan, että Mauno Koivistolla ja erityisesti Yleisradiolla oli hankausta. Kekkonen tiedetään kaiken kaikkiaan, hän hallitsi niin kuin tiukalla otteella. Myös Niinistön aikana suhde on ollut jännitteinen. Hän on pitänyt tosi tarkkaa huolta siitä. Puhelin on soinut toimituksissa, jos on väärässä järjestyksessä sanat. Ja tiedän, että myös Stubb osaa olla toisaalta kyllä hyvin tarkka siitä, että mitä hänestä kerrotaan. Ja se julkisuuden hallinta on osa niin kuin presidentin ja tämän kabinetin työtä. Olen ollut joskus tilanteessa, missä he halusivat niin kuin viimeiseen asti varmistaa, että jos oli jokin hankalampi aihe. Se on hankala, yleensä aina. Ja vielä tänään ainakaan me emme saaneet vastausta siihen, millaisen roolin puoliso Susan Ines Stubb ottaa. Ja siis ymmärrän, ja se on niin kuin, ei vain hieno ele, vaan varmaan tämä, että se on puolison valinta ja aika. Toisaalta tämä sopii ehdokkaana. Nyt kun hän on tasavallan presidentti, niin se ei enää ole yhdentekevää. Mehän ollaan käyty keskusteluja, nyt en yhtään vertaa näitä henkilöinä, mutta kun Donald Trump oli ehdokas versus sitten kun hän oli presidentti, niin Suomessa puhuttiin usein siitä, että näiden kahden välillä on ero ja nyt pitäisi tiettyjä asioita selventää. Niin sanoisin, että kyllä jossakin vaiheessa pitäisi saada jonkunlainen ymmärrys, osittain myös ihan protokollan mukaisesti, että onko odotettavissa, että presidentti ja puoliso matkustavat usein ja edustavat Suomea, tai onko käytännössä niin, että presidentti matkustaa itse ja presidentin puoliso jatkaa ikään kuin mitään ei olisi tapahtunut, paitsi ehkä itsenäisyyspäivänä tai muun. Niin meillä on erilaisia perinteitä tässä, että Niinistön puoliso Jenni Haukio toisaalta oli kotona, mutta toisaalta teki myös sitä omaa työtään. Hän sitten teki myös väitöskirjan ja oli kirjamessuilla töissä. Halosen puoliso jatkoi töitään. Ja jos me ajatellaan vaikkapa Yhdysvaltoja, niin siellä presidentti Bidenin puolisolla on oma ura. Ei ole mikään automaatio, että meillä pitäisi olla sellainen presidenttipari, jossa rouva edustaa. Että onhan se nyt tätä päivää, että ihmisillä on uransa ja he ovat molemmat täysin työiässä olevia ihmisiä. Se, että joku heittäytyisi vuosiksi kotirouvaksi niin kuin ollakseen presidentin puoliso, niin tuntuu ainakin musta todella vieraalta, tietämättä mikä hänen ratkaisunsa sitten lopulta on. Stubbhan on toistuvasti sanonut sen, että se on puolison itse päätettävissä. Susan Ines Stubbhan työskentelee Kone Oy:llä eettisistä ohjesäännöistä vastaavana johtajana, ja se ei missään tapauksessa tietenkään ole mitään puolipäivätyötä. Eli siinä on tehtävä sitten selkeä valinta, mutta he sanoivat myös tuolla virka-asunnossaan, väliaikaisessa virka-asunnossaan, että he ovat niin kuin, tuntuvat, että he jotenkin nauttivat tästä uudesta tehtävästä ja ottavat sen niin kuin ilolla vastaan. Että on ihan mahdollista, että puolisokin sitten ryhtyy tällaiseksi edustajaksi siinä puolison rinnalla. Niin ja jonkun verran varmasti sitä tulee joka tapauksessa, jos on tällaisessa. Niin ainakin, jos puoliso aikoo matkustaa paljon, näitä varmasti matkoja sitten tulee. Joo. Ehkä vielä, mä mietin, minkä verran meillä on aikaa, palaisin ehkä vähän tuonne ulkopolitiikkaan. Pari askelta taaksepäin. Joo, palaisin vielä päivän niin kuin ulkopoliittisiin asioihin, mitä on kuultu. Ne on kuitenkin nyt tässä sitten sitä olennaista. Toisaalta ja sisäpolitiikkaa, mä mietin, kuultiinko me mitään päivän puheissa, ei valtavaa määrää. Stubb nosti esiin paljon erilaisia asioita ja tätä yhteistyökykyä, mutta me emme ole kuulleet kommentteja esimerkiksi lakkotilanteeseen tai taloustilanteeseen, niin. vaikka ne ovat todella suomalaisten elämään merkittävästi tällä hetkellä vaikuttavia asioita. Ja Stubb silloin piti kampanja-aikana tarkkaan huolen, että hän ei niihin puutu. Ja nyt ainakaan ihan ensimmäisen päivänä ei olla kuultu mitään siihen suuntaan. Joka sopisi siinä ajatuksen, että nyt tavallaan niin kuin hänen pitää toiminnallaan nostaa itsensä
politiikan yläpuolelle, tai sitä ainakin kansalaiset näyttävän odottavan suomalaiselta presidentiltä, ja ei ehkä heti kommentoida näitä, mutta itse näin, kun kirjoitin tähän niin kuin luettelemiaan haasteita nytkin, ilmastonmuutos, teknologian vaikutus yhteiskuntaamme, erilaiset maahanmuuttokysymykset, niin näähän on sellaisia, joista hän voisi puhua yleismaailmallisesti viittaamatta tarkkaan aina Suomeen tai suomalaiseen niin kuin yhteiskuntaan tai hallituksen toimiin tai muihin. Niin näistä ehkä hän voisi hivuttautua siihen, että hän myös ikään kuin kommentoi sisäpoliittisia asioita samalla, kun hän nostaa itsensä vähän sen päivänpolitiikan yläpuolella. Ja presidentin siis yksi tehtävä on, tai mä en tiedä, onko se virallinen tehtävä, mutta joka tapauksessa Suomessa presidentti on myös arvojohtaja. Ja nyt oikeastaan arvoista me ollaan kuultu tänään näitä politiikan arvoja ja tämmöisiä niin kuin yhteiskunnan, niin kuin käytännössä tämmöisiä, jos puhutaan liberaalista demokratiasta, hän on korostanut moneen otteeseen sananvapautta ja demokratiaa ja oikeusvaltiota. Hän on puhunut myös siitä, että kaikki suomalaiset pidetään mukana. Sen konkreettisemmin hän ei ole sitä avannut, mutta joka tapauksessa se on hänen viestinsä, että suomalaisessa yhteiskunnassa kaikki ovat samanarvoisia. Ja sitten menisin palata siihen ulkopolitiikkaan aiemmin. Hän otti tuossa esiin tiedotustilaisuudessa Ukrainan rauhan takuut tai nämä rauhan lupaukset, joita on tehty. Se ei siinä tullut kovin selkeästi, mutta mä ajattelin, että se on asia, mikä on, niin kuin, tiedän, että se on yksi ensimmäisistä asioista hänen työpöydällään, kun hän aloittaa presidenttinä Linnassa maanantaina, niin hän sanoi, että Ukrainan eteen voidaan tehdä enemmän. Kyllä, ja sitten tämä, mikä on tämmöinen, mikä tulee sieltä viime kesältä, silloin kun Ukrainalle luvattiin, että siitä tulee jossain vaiheessa Naton jäsen, avattiin tämä polku, niin G7-maat lupasivat, että Ukrainan turvallisuus taataan, mutta nuo lupaukset eivät ole kovin selkeitä. Nyt me ollaan viime päivinä kuultu eri valtioilta, muun muassa Ranskalta ja Tanskalta, että he lupaavat taata Ukrainan turvallisuuden. Ja myös Suomi ja muut Pohjoismaat ovat valmistelemassa tällaista, miten se sitten taataan. Ja me ei oikeastaan vielä tiedetä, että kuinka konkreettinen ohjelma sieltä on tulossa. Tarkoittaako se edelleen niin kuin aseavun jatkamista, onko se yhteiskunnan tukea vai pitääkö sen olla jotakin vielä konkreettisempaa, koska silloin jos me ajatellaan, kun Suomi haki NATOon, niin mehän kuvittelimme tai ajattelimme, että ne turvatakuut, joita silloin luvattiin, ovat todella sellaista, jotka tiukassa tilanteessa pitävät meidät pystyssä. Siis tulee olemaan hyvin kiinnostava. Itse muistan, mä istun 2015 yhdessä pienessä huoneessa Berliinissä, missä silloin keskusteltiin Suomen ja Ruotsin mahdollisesta NATO-jäsenyydestä ja sanottiin, että oikeastaan NATOssa ollaan jo valmisteltu sen tyyppisiä turvatakuita tai lauselmia, joita sitten keväällä 2022 saimme. Annetaanko niitä ja sanotaanko, että nämä pätevät sitten, kun on rauha. Eli tavallaan annetaan Ukrainalle intressi, joka on tässä vaiheessa sanonut hyvin loogisesti, että emme halua keskustella Venäjän kanssa rauhasta, koska emme luota Venäjän juuri nytten. Jos iso rypäs maita sanoo, että voitte neuvotella ja me, kun rauha saadaan, tulemme takaamaan sen, niin sehän voisi lisätä Ukrainankin mahdollisuuksia sisäpoliittisesti ja muutenkin niin neuvotella Venäjän kanssa ja saada jonkunlainen rauha. Sitten on varmaan presidentin yhdessä hallituksen kanssa niin pitää miettiä, että mikä on Suomen linja Naton tulevaan huippukokoukseen, missä juuri nyt tiedän, että väännetään hyvin paljon siitä, että mitä kirjoitetaan Ukrainan jäsenyyspolusta. Ja tässä on jäsenistön sisällä ainakin pari aika suurta railoa melkein voi sanoa, mutta eiköhän se varmaan kesään mennessä, niin löydetään oikeat sanamuodot tässä, mutta kiinnostava nähdä, että mihin leiriin presidentti tai tasavallan presidentti Stubb haluaa asemoida ja lobbaakohan yhden puolesta tai ajatellaanko, että ollaan uusi jäsen, nyt ei tarvitse ja samaan aikaan tuleeko presidentti painostamaan esimerkiksi Saksan poliittista johtoa antamaan tiettyjä aseita tai istutaanko ja katsotaan
nyt tämän hetken, että mikä on tilanne. Saksan politiikka on tosiaan Euroopassa merkittävässä asemassa, koska jos Saksa on niin kuin eri linjassa kuin muut suuret maat tai Eurooppa ylipäätään, niin se hankaloittaa tätä yhteisen viestin antamista. Ja semmoinen uskottava tuki Ukrainalle on silloin hankala. Nyt keskustellaan näistä pitkän kantaman ohjuksista erityisesti. Ja päätetään lähetys vielä hetkeksi kotimaahan. Päivällä pääministeri Orpo korosti omassa tervehdyspuheessaan Stubbin roolia yhdistävänä tekijänä ajassa, jossa kovinta ääntä pitävät usein ääripäät. Millaisia edellytyksiä Stubbilla on olla tällainen kansaa yhdistävä henkilö? Haluatko aloittaa? No sanoisin hyvät siinä mielessä, että tarvitaan tietty tulevaisuuden usko ja kyky ja halu luoda ja valaa sitä uskoa. Tietenkin se vaatii kuuntelemista, uskon, että Stubb oikeasti kykenee siihen, niin sen takia sanoisin, että onhan hänellä kaikki edellytykset. Tulee varmaan kestämään jonkun aikaa, jos hän saavuttaa tämän Niinistön melkein niin kuin uskomattoman kansantuen, mutta niin edellytykset ja työkalut varmaan ovat ihan reilassa. Ja Niinistö on ollut valtavan suosittu presidentti. 12 vuotta on pitkä aika kenelle vaan. Uskon, että tämmöinen vaihtelu on Suomelle hyväksi, ettei me kuvitella, että presidentit ovat aina Niinistöjä. Ja Stubbilla tämä varmaan lähtee juuri tästä helppoudesta ja siitä, että hän on aika aidosti optimistinen ja positiivinen. Hän on myös osaava henkilö. Toisaalta hän on henkilö, joka on tohtori. Hän on viettänyt suuren osan aikuisiestään ulkomailla. Hän ei siinä mielessä Suomea tunne kauhean hyvin ja hänellä on kova homma nyt myös tutustua Suomeen. Paitsi että hän reissaa ulkomailla, niin maakuntamatkojakin on tehtävä. Mutta että sitä yhdistäminen, niin presidentti siinä mielessä voisi olla se yhdistävä tekijä, että hän on kuitenkin se, joka takaa sitä jatkuvuutta ja hän on kuitenkin kansan suoraan valitsema. Ja tällainen vastakkainasettelu selvästi niin kuin huolettaa kansalaisia. Eli ehkä toivotaan myös presidentiltä kannanottoja tällaisen asian ja syrjäytymiseen ja tällaiseen eriarvoistumiseen. Joo, ja itse ainakin toivon, että tästä presidentin tavallaan pariskunnasta, että he yhdessä voisivat symbolisoida sitä, että on monta eri tapaa olla suomalainen ja kokea se ja tavallaan osoittaa se. Niin tässä sanoisin, että ensimmäistä kertaa on presidentillä puoliso, joka syntymaa ei ole suomalainen, niin ehkä nyt on hyvä mahdollisuus osoittaa, että meitä suomalaisia on monenlaisia ja voimme kokea se monella eri tavalla. Kiitos Charlie ja Maria näistä hienoista arvioista. Ja virkaanastujaispäivää seurataan myös illan uutislähetyksissä seuraavan kerran jo heti kello 18, uutislähetys, joka alkaa aivan juuri nyt. Me sanomme nyt näkemiin.